perjantai-iltaa. Tervetuloa suoraan lähetykseen Nelonen Prolle. Jääkiekon SM-liiga-finaalit ovat täydessä käynnissä, hyvässä vauhdissa ja kiimasen kun kasvaa, sillä nyt on edessä kolmas finaaliottelu. Ollaan Tampereella Hakametsässä hallissa, jossa voi kuulla historian lehtien havisevan ja voi haistaa sellaisen aidon popcornin ja voin tuoksun. Tätä tuoksua kanssamme tänään aistivat studiossa Tuomas Grönman ja Matti Virmanen. Hyvää iltaa, herrat. Onko nälkäinen fiilis? Kyllä, kyllä, ja varsinkin noin sun maalaukset, kun siinä rupeaa vähän tuota valumaan kuolla täältä. Rasvaa. Hei, tässä on nyt se tilanne, niin kuin Porissa todettiin viime ottelussa, että ässät sai sen hurmoksen, sen hulluuden ja sen semmoisen iskun päälle, että heitä ei pysäytä mikään. Voittivat ottelun selkeästi. Kolmas finaali, onko tässä nyt ässillä etulyöntiasema, Matti? No ässiä täytyy kerran Tappara täällä voittaa, jos se haluaa voittaa Suomen mestaruuden. Ja mun mielestä tämä on se päivä, milloin heidän pitää se tehdä. Osku. Kyllä ässin etulyöntiasema on nyt, että niillä on niin hyvä peli takana kumminkin. Ja mä en epäile yhtään, että tuotot porteista hirveällä vauhdilla taas yrittää paineistaa tiukkaa ton Tapparan. Ja Tappara on nyt se asia, että heidän pitää mennä nopeasti kiekkoille, saada se kiekko, uskaltaa ottaa takaukset vastaan, pelata kiekko omalta alueelta pois ja saada kaikki pakit ja kaikki hyökkäjät. Siellä vaan muutama mies pelasi Porissa, että Tappara on se parannettavan paikka. S tulee ihan varmaan samalla höyryllä. Jos väitän, että ekaa kertaa näiden pudotuspelin aikana Tappara joutui toteamaan semmoisen tietynlaisen oman haavoittuvaisuutensa aika selkeästi tuossa viime ottelussa, niin onko ihan metsässä? No metsässä olen. Metsässä. Joo, metsässä olen, mutta et ole metsässä tuon kysymyksen kanssa. Eli ässät oli todella vahva ja heidän karvaus ei varmasti yllättänyt Tapparaa, mutta tuotti semmoisia vaikeuksia ja Tapparan avaamispelaaminen ja ongelmat syntyi siellä päässä ja sen jälkeen se rulla lähti pyörimään ja heillä oli todella vaikeaa. Eikä pelkästään karvauspelikä, sitten oli vielä tämä toinen paikka, tämä niin ässät puolusti myös niin kuin laitojen lähellä ja omaa maali edustaa, niin ei sinnekään löytynyt Tapparalta sellaisia lääkkeitä, että ne olisi päässyt sinne. Et siellä oli taisteluhenki päällä, sitä täytyy ottaa ne mustelmat vastaan ja siihen Tappara ei ollut viime pelissä valmis. Mutta tästä karvauspeli menee niin, että ne Tapparapakit ei mene nopeasti kiekolle, ei saa sitä alueelta pois. Sitten siinä käy niin, että sitten kun Tappara saa sen kiekko vihdoin pois alueelta, niin he joutuukin väsyneenä menemään vaihtoon. Ja sitten taas ässät tulee uudelleen. Pelin virtaus kääntyy, eli sen takia on tärkeää, että suhtkot nopeasti pääsee omat alueelta pois, että pystyy hyökkäämään saman vaihdon aikana. Yhden historiallisen tosiasian haluaisin todeta tässä samaan aikaan, nimittäin Ruotsissa tänä keväänä mestaruuden voitti suoraan 4-0 finaalissa Skellefteå joukkue, ja Skellefteå voitti muuten edellisen Ruotsin mestaruuden vuonna 1978, jolloin myöskin Pori S voitti 35 vuotta vain. Katsotaan vielä muistutuksen vuoksi tämä ottelusarjan tilanne ja muistellaan, että se, että ensimmäisen finaalinhan näiden joukkueiden välillä voitti Tappara kotihallissa täällä Hakametsässä 2-1 viime sekuntien maaleilla. Jukka Peltola iski silloin voittomaalin ja ässät voitti puolestaan Porissa aivan selkeästi tuon ottelun numeroin 5-1 ja siinä ottelussa peräti 4 ylivoimamaalia, joka oli osaltaan edesauttamassa sitä ässien hurmosta. Me pistettiin rahat peliin tänäkin iltana. Osku, mitäs lyötiin? Mä sanoisin, että siellä on Porin Ravirelalla iso porukka katsomassa nyt ässiä kannustamassa. Mä sanoin, että nyt kyllä Tappara tulee ja puntit tasottuu ja alkaa pettykö, että se on 2-2, mutta mä en sano kumpi voittaa, se näkyy sitten. Mä sanoin, että Tappara tulee nyt ja ottaa koko joukkueen mukaan. Sieltä tulee nyt Teemu Aalto ja Tuukka Mäntylä ja nämä pystyy paljon parempaa just tuossa, mitä mä äsken puhuin ja Tappara tulee yhtenäisemmin. Niin tässä mä uskon, että punnilla on tasaisemmat nyt. Vähän maallinen peli. Mä saan uskoa, vai mitä uskot? Minä uskon edelleen ässiin. Mä sanoin Porissa, että ässät voittaa 3-1 ja tuli pari ylimääräistä maalia, mutta tänään peli päättyy 1-3 eli ässät voittaa. 1-3 Matin tulosveto ja minulla puolestani piirtelee lappuun numerot 2-6. Ja uskon, että Joel Armia pelaa näissä finaaleissa yhden sellaisen huippuillan ja veikkaan, että se osuu tälle illalle. Tää on tämmönen peikko. Toi on hyvä. Tuossa mä oon samaa mieltä. Mä oon miettinyt, että sillä on kumminkin niin lähellä ollut monta tilannetta nyt jo ja sillä on se potentiaali, että se varmasti pelaa sen tykkipeli jossain vaiheessa. Ja se voi tietysti olla tänään tai sitten se lauantaina viimeistä Porissa ehkä. Ei tiedä. Live-veto tietysti sitten sen jälkeen, kun on pitkävedot ja tulosvedot laitettu, niin live-veto jatkuu veikkauksen puolesta koko pelin ajan. Sieltä löytyy mielenkiintoisia kohteita, joten siinäkin mielessä jännitystä löytyy. Me tutustuttiin tänään kahteen pelaajaan tuossa ennen ottelun alkua, tai ei oikeastaan tutustuttu, mutta vähän kartoitettiin tämmöistä mielenkiintoista asiaa. Tässä on nimittäin sukulaisuussuhde kahden pelaajan välillä, ja seuraavassa selviää, että ketkäs nämä pelaajat oikein onkaan tässä finaalisarjassa, kenen välillä virtaa niin sanotusti sama veri suonissa.
Tapio Sammalkangas, tässä mennään nyt kolmatta finaaliottelua ja tietysti kaikenlaisia uusia asioita pitää kehittää, jotta voittoa irtoisi. Mikä on tänään semmoinen Ässien ase, mitä tuodaan tähän kolmanteen finaaliin? No ei mitään, samalla lailla lähdetään oikeastaan kuin noita muitakin pelejä, että yritetään purkaa heidän keskialueiset räppiin ja saada kiekkoa syvälle ja mennä sinne möyhin ja kaivaan kiekkoja ja saada vetoja aikaisessa maalille ja maalin eteen vähän äijää, niin, niin siinä ne varmaan tärkeimmät lääkkeet. Sun serkkupoika Kankaanperä tuossa vastustajan puolella, millaista sukupainia tässä nyt finaaleissa väännetään, että onko tässä mitään erityistä tämmöistä sukulaisrakkautta ilmassa? No ei ole rakkautta tällä hetkellä ilmassa. Me ollaan painittu joskus aika laillakin nuorempana, mutta ei mitään. Et hän pelaa siellä ja ei tässä sukulaissuhteita ole tosiaan niin kuin playeritten aikaan niin kuin paljon vaalita. Että on sitten, ne hoidetaan sitten kauden jälkeen. Justiin näin. Tänään Hakametsässä ilta ja toi edellinen ottelu varmasti toi teille aika paljon uskoa siihen, että tässä voi finaalissa kääntää tämä homma niin sanotusti Porin suuntaan. No joo, kyllä meillä usko on koko ajan ollut, että ei ole siitä ollut kyllä kiinni, että se oli hyvä peli meiltä ja yritetään jatkaa samalla trendillä. Markus Kankaanperä, finaalisarjat on sulle tuttua puuhaa, onko tässä enää mitään, mikä pystyy miestä yllättämään? No päivittäin tulee kyllä sellaisia asioita, mitkä yllättää, että sehän tämän laji suolaa ja urheilun suola yleensäkin, että ei tässä kahta samanlaista päivää ikinä. Mulla oli pieni yllätys, kun mä kuulin sellaisen faktan, että tuossa vastustajajoukkueessa on sun serkkupoika mukana. Millaista on pelata suvun kesken finaaleja vastakkain? No ihan mukavaahan se on pelata, että varmaan enemmän tuolla sukulaiset jännittää, että minkälaisia kesäjuhlia sit tulee, että niillä se varmaan se enemmän jännitys. Tilanne finaalisarjassa 1-1 tasan ja tässä tietysti koko ajan mietitään uusia keinoja vastustajaa kampittaa noin kuvannollisesti. Tuntuuko, että sellaiset on tänään löydetty? No kyllä on, että kyllä se on ihan selvä asia, mikä meiltä viimeksi jäi viime pelissä puuttumaan, että se on ihan luonne ja tommonen vähän äijämäisyys, että kyllä sitä ollaan kaivettu tässä ja mä luulen, että tänään kyllä löytyy, tai pitäisi löytyä. Mitäs sulle on kaikki tapahtunut? Runkosarjassa tuli 160 ja reilut jäyminuuttia, mutta pudotuspeleissä on tullut todella vähän, että tässä Virmasen kanssa tätä asiaa vähän pohdittiin. Mitä on tapahtunut? No, tässä pelataan nyt ja annetaan muiden istua jäypenkillä, että kyllä se kostajat aina vähän häviää näissä peleissä, että pelataan silloin kovaa, kun on paikka ja vähän ehkä annetaan se ensimmäinen pikku napautus ja sen jälkeen sitten näytetäänkin ihan nätiltä pojalta siellä, ettei tehdä mitään. Että niin se on, että kostajat häviää näissä peleissä. Hienoja puolustajia mukavia veijareita nämä kaksi, kun siellä kesäjuhlilla on parrakkaat miehet painii keskenään. Niin, ehkä ollaan rauhallisissa tunnelmissa, en tiedä, mutta mitä sanotte näistä miehistä? No, mutta Samalan kanssa kiinni, niin hän on monessa paikassa ollut ja välillä mäkin mietin, että pelaako hänellä ollenkaan ja taas kun katsoo, niin erittäin tasainen, valmentaja tietää mitä saa, pelaa sen 23 minuuttia tuossa Uusitalon pakkiparina erittäin tärkeässä roolissa. Pelistä voisi sanoa sen, että hän erittäin hyvin pysyy sen miehen ja maalin välissä tavallaan, ei pelaa itseään ulos, häntä on vaikea kiertää, hän sijoittuu siinä mielessä hyvin. Ja sitten on voimakas jässikä, kun nyt sukulaiset on näköjään kaikki tommosia, että pystyy vahvasti kamppailemaan maalin edessä irtokiekoista. En mä halua, että paini haastaa näitä miehiä, Masa haastaisi kyllä, mutta mitä sanot tästä? Kanki on ainakin sulle tuttu mies. No, Kanki on erittäin tuttu, hän on perannut hienon kauden ja nostanut selvästi tasoonsa. 33-vuotias kaveri ja näyttää, että pelivuosia on vielä jäljellä. Liike riittää loistavasti, fyysisyyttä löytyy. Koskaan ei ollut mikään maalitykki, mutta erittäin arvokas pelaaja omalle joukkueelle. Painin ystävä löytyy myöskin meidän selostamossa. Selostamosta en tiedä, onko öljypaini enemmän tämän miehen laji, mutta Jani Alki on siellä valmiina ja kokoonpanot myöskin miehen edessä, joten mennään syvennyttymään hetkeksi niin. Öljypaini ja puoli Nelson lempi, joten näin se menee. Katsotaan illan gladiaattorit. Tänään aloitetaan vierasjoukkue Porin Ässistä. Sarja tasan 1-1. Antti Ranta jatkaa maalilla. 48 torjuntaa, 3 päästettyä maalia, 94,11 torjuntaprosentti finaaleissa. Ja ykköskenttä tutussa kokoonpanossa. Jyri Marttinen teki edellisessä ottelussa Porissa uransa ensimmäisen pudotuspelimaalin. Ja veli-Matti Savinainen onnistui myöskin maalin teossa 5 ottelun kuivan kauden jälkeen. Porin kakkonen. Aki Uusikartanon johtamana 0+2 tehoilla. Edellisessä ottelussa hän on ollut Ässien toiseksi tehokkain pistemies. Eero Elo säästi hienosti tehoilla 1+1 myöskin toisessa finaalisarjan ottelussa.
Ja siihen kolmonen on tässä. Severi Sillanpään johtama kentällinen. Daniel Brodin teki maalin edellisessä ottelussa. Ja Tommi Taimi puolustaja on tämän finaalisarjan tehokkain pistemies toistaiseksi. Tehot 2+1. Jäsien nelonen myöskin tutussa kokoonpanossa. Michael Ryan on edelleen sivussa, joten Aki Juusela jatkaa kokoonpanossa. Juusela jakoi painavia pommeja keskiviikon kamppailussa. Juha Järvenpää, Ässien toinen maalivahti. Sitten kotijoukkue Tappara. Maalilla Juha Metsola, 66 torjuntaa, 6 päästettyä maalia ja finaalisarjan torjuntaprosentti 91,66. Ykköskenttä menee Tapparalla uusiksi. Ville Nieminen nostetaan ykköskenttään tässä finaalisarjassa. Yksi maali Jarno Koskiranta, Antti Erkinjutti nyt tässä ketjussa ja Teemu Aalto pelaa uransa 90. pudotuspeliottelun. Tappara kakkosta johtaa Jarkko Malinen. Nyt Niklas Lusenius joutuu vaan nousee sinne laitaan. Hän teki Porissa Tapparan ainoa maalin ja otti myöskin ulosajon kyynärpää taklauksesta. Tapparan kolmosta johtaa Jukka Peltola. Hän ratkaisi ensimmäisen finaaliottelun 5 sekuntia ennen loppua täällä Hakametsässä. Ykkösestä nyt kolmosen laitaan siirretään Elmeri Kaksonen ja Dragan Umisevic täydentää tämän hyökkäystrion. Tapparan nelonen tutussa kokoonpanossa. Jussi Makkonen, Jan-Mikael Järvinen, Sami Venäläinen ja Mika Noronen joukkueen toinen maalivahti. Ja näillähän me mennään. Näin se menee, näillä mennään, sanoo keskimmäinen mies studiossa, mutta Janta esitteli meille kokoonpanot ja niistä löytyy muutoksia ja Tapparan puolelta ollaan nyt selkeästi satsattu tuon ykkösketjuun. No joo, Ville Nieminen nousee siihen ykköskentän laitaan ja varmasti sillä haetaan tehoa ja maaleja tältä yhdeltä ketjulta. Heidän on pakko saada enemmän maaleja, mitä he on tehnyt tähän mennessä. Vosku, millaisena toimenpiteenä sä pidät tätä? No, mun mielestä se on ihan hyvä siinäkin mielessä, jos ajatellaan, että kumminkin oli vaisu peli muutenkin, niin pienikin muutos tuo jonkunlaista muuta ajateltavaa, saa pressin starti siihen. Ja on totta kai, että yksi kenttä, mikä pystyy maalintekoon, mutta kyllä siinä Parkovia-Ukan oli varmaan hiukan ikävä valmennusjohdolla on, kun ne miettii näitä kokopanoja. Siinä kun gladiattorit astuvat areenalle, niin tietysti tuossa jos Sässiltä sitten odotellaan, keneltä tänään tavallaan sitä panosta löytyy, niin viime ottelussa Masa Kaivo ratkaisi ja tässä tiimistä. Uskotko samoihin miehiin vai mistä tulee porilaisten tavallaan kovin isku? No kyllä se armia Niemi ja Savinainen ketju varmasti on, mutta he tarvii sieltä taustalta nyt sitä apua, koska nämä ykköskentät on aika lailla samalla tasolla, eli nyt sieltä takaa ja mä edelleen odotan Rudinilta ja Elolta pisteitä. Tänään aika isossa roolissa tämä provosoituminenkin, ettei tule nyt mitään sellaisia, kun tunteet on pinnassa, ettei ole turhaa jäähyä nyt, kun varmaan molemmin puolin kumminkin tulee tuomareillekin vaikea peli varmaan. Onko tässä sun mielestä se vaara, että... No voi tässä vähän olla, että joku Ville osaa se, että kun Savinainen pyyhkäisee, ottaakin jäähyä ja Tappara saa johdon, niin se on taas ihan toinen peli sitten. Hei, kuunnellaan väliin. Maamme laulu noustaan ylös ja Guardian yhtyeestä Eri Karhatsu ja Outi Jokinen sen esittävät meille. Arvoisa yleisö, tässä ennen ottelun alkua maamme kansallislaulun meille tulee esittämään Guardianin laulajat Outi Jokinen ja Eeri Karhatsu. Oi maamme Suomi synny maa, soi saada muutainen. Veikkaanpa, että siellä Porin raviradalla, minkä Osku mainitsi äsken, niin laulettiin, että ei vettä raantaa rakkaampaa.
Voi olla, mutta sinne kumminkin isämaallisia. No niin, vitsit sikseen. On nimittäin totuuden hetken aika. Ensimmäinen erä on valmiina alkamaan. Ja Jani Halki ottaa puheen. Tosku Grönman siirtyy myöskin selostamoon. Ja Virmasen Masan kanssa sitten ensimmäisellä erätavolla pistetään oma pakettiin. Mutta nyt kolmanteen finaaliin. Kaikki alkaa jäällä. Hakametsän legendaarisella jäällä olla valmista. SM-liiga kevään kolmanteen finaalikamppailuun Tapparan ja Ässien välillä. Tähän kamppailuun lähdetään 1-1 ottelusarja lukemista. Jukka Hakkarainen, Tom Laaksonen jakavat oikeutta linjoilla. Iikka Kiilunen, Joona Saha, sama tuomari. Rykelmä kuin oli keskiviikkona Porissa. Antti Ranta huikeassa vireessä 23-vuotiaansa. Lukko kasvatti maalillaan 183 senttiä. Ja tämän finaalisarjan torjuntaprosentti 94,11. Kevään pudotuspeleissä se on vielä kovempi, 95,71. 3 päästettyä maalia tässä sarjassa toistaiseksi. Juha Metsola, 24 vuotta on ikää, 175 senttisellä tamperelaismaalivahdilla. Hänen torjuntaprosenttinsa tässä sarjassa 91,66, mutta pudotuspeli keväässä 94,08. Maalivahtipeli on molemmilla joukkueilla ollut huomissaan. Toki 5 maalia Metsola selän taakse. Keskiviikkona, miten Metsola on tästä kasannut itsensä, se on yksi kysymysmerkki. Päävalmentaja Jukka Rautakorpi saa hienon merkkipaalun omalle uralle. Tämä on hänelle päävalmentajana 100. ottelu pudotuspeleissä. 52 voittoa ja voittoprosentti 52,5. Karri Kivi toista kautta Ässien päävalmentajana seisoo penkkinsä takana. Ja Kivi siirtyy siis tämän kauden jälkeen alle 20 maajoukkueen päävalmentajaksi, kun siellä jo heti etualalla Erkin Juntti Savinainen ovat kietoneet mailansa yhteen. Ja linjamiehet käyvät siellä välissä sitten hieman jo tästä lähdöstä erottelemassa. Ja on siellä Tom Laaksonen myöskin kertomassa oman näkemyksensä. Ja edelleen tuo kamppailu jatkuu, vaikka Erkin Jutti vaihtuu Niemiseen, niin Savinaisella tuntuu olevan siellä taistelua. Tämä just tämä provosointi, mistä puhuttiin tuossa studiossa, niin tätä osana, että halutaan heti, halutaan sekoittaa peliä. Periaatteessa tässä vaiheessa, kun Ässillä on hyvä peli alla, niin tämä on tietysti Tappara eduksi. Ja missään nimessä Ässien kannattaisi provosointia ottaa minkäänlaista tyhmää jäähyä tuossa. Mä luulen, että Nieminen ainakaan sitä tyhmää jäähyä tässä on sen verran kumminkin kokenut kettu tuossa hommassa. Tästä lähtee homma sitten liikenteeseen. Tappara ottaa ensimmäisen aloituksen itselleen. Teemu Aalto nostaa keskialueelle. Mika Niemi taklaa vahvasti. Tappara saa kiekon. Erkin Juntti, ja nyt on mielenkiintoista nähdä tämä Tapparan uusittu ykköskentällinen. Jarmo Koskiranta, Ville Nieminen, Antti Erkin Juntti on nyt Tapparan ykköskentällinen. Erkin Juntti tuo kiekon samantien alueelle. Koskiranta pistää rystyltä pienessä kulmasta ja Ranta torjuu. Nieminen menee sinne maalille heti ja tätä on varmasti tässä perjantai-illassa tänään luvassa. Tämä lupaa erinomaista iltaa finaalisarjan kolmanteen otteluun. Nyt on niin kova kähinä, siellä on molemmilta ykköstykit jäällä, että tosta nyt tulisi jotain. Nyt siellä on Mäntylä ja Savinainen rupeaa ottamaan, että se on isoja pelaajia molemmat, molemmat joukkueet heitetään ulos tosta nyt, että tunnetta on todellakin tällä hetkellä ilmassa. Nyt pitää saa nähdä, miten tuomarit tästä, kumminkin aika pitkä mylly, mutta ei tosta pitäisi mitään ulosajoja tulla, että jäähyt mieheen mun mielestä Savinaisella Mäntylällä ja peli jatkuu. Mutta hieno vaihto Tapparalta, hienosti ylitti tuossa keskialueen. Pääsi laidasta itse asiassa Koskiranta erittäin hyvä maalintekotilanteeseen. Rannalta ensimmäinen hyvä torjunta jo, että siinä kyllä murretti Ässiä ja Ässien puolustus ihan täysin, että toimi ainakin ensimmäisen vaihdon perusteella ykköskenttä. Osku sano, mitä tulee, kun Ville Nieminen lyödään nyt tuohon Tapparan ykköseen. Mitä Jukka Rautakorpi sillä hakee? No, mä luulen, että se hakee sitä, että esimerkiksi Koskirannassa saataisiin nyt hiukan enemmän irti. Koskiranta on tehnyt paljon maaleja, mutta nyt on ollut vähän vaisumpaa. Nyt on tehnyt paljon maaleja, nyt on ollut vaisumpaa näissä peleissä. Niin Nieminen tekee kumminkin sitä tilaa, pystyy syöttämään, on monipuolinen pelaaja. Niin sitä kautta saa Koskirannassa enemmän erityisesti. Kyllä tästä haetaan niinku tehoja ja maaleja ihan selvästi tältä kentältä. Varmaan joku näin tekisi pari maalia, sen jälkeen muu joukkue puolustaa hyvin ja tähän maalinen voitto. Mutta kyllä Tappara valmis oli ja hyvä suunnan näyttö vaihto oli ensimmäinen vaihto. Tuomiot tästä ensimmäisestä kahakasta ovat se, että Veli-Matti Savinainen sekä Joel Armia istuvat jäähypenkille. S-pelaajista ja Tapparalta puolestaan yksi mies tuolla jäähypenkissä. Ja
Savinainen Armia siis Älypenkillä ässistä ja Tuukka Mäntylä puolestaan Tappara pelaajista, joten tämä tietää Tapparalle ensimmäistä ylivoimaa heti ensimmäiselle minuutille ja tärkeä aloitusvoitto. Kotijoukkue saa ylivoimansa saman tien kuntoon, siihen keskelle haetaan, Jussi Vakkonen vetää siinä oikein kunnon viikatteella, sitten tulee Niemisen rannen laukaus ohi maalista, kiekko pysyy alueella, Lusenius, pomppujen kautta Lusenius saa sen uudestaan, hän teki keskiviikkona Porissa Tapparan ainoan maalin ja otti sitten vielä kyynärpää taklauksesta ulos ajoin tuossa ottelussa. Jukka Rautakorpi ottelun jälkeen kovin sanoin käytävällä ripitti muun muassa ottelun valvojaa siitä, että Sami Lähteenmäki tilanteessa filmasi aika reippaasti. Mutta nyt ylivoimaa ja Lusenius sitä pyörittämässä, tuosta tilanteesta ei mitään jälkipuitteja seurannut. Aalto, levitysviivaa, sieltä lähtee palolla laukaus, menee seinille, Lusenius kiekossa lisää, pelaa Niemisen kautta, Nieminen Lusenius kaksikko ja Tapparalla on vahvasti nyt ylivoima kasassa, Nieminen siihen maalin eteen, mutta ei ole kuin makuupaikkoja tarjolla, hyvin pelaa. Sammalkangas puolustuksessa lisää on tulossa, aaltoviivalla vaikea syöttö ja kiekko tulee keskialueelle. Hyvä ylivoima, erinomaista ylivoimaa, mutta hyvä rannan torjunta siinä, mutta just tämä provosointi siihen, niin hässät lähti, joutui alivoimalle, tuossa oli pari hyvää maalipaikkaa jo ja voisi Tappara johtaa sinne sässiltä, hässiltä tyhmä lähtö. 2 minuuttia kohta kellossa, vielä on Tappara ylivoimaa, reilu 30 sekuntia jäljellä, Ranta puuttuu peliin maalin takana. Sen jälkeen Jan-Mikael Järvinen ottaa kiekon rännistä vastaan Dragan Umisevic. Umisevic pienessä tilassa laidassa, kääntää jälleen pystyyn. Sen jälkeen Järvinen kiekkoon, kiertää maalin taustalta. Sitten viivalla Leimu ehtii tilanteeseen. Ja Tappara pääsee nurkista pyörittämään, mutta vetosektoriin ei tunnu nyt olevan asiaa ja ässät purkaa. Erinomainen peli Aki Uusikartanolta, on muutenkin ollut finaaleissa ilmiömäinen. Hänellä on pitkä maila, hyvä silmä, oivaltaa. Siinä pikku tökki oikeaan aikaan, kiekko pois ja Heska purkaa. Uusikartan on tehot 1+7. Hän on pudotuspeleissä ässien toiseksi tehokkain pelimies. Näin on sitten molemmilla jälleen 5 kenttäpelaajaa jäällä. Ässät kestää tämän ottelun ensimmäisen 2-minuuttisensa. Luonnollisesti Savinainen ja Mäntylä pääsevät sitten seuraavalla katkolla pois laatikosta. Metsolalla ei ole muuten yhtään torjuntaa vielä, kun on kumminkin ollut kivashenkinen peli. Aina kun on vielä osallistunut, niin se on mielenkiintoista nähdä, mitä selviää ensimmäisistä torjunnoista. Ja muutenkin, miten Metsola on tuon edellisen ottelun 5 maalia, vaikka niistä ei Metsolan pinkkiin laiteta, mutta kun maaleja menee, vaikka torjuntojakin tuli, niin kyllä siinä kasaamisen paikka on kuitenkin maalivahdille, joka pelaa uransa ensimmäistä finaalisarjaa. On varmaan, ja hänkin ajattelee niin, että he ehkä nyt kun Parkovi konoli pois, ei tule välttämättä paljon latomaan maaleja, niin tietää, että kauhean monta ei voi päästä, niin siinä mielessä. Mutta mä oon samaa mieltä kyllä sun kanssa, että vaikka sitä jotkut arvosteli, niin ei mun mielestä Metsola millään tavalla kyllä siinä pelissä sulannut. Että kyllä se oli ässien hyvyyttä ja ehkä muu joukkue kaksikamppailutappioita. Enemmäksenkin ässien hyvyyttä, jos jotain. Tuomas Pilman päätypainissa, Tappara lähtee hakemaan jälleen kovalla paineella ja saa kiekon itselleen Jukka Peltola. Kääntö maalille, jossa on Sami Venäläinen, mutta S-pelaajat peittävät syöttölinjan. Samalla myöskin kiekko Sille ja yleisö Hakametsässä, joka on ahtautunut hallin täydeltä tänne. Täällä on täysi tupa aivan varmasti ja tunnelma sen mukainen perjantai-illassa. Tästä kuitenkin pitkä kiekko ja S-t ei edelleenkään ole tähän ensimmäiseen reiluun 3 minuuttiin saanut omaa hyökkäyspeliään käyntiin. Jos on äsken puhuttu tunnelmasta, niin on puhuttu, että Porissa on hyvä tunnelma ja ehkä Hakametsässä ei olisi niin hyvä, niin kyllä täällä on hyvä tunnelma nyt ja halli elää täysin mukana, mutta tietysti pelikin näytti heti tuon ekan vaihtoon, kuka siihen syttyisi. Tappara on hyvin tullut mun mielestä tähän eka erään nyt, kun Tappara on ollut huonoja alkuja molemmissa peleissä, niin tää on ollut ihan erilainen, tietysti oli ylivoimakin. Mutta. Sarava loukoo viivalta, Ranta puuttuu maalin kulmalla peliin, kova kaksinkamppailu, Niko Aaltonen vastaa Jarkko Malinen. Kiekko kiertää viivaan, Tappara puolustus on valmiina, Juha Leimu siirtää sen syvempään ja Tappara lähtee rakentamaan. Yllättävä laukaus lähtee Jarkko Maliselta ranteella, mutta Ranta ei tällä yllätetä. Yksi pieni juttu tuossa, Tappara hyvin tuossa pyörittää näin, mutta nytkin nähdään kun veto lähtee tuossa noin, niin siellä ei ole ketään tuossa sitten maali edes. Tässä nähdään, veto on sinänsä tästä näin, ihan hyvä, mutta katsokaa tuota rannan aluetta. Siellä on yksin taimia, lääniä aika paljon, niin se ei näy yhtä Tappara, että tonne heidän pitää mennä. Tuommoinen kiekkokin on paha sitten, jos siellä joku seisoo tuossa edessä. Voi tehdä mitä vaan. Aloitus rannasta katsottuna vasemmalta puolelta, tasainen vääntö. Kiekko kaivaa siitä lopulta ässät keskialueelle, Mäntylä on vastassa. Tappara peruuttelee oman alueen kautta, Aalto jättää Mäntylälle, Daniel Brodin karvaa. Brodin onnistui maaliteossa siis keskiviikkona Porissa.
Aalto, keskialue, pitkä syöttö painuu päätyyn asti ja aloitus tuodaan Tappara puolustusalueelle. 4 minuuttia täynnä. Teemu Aalto pelaa tänään uransa 90. pudotuspeliottelun ja hän on koko finaalisarjan kokenein pudotuspelipelaaja. Joo, äsken hän ehkä hidasti peli sen verran, että tosiaan äsken takakarva tulee kovaa keskelle sen verran. Pienen lenkin hidastat peliä, niin enää ei olekaan syöttöpaikkoja auki, että se pitäisi pystyä nopeammin lähtemään. Ensimmäistä kertaa on Teemu Aalto urallaan finaaleissa. 5 pronssimitalia hän on urallaan HPK:n, Tapparan ja Lukon riveistä pystynyt kaapimaan, mutta nyt ensimmäistä kertaa kokenut puolustaja on finaalipeleissä. Erkin Jutti peittää laukauksen, joka lähettää Marttinen keskialueelta Ville Nieminen kiekkoon. Nieminen nostaa korkean sinne S-puolustukseen, jossa Marttinen on Haskoinen välissä. Saman tien tulee Koskiranta, konttaa hetkellisesti, mutta luo paineen päätyyn. Erkin Jutti Koskiranta päädyssä. Mika Niemi taistelee ja kiekko tulee Raanalle. Koskiranta irtoaa laitaan ensimmäisenä, mutta yhtään ei ilmaista tilaa laidassa ole. Nieminen tulee taklaamaan, Aalto nostaa viivata kohti maalia, siinä on paikkaa. Vielä pelataan Koskirannalle, mutta tässä puolustus ehtii väliin. Savinainen. Savinainen, jolla 5 kuivaa ottelua ennen kuin maaliputki ja maalitili jälleen aukesi. Keskiviikon kamppailussa Porissa Marttinen, Sean Heska. Ville pelaa erittäin vahvaa vaihtoa, kauhean määrän tekee työtä, varmaan 5. taklaus siinä ja sai vähän Savinastakin tuossa kuumennettua, tuolla iso vaihto Niemiseltä. Keskialueella Aki Uusikartano ja vielä tulee Nieminen siihen Tappara vaihtopenkin eteen, taklaa Uusikartano kunnes poistuu vaihdon puolelle. Lähtee Mäki roikkukiekko ja tuo kai lasketaan sitten Juha Metsolan tämän ottelun ensimmäiseksi torjunnaksi. Se tulee kun on pelattu 5 minuuttia 3 sekuntia. Tappara on ollut vahva. Tämä ykköskenttä, missä uute toimii koko vaihdetta, niin kyllä joka kerta kiekko on ollut, niin kuin tässäkin on, on Raana maali edessä ja yrittää vielä yllätyksille syöttöä tuohon Koskirannalle. Mutta aika hyvin siinä on Marttinen Koskirannassa kiinni, mutta tosiaan Tappara ykköskenttä on löydetty joka vaihdon tuonne Ässien päätilassa. Sitten on päässyt pelastaa oma harvauspeliä vielä ollenkaan, eikä antava painetta Tappara pakkeihin. Koskiranta Uusikartano aloituksesta, Uusikartano sieltä siirretään sivuun, tilalle tulee Sami Lähteenmäki. Aloitusvoitto tulee Ässille, Eero Elon laukaus menee ohi maalista. Lähteenmäki taklaa, hänellä taisteluparinaan Elmeri Kaksonen. Laidan kautta Elo ei kiekkoon ehdi, sen ottaa Tappara, Dale Clark levittää, sitten Kankaanperä nopeasti sivuun, keskialueen ylitystä Koskiranta. Koskiranta vetää liinat kiinni, heittää siihen keskelle Peltola, ei ole tilaa. Ässät selvittää hienosti omalla puolustusalueella ja näin lähtee Elo. Elo tulee haastaa, Saravo seisoo edessä, Uusitalo tulee taustalta, tökkää kiekon päätyyn. Tappara puolustus selvittää tämän ja lähtee nopeasti kohti keskialuetta. Näin tulee Jukka Peltola, Peltolan rannen laukaus, seinät paukkuvat. Sitten kiekko kimpoilee maalin eteen, Niko Aaltonen. Aaltonen levittää laitaan, Aki Juusela. Juusela on siis noussut Ässien kokoonpanoon, kun Michael Ryan on loukkaantumisen vuoksi sivussa. Juusela vääntää päädyssä, hän jakoi painavia pommeja myöskin keskiviikon Porin kamppailussa. Tappara selvittää jälleen kiekon keskialueelle. S-puolustus on vastassa. Pitkällä syötöllä Tuomas Piilman nostaa kiekon päätyyn. Ässillä on vaihto kesken. Tuukka Mäntylä, Teemu Aalto, Tappara pakkipareina ja kapteeni Mäntylä lähtee nostamaan kohti keskialuetta. Aalto pystyy syöttöön, jonka jatkaa puolestaan. Keskialueella Tapparan pelurit päätyyn. Sen jälkeen Ässien vastaisku. Tappara on miehittänyt tuon keskialueen ja hienosti ottaa Aalto. Ahteri taklauksella Sami Mutaselta vauhdin pois ja näin tulee sitten Mäntylä hyökkäyksen kärjeksi. Pieni puolustaja siirtää sivuun, siitä tulee terävä Jan-Mikael Järvisen laukaus, sivuraudat kilisevät. Tässä puolustus ensimmäisenä kiekkoon, Aalto tulee viivalle vastaan ja tässä joutuu nyt tekemään tällaisen puolihätäisen purkuratkaisun. Tähän väliin otetaan SM Liigan mainoskatko ja kohta Hakametsän lämpöön takaisin. Koko SM-liigakausi yksin oikeudella, nelonen paketissa ja ruudussa. Lue lisää osoitteessa nelonenpro.fi kautta SM-liiga 2013. On pelattu ottelun avauserää Tampereella. Tappara on saanut tämän finaalisarjan aikana nyt parhaan startin otteluun.
Joo, ihan selvästi. Ja siinä on ollut isona suunnanäyttäjällä tuo ykköskenttä, mihin Nieminen on nostettu. Ja on ollut paljon fyysisyyttä. Ja Assat ei ole päässyt pelaamaan oikeastaan ollenkaan tuonne syvään Tapparan päätyyn. Päässyt sinne ahdistamaan yhden kerran, kun pääsi. Just Tappara nopeat tarjonnat pakikiekon alle nopeasti pois sieltä alueelta. Ei tullut mitään. Jarkko Malinen häviää aloituksen. Severi Sillan päälle. Sean Heska ottaa kiekon, levittää Jyri Marttiselle. Marttinen Heska, Sien ykköspakkipari. Heska pudottaa jälleen Marttiselle ja Marttinen tulee. Marttinen pelaa toista kevättä putkeen SM-liigan finaaleissa. Viime keväänä Lahden pelikansiriveissä Marttiselle SM-hopeaa. Näin tulee Tappara, hyvä siinä oli keskialueelle. Joo, siinä oli taas hieno paineenpurku Tapparalta. Nopeat syötöt, nopeat tarjonnat ja helposti toiseen päätyy. Hienosti tulee myös Lusenius taklaamaan, taistelee kiekon Tapparalle saman tien toimitus kohti maalia. Se menee kuitenkin ohi maalista. Tämän jälkeen Koskiranta kiekkoon, se kimpoaa Luseniukselle. Palolla on maalin edessä ja nyt näyttää siltä, että Koskiranta pelaa aika paljon. Pelaa tällä hetkellä nähtävästi kahden kentän keskellä. Tai pelaa ainakin todella pitkiä vaihtoja, huomattavasti pidempiä kuin muut ykköskentän pelaajat. Loistava syöttö keskelle, Erkin Juntti. Nieminen ensimmäisenä kulmassa, Sammakangas taklaa todella kovaa. Hieno pommi Sammakankaalta. Kiekon ottaa veli-Matti Savinainen. Koskiranta saa sen keskialueella sitten Tapparalle. Erkin Juntti pudottaa, Koskiranta, Erkin Juntti maalin taustalla, kääntää siihen luukulle, Nieminen on siinä ja hienosti tulee armia iholle saman tien, työntää Niemistä pois, Savinainen kappalee kiekosta ja kovaa vääntöä, veli-Matti Savinainen nappaa kiekon itselleen, espoolaisen kiekkokoulun kasvattiin, siirtää siihen sivuun ja S toimittaa kiekon Tapparan puolustusalueelle, Mika Niemi ei saa kiekkoa, Teemu Aalto, Aalto tulee kohti keskialuetta, levittää laitaan. Elmeri Kaksonen kantaa sinne maalin taustalle. Hänet ottaa Miko Malkamäki vastaan. Ohjaa laitaan. Sitten Dragan Umisevic. Kätä maalille. Peltola pistää kiekon maaliin. Dragan Umisevic jakaa siitä komean syötön maalille. Ja Tappara ottaa kuskin paikan kolmannessa finaaliottelussa. Kun ensimmäistä kymppiä mennään. 1-0 Jukka Peltola. Hienosti Dragan Umisevic ja Peltola käyttää sen tilan hyväkseen, minkä Taimi jättää. Taimi ei pelaa tiukkaa kiinni, vähän peilaa. Tässä nähdään, tässä tulee vielä Malkamäki hyvin peesaamaan. Taimi menee maali eteen. Ja nyt hienosti Tappara karvaa. Tuosta noin antaa vähän liikaa tilaa, seuraa katsella maalin takana oleva pelaaja, mikä on ihan turhaa. Tuolta maalin takaa ei tule maalia. Tässä nähdään. Punainen S-pakki maalias kattoo tonne jo, kun pitäisi olla tässä lähempänä. Mutta tämä oli ihan ansaittu maali, Tappara painostanut tämän ensimmäisen 8 minuuttia ihan täysin ja ollut paremmat paikat. Eihän Hässillä ollut yhtään oikeastaan laukausta ja hienosti tehty maalia. Tämä on just se, mitä Rautakorpi haki. Hyvä alku. Nyt on ihan eri maailma. Ja keskialueella tällä hetkellä S ei pääse keskialueella yli. Siellä on laidat molemmat pidetty kiinni. Ja annetaan kiekollisen kuljettavaa. Ja tässä joutuu heittämään päätyy semmoisia kiekkoja, mihin he ei pääse vauhdin kanssa. Laiturit on pysähtynyt tuohon viivaan niihin miehiin. Ja silloin pakit pääsee nostamaan sen kiekon sieltä pois. Täällä on hyvä tapparataktistakin pelaamista siinä mielessä. Ennen kaikkea he taistelee tällä hetkellä. Jukka Peltolalle tämä finaalisarja toinen maali. Yhteensä 6. maali näissä pudotuspeleissä. Ja 8 tehopistettä Peltolalla. Hän on pelannut hienon kevään. Dragan Umisevic tulee ja lähettää jälleen kiekon kohti rantaa. Pahasti Ranta pudottaa kilvellä eteen, mutta ei ole Tappara pelureita jatkamassa. Tuomas Pilman. Tuukka Mäntylä ottaa vastaan, mutta Pilman pääsee päätyyn. Siitä sivurautojen kautta kiekko kimpoaa viivaan. Sean Heska. Heska hieman vaikeuksissa. Umisevic iskee, mutta Heska selvittää tilanteen. Jyri Marttinen. Marttinen kurvailee, hänellä on sopimus myöskin Poriin ensi kaudeksi. Sitten kova taklaus, Mäntylä ottaa vauhdin pois. Ja viihdyttävää fyysistä peliä on avauserästä lähtien nähty. Rehellistä mies miestä vastaan taklauspeliä. Sitähän tässä kevään parhaalla hetkellä pitääkin olla. Kyllä, sitähän ehkä parhaimmillaan on sitä. Vaan runkosarjassa ei jaksa pelaajat aina tehdä, mutta nyt kun pelataan isoista asioista ja tätähän jääkiekko on ja monesti vähän eri miehet pärjää näissä peleissä kuin taas siis löysissä peleissä, että on nimenomaan erittäin hyvä jääkiekko, rehtii kamppailu, kovi taklauksia, yhtä taklausta oikeastaan jätetään antamatta. Ja 8.31 tämän ottelun avausmaali siis. Jukka Peltola, Dragan Umisevic, Elmeri Kaksonen syöttöpisteet. Ja tässä on kevään 2011 Suomen mestari Helsingin IFK:sta Markus Kankaanperä, joka täksi kaudeksi Helsingistä siirtyi Tampereen Tapparaan. Kova järkelemäinen puolustaja. Kyllä, ja mun mielestä on vähän ajoitettu kiekollisessa pelissä. Hän pystyy ihan hyvin antamaan ensimmäiset hyvät syötöt. Ja niin kuin hän syötti Porissakin sen maalin, niin voisi vielä enemmänkin pelata kiekon kanssa.
Sillanpää, Makkonen. Aloituksessa vastakkain. Makkonen vetää sen taakse. Tappara ottaa kiekon. Järvinen hakee paikkaa siihen maalin eteen. Hyvin pitää tuon etukulman. Tässä puolustus kiinni. Sammal Kangas ja kovaa vääntöä käydään maalilla. Siellä on venäläinen Uusitalo kaksikko. Tökkimässä toinen toisiaan. Venäläinen ottaa kiekon. Jättää siihen maalin taustalla ja kyllä Tapparalla säpinää edelleen riittää. Pikkukoukkuja sieltä nousee tuomari käsi pystyyn. Järvistä koukataan ja Tappara pääsee ylivoimalle, kun 10-07 on pelaamatta ottelun avaus erään. Siellä venäläinen Sammakangas vääntää nyt siellä pohjalaispainiin. Mut ihan totta. Hikinen ilta tulee tuomareille tänään, se on varma. Kyllä, ja nyt tässä on potkun perässä, että Tappara on nyt oikeasti varmaan miettinyt palaverissa, kun he koristuivat, että meidän pitää ruveta kamppailemaan, meidän pitää taistella, auta kiekkoa, mennä väleihin, olla siellä maalitekoalueella, ja nyt tämä näyttää siltä, ja tietysti halli tulee tähän mukaan, kun johtaa, ja nämä on tietysti myrkkyy nyt S-leirille. Tapio Sammalkangas. Jäypenkille se on hänen tämä pudotuspeli kevään ensimmäinen rangaistus. Väkivaltaisuus on jäähyn syy. Sieltä tulee sitten vielä se kiinnipitämisjäähy. Ja Tapparalta myöskin venäläinen lähtee. Ja siellä on myöskin Severi Sillanpää, joka saa tuon kiinnipitämisrangaistuksen. Ja sitten venäläinen ja Sammalkangas ottavat vielä tasapäistämisen nimissä tuosta väkivaltaisuudesta kakkoset, mutta se ei voimasuhteita jäällä muuta. Tapparan toinen ylivoima tänään lähtee käyntiin tästä, kun Teemu Aalto kurvaa omalta alueelta kohti keskialuetta. Ensimmäisen erän jälkimmäinen kymppi lähtee käyntiin. Olli Palola. Palola hakee syöttöä viivaan, ei tässä onnistu. Ässät iskee painetta päälle. Pomppiva kiekko on Lusenius paikalla. Uusi kartano ahdistaa. Kiekon ottaa Ville Nieminen. Nieminen kääntää Sokko syötön suoraan S-pelaajille ja varma purku lähtee kohti Tappara puolustusaluetta. Nieminen hakee kiekon. Minuutti 20 ylivoimaa jäljellä. Hyvä levitys Olli Palolalle. Niko Aaltonen ajaa Palolan laitaan. Kiekon ottaa Nieminen. Niemisen syöttö suoraan Aaltosen luistimiin. Savinainen tökkää eteenpäin. Aaltonen lähtee karvaamaan saman tien. Metsola puuttuu peliin. Aaltonen saa kiekon. Nieminen taklaa. Sitten Savinainen puolestaan katkaisee Metsolan syötön. Kulmaväännöksi menee ja Ässien kannalta nyt sekunteja kuluu tuosta alivoimasta. Hyvään tahtiin, kun Tappara hakee vauhtia omalta alueelta. Koskiranta. Koskiranta keskialueen yli, tulee sinisen yli, mutta sen jälkeen eväät loppuvat kesken. Lusenius. Syöttö laitaan. Tappara tulee ja 40 sekuntia ylivoimaa jäljellä. Tommi Taimi puolustaa. Järvinen kiekossa. Siirtomaali taustalle, Dragan Umisevic, Järvinen takaisin Umisevicille. Ja nyt on Tapparalla ensimmäistä kertaa tämän ylivoiman aikana kuviot kunnossa. Samantien lähtee one-timerin yritys sieltä Luseniukselta, mutta tällä kertaa lähtee vain hileet kiekon päältä. Paine on edelleen Tapparalla ylivoimassa. Lusenius maalin edustalla päivystää Jarno Koskiranta. Umisevicin kautta mennään. Koskiranta on siinä neljän keskellä kyttäämässä. Sitten siirto maalille, mutta liian vaikeaan paikkaan ja kiekko lipsataan keskialueen puolelle. Joo, siinä haettiin ihan vaikeampaa. Umisevic selvästikin tuossa syötön jälkeen saanut pelihuumoria, että tuossa niin lähti hakemaan aika hyvää lättyä. Se eka antoikin hyvä syötö, veto oli ihan onnistunut. Että siellä on sellaisia kavereita, kun elää pisteestä ja nyt kun se piste tulee, niin voidaan nähdä häneltä aika vahva ilta. Joukkue täysilukuiset. Ässät kestää tähän avauserään myöskin toisen alivoimapelin. Marttinen. Kaksonen pääsee kiekkoon päädyssä. Peltola odottaa jälleen tuossa keskellä syöttöä. Sitä ei tällä kertaa tule. Sean Heska taklaa oman miehensä hienosti laitaan. Elmeri Kaksonen ottaa tuon vastaan ja kiekko pyörii edelleen Ässien puolustuksessa. Jyri Marttinen nyt pääsee rauhassa sitten. Jyp kasvatti heittämään pitkää syöttöä. Hyvä rannelaukaus Armialta, mutta maskia ei ole. Sillanpää maalin taustalta Savinaiselle. Savinainen kiertää, avantaa loistavan syötön ja Armia pistää, mutta Metsola liukuu etukulmalle. Eikä hetkeen tiedä, mistä kiekko tulee. Armia leipoo sitä päädyssä. Ja nyt on Ässillä ensimmäinen oikeastaan kunnon hyökkäys, kunnon painostus tähän ottelun ensimmäiseen erään. Se katkeaa sitten lopulta Tapparan puolustukseen. Ja kiekko tulee keskialueelle. Siinä oli Armialla loistopaikka. Ja lisää on tulossa laidasta. Sieltä lähtee terävä rannelaukaus. Mutta tämän uusi kartanon kudin torjuu myöskin Juha Metsola. Ja varmasti Metsolan kannalta vaikea erä. Vähän laukauksia, vähän torjuntoja. Ja sitten alkaa
alkaa tulla tällaista hieman pahempaa tilannetta, kuten tästä nähdään. Kyllä, hyvin selvisi ja hyvät torjunnat siihen. Tässä on Valkamäellä hieno paikka. Ja tästä Armia yrittää tuossa luruttaa heti tuohon niin kuin väliin, mutta Metsola liikkuu hyvin siihen. Siinä kilven ja patjan välissä on tilaa, mutta patja tällä kertaa osuu. SM-liigan mainoskatko ja kohta takaisin. MotoGP-kausi. Suorana. Nelonen Prolta. Seitsemän minuuttia, yksi sekunti pelaamatta ottelun avauserää. Tappara johtaa 1-0. Juha Metsola on siis alun perin Ilves-kasvattaja, pelannut 2 kautta urallaan myöskin VHL junnusarjaa Pohjois-Amerikassa. Lethbridge Hurricanes oli silloin Metsolan seurana. Ja hänen nimissään on pudotuspelien pisin nollaputki, 210 minuuttia 59 sekuntia tältä keväältä. Hän ohitti tuon 2006 Miika Wikmanin HPK 185 minuuttia 58 sekuntia. Ja kaikkien aikojen SM-liigan, kun otetaan runkosarjakin mukaan, niin tuo Metsola nollaputki on kolmanneksi pisin. Pisintä pitää Kimmo Lekliin TPS:stä kaudelta 97-98. Se on 259 minuuttia 28 sekuntia ja Metsolan väliin kakkospaikalle mahtuu vielä sitten Tim Thomas, joka pitää välivuotta NHL:ssä tällä hetkellä. 6.55, Tappara ottaa oman pään aloituksen ja lähtee rakentamaan. Kohti keskialuetta tullaan. Jarkko Malinen kamppailee, Severi Sillanpää tökkää kiekkoa eteenpäin ja lähtee haastamaan vahvasti Juha Leimoa. Kiekko pomppii lopulta keskialueelle, se käynnistää Tapparan hyökkäyksen. Olli Palola, Palola vetää ranteella, hän teki tuossa lukkoon välierä sarjassa näillä rannelaukauksillaan muutama muikea maalin. Ja sitten jälleen tätä jälkipeliä, Ville Uusitalo, Olli Palola, 2 kamppailussa. Joo, sitä ei tarvitse arvutella, onko se kummelta pelistä, jokaisen vihelyksen jälkeen on. Mutta nyt äsken Tappara meni siihen miinaan tuossa keskialueella, ässien miinaan, mihin ei saisi mennä. He vähän tuurilla selvitti sen, mutta tuossa haussa, niin haussa suoraan tuohon katkeeseen tuli sinne kiekko, mikä meinas kääntyy tuolla Tapparan päätyy, mutta sitten poukkias pääsivät onnekkaasti hyökkäykseen, tässä nähdään. Paha toi Palolan laukaus, mikä lähtee siitä Uusitalon lavasta, ja kun Raata pudottaa sinne perhosasentoon alle, niin se kimpoili aika lailla yllättäen sinne ylöspäin, mutta suuntautui toki yli maalin. Nieminen pelaa kiekon syvään, Tappara lähtee rakentamaan. Antti Järkinjuntti vastaan Sean Heskaan, Nieminen nappaa kiekon. Aki Uusikartano on siinä rinnalla, mutta Nieminen pitää edelleen. Kiertää maali, syöttää etukulmalle, Erkinjuntti vääntää hyvin, on S-puolustustilanteen tasalla. Sitten Niemiselle uudestaan maalin eteen, Koskiranta tarjoilee. Ei osu Nieminen kiekkoon, Aalto. Nieminen vastaan Uusikartano, kiekko tulee kulmaan, Koskiranta. Heska tulee tähän taistelupariksi, Nieminen kääntö maalille, hyvin peittää Marttinen. Sitten uudestaan Erkinjuntti ja pitkää painostusta, Tapparan ykköskenttä lataa. Nieminen ei horju millään. Kääntö maalille ja siinä on seuraavaa paikkaa. Tuukka Mäntylä irtoaa kulmaan. Uusikartano peittää syöttölinjaa. Nieminen, Marttinen tulee sinne taistelemaan kiekosta. Nieminen menettää tilanteessa kypäränsäkin, mutta Mäntylä ottaa kiekon eikä S tässä tepässä tällä hetkellä omalta alueelta minnekään. Marttinen, Nieminen taklaa, vetää siellä kuin Craig McTavish ilman kypärää aikoinaan. Jatkaa peliä ja vääntämistä, eikä kaida yhtään näitä taklaustilanteita. Nyt hän liimaa Sean Heskan laitaan. Venäläinen tulee myöskin sinne. Ja Hakametsä huutaa tällä hetkellä Ville nimeä. Huutaa ihan aiheesta. Tuo on ihan uskomaton vaihto, minkä Ville veti tuossa nyt. Puhutaan nyt suunnannäyttäjistä, niin hän on kyllä siellä tällä hetkellä Tapparalle ollut kyllä ihan eka vaihdosta lähtien, joka ikinen vaihto. Metsola harhailee aika pahasti maalin taustalla, mutta S:t ei saa kiekkoa viivaan ja sieltä laukausta Taimi pistää rännin kautta toiselle puolelle. Laitaväännöstä kiekko tulee Tapparalle, Dale Clark saa Aki Juuselan kimppuunsa. Ja kova vääntö käydään, Niko Aaltonen kaivaa kiekon sieltä, mutta yhtään ei tule ilmaista tilaa. Uudestaan S:t ja Niko Aaltonen maalin taustalta. Aaltonen vääntää ja kovia kaksinkamppailuita tänään, ehdottomasti tämän sarjan kovin kaksinkamppailupeli jo tähän mennessä. Nyt pelataan eikä pelleillä, se on ihan selkeä viesti. Tommi Taimi tässä finaalisarjassa tehot 2+1, hän on osunut molemmissa finaaliottelussa maaliin. Uransa ensimmäiset pudotuspelimaalit, Miko Malkamäki.
Tässä nyt se Tappara on nostanut napsun peliä, ehkä jopa 5 napsuista peliä, ja Hasset ei ole ehkä ihan vielä sopeutunut siihen, eikä täysin valmiina ollut siihen, ja on muistikuva se, että millaista kamppailun pelaamista se oli Porissa, se oli vähän niin kuin helpompaa, nyt sama ei riitä tällä hetkellä, nyt pitäisi löytyä sitten myös Hassilta se nosto tähän kerran, tällä hetkellä Tappara vie peliä ja vie 2 kamppailua. Savinainen lataa propelin kiekon ja Metsola ottaa tyylikkään kopin pääty kimmokkeesta. Aina varoin se oma pakkustele tuohon vielä, niin tuosta on pieni polkku ja 1-1. Onko kokemusta? Polkkuja laisi somiin. Tsekkei vasta, se harva on tehnyt. No tuli sieltä mitali silti, vaikka tuli laittaa. Maali on aina maali. Tuuletitko? Ei sentään. Peltola ajautuu siihen keskelle, kiekko pomppii S puolustuksesta. Ja näin lähtee sitten porilaisten vastaiskuun. Se katkeaa keskialueella. Jukka Peltola ottaa kiekon ja tilanne on loppujen lopuksi paitsio. 1-0. Tappara johtaa Jukka Peltolan maalilla. Draganomisevic, Elmeri Kaksonen maali syöttäjinä. Meidän ainoa maali. Joel Armia. Häneltä studio odotti myöskin tänään ja puhuttiin, että sieltä se yksi hyvä peli tulee. Yksi, mikä on pistänyt silmille, Armialla on hyvä laukaus. Hän on ehkä panttaillut sitä jopa tässä finaalisarjassa vielä toistaiseksi hieman. Kyllä näin on, että hän on se laukaus, että hän on periaatteessa tuossa hyökkäysalueella niin melkein niin kuin Nurmisen kaitsuaikana, että aina on maalintekopaikka, kun hänellä on kiekko. Laukaus on sen verran hyvä. Armia pelaa Buffalo Sabresin lainasopimuksella. Hän siis teki tuon 3-vuotisen tulokassopimuksen Sabresin kanssa, mutta pelaa siis lainalla Sissä. Viivalta lähtee Mäntylän laukaus, se kimpoilee päätyyn. Umisevic vastaa Sammal Kangas. Kiekko Sille ja näin lähtee jälleen porilaisten iskuun. Sani Mutanen. Mutanen siirtää päätyyn. Sinne irtoaa hyvin Daniel Brudi. Vauhdilla Mäntylä taklaa Brudilta vauhdin pois. Teemu Aalto ottaa kiekon. Ja Tappara tulee kohti keskialuetta. Aalto tyhjään tilaan. Tapparalla vaihto kesken. Jarkko Malinen lähtee haastamaan. Sitten kiekko on Mika Niemi. Ässien pudotuspelien paras pistemies. Veli-Matti Savinainen. Savinainen tökkää keskelle. Näin lähtee Niemi. Syöttö laitaan. Terävä laukaus. Hyvä matala laukaus. Metsola pystyy poimimaan. Sitten Malkamäki Armialla loistopaikka. Mutta hieman menee ohi maalista. Leimu taistelee kiekosta Savinaista vastaan ja Savinainen voittaa tämän kaksinkamppailun, suojaa erinomaisesti päätyyn. Ja nyt saa Ässien ykköskentällinenkin pelihuumorista vähän kiinni. Joel Armia saa kiekon itselleen. Saravo tulee siihen päälle. Tapparalle kiekko nosto kohti keskialuetta. Ja nyt oli hyvä vaihto sitten Ässien ykköskentältä. Taimi lähti hyvin hyökkäyksen mukaan ja sitten sen jälkeen Taimen erittäin hyvä laukaus tuonne takapatia, vaikka Nurmisen katso sanoi, että ei mihinkään takapatia, kun pitäisi ampua aina maaliin, mutta mun mielestä silloin, jos se ei ole se maalipaikka ja ei ole tämmöinen, niin tuossa tuli takapatia laukaus, hyvä riipaudi, mikä jälkeen pelattiin viivaa, ja sitten tuli toinen riipaudi, ja Armialla oli tyhjä maali, mutta pokkas jotenkin vähän huono osuma siihen kiekkoon. Ässät omalla alueella, Marttinen siirtää Heskalle, Heska nopeasti pystyy, Lähteenmäki. Lähteenmäki tökkää kiekon suoraan, Jukka Hakkaraista päin. Sitten Koskiranta. Koskiranta levittää Erkin Juntille. Erkin Juntti painaa alueelle sisään ja hänet siirretään tylysti sivuun raiteelta. Nieminen. Erkin Juntti päätyy uudestaan. Koskiranta ajaa maalille. Marttinen peittää syöttölinjaa. Koskiranta ottaa kiekon. Sitten hyvä puolustus Ässiltä. Lähteenmäki odottaa kiekkoa laidassa. Aalto tulee viivalta ja Ässä tökkää hyökkäys suuntaan. Uusi Kartano. Kiekko pomppii ja lopulta tämä on paitsio. 1.31. Avauserää pelaamatta. Sean Heska näyttelee omat merkkinsä. 27-vuotias kanadalaispuolustaja on pelannut urallaan yli 350 AHL-ottelua. Näissä 114 pistettä. Tässä vielä tuo Joel Armian erinomainen paikka. Se lähtee tästä Miko Malkamäen laukauksesta. Hyvä irtokiekko siihen, mutta sen verran pomppii, että tuo Joppe Armian kosketuskiekkoon ei aivan täydellinen ole. Ja tästä syystä ohi maalin erinomainen tilanne ja juuri oikeassa paikassa on Armia. Mutta tällä kertaa ei palkintoa tule. Tämä on paitsi jo Sammal Kangas taklaa vielä tilanteen jälkeen Jan-Mikael Järvistä. Ja jälleen käynnistyy perjantai-illan torikokous tuolla Ässien puolustusalueella. Sami Venäläinen ottaa tilanteen hyvin rauhallisesti. Hän on kaksinkertainen Suomen mestari.
Tapparasta 2003 ja Turun Palloseurasta 2010. Tässä vielä tämä Samuel Kangasjärvinen tilanne, mistä kähinät käynnistyy. Kankaan perään sinne menee heti avittamaan joukkuekavereitaan. Reilu minuutti erää jäljellä. Koskiranta on valmiina keskellä aloitukseen. Venäläinen käy ketjukavereen kanssa neuvonpitoa. Koskiranta ottaa aloitusvoiton. Kiekko keskialueella, Mäntylä lakaisee sen rännin kautta toiselle puolelle. Erkinjutti tulee sieltä vastaan. Sitten lähtee ässät. Hieman huono syöttö omalla alueella. Marttinen vastaan Erkinjuntti. Sean Heska kiekkoon ja sitten tulee hyökkäysalueelta Antti Erkinjuntille rangaistus. Ja se on kyllä... Jos kutsutaan näitä hölmöyksi jäähyiksi, niin se on Erkinjuntilta tällainen kaksinkamppailutilanne, jossa Erkinjuntti vetää puolihuolimattomasti jalat Marttiselta alta ja siitä kutsuu jäähypenkki, joten Ässät saa ylivoimamahdollisuuden vielä tähän ottelun avauserän viimeiselle minuutille. Kyllähän tänään tuntuu sekahaku olevan valttia näitä taistelupareja. Nähdään lähes joka vihellyksen jälkeen ja Nieminen on halukas Savinaisen kanssa ottamaan mittaa. Tänään ilmestyneessä Urheilusanomissa erinomainen juttu Ville Niemisestä ja siitä, kuinka 2010 finaalien aikana hän oli meillä Tapparan heikon kauden jälkeen Nelonen Pro-tiimissä asiantuntijan roolissa. Keskusteli silloin mukana olleen Antti Törmäsen kanssa siitä, onko hän kenties tehnyt kaikkensa urheilijana, voisiko hän tehdä jotain asioita paremmin. Se pisti Niemisenkin miettimään ja siitä tuli vielä yksi suunnanmuutos Niemisen uralle. Ja tästä siis Urheilusanomien tänään ilmestyneessä hienossa numerossa on ansiokas juttu. Käykää ihmettelemässä. Antti Erkinjuntti jäähypenkille. Hän oli 2010 Turun Palloseuran Suomen mestari miehistössä. Tällä kaudella ura paras runkosarja takana. Antti Erkinjuntilta hän teki pisteennätyksensä 60 otteluun 36 tehopistettä, paransi kahdella pisteellä aikaisempaa ennätystä. Nyt tässä ylivoimalle ja Sean Heskan paikka. Peltola liukuu, mutta tähän ei enää ehdi. Veli-Matti Savinainen painaa etukulmasta limpun verkkoon. Ja numerot 1-1, joten Ässien huima ylivoima pelaaminen. 4 maalia keskiviikkona. Tänään ensimmäinen ylivoima kiekko reppuun. 47 sekuntia jää erää pelaamatta. Ässät tasoittaa Veli-Matti Savinaisen maalilla 1-1. Vain 10 sekuntia ehtii Antti Erkinjuntti istua jäähypenkillä, kun se lähtee tästä. Sean Heska tällä, Peltola pysäyttää ja katsokaa kuinka pitkälle joutuu Metsola luonnollisesti liukumaan tuota Heskan pommia vastaan. Se avaa tilanteen, johon Savinainen lukee tilanteen, saa kiekon ja painaa sen etukulmasta sisään. Savinainen nyt kahden ottelun maaliputkessa, onnistui keskiviikkona, onnistuu tänään ja se on Veli-Matti Savinaiselle tämän pudotuspelikevään 3. maali. Numerot tasan 1-1. Sean Heska ja Mika Niemi saavat syöttöpisteen tasoitusmaaliin. Ja se on myrkkyä kyllä Tapparalle. Se on osoitus myöskin Ässien vahvasta ylivoimapelaamisesta. Se on nyt tehnyt kahteen viimeiseen otteluun 5 ylivoimamaalia. Ja Tapparan rautaisena pidetty alivoima. Se oli päästänyt ennen tämän kevään finaalisarjaa vain yhden maalin pudotuspeleissä pelatessaan alivoimalla. Se on nyt murskattu aika totaalisesti Ässien esityksen edessä. Ja iso tasoitus. Tappara on hallinnut ottelun avauserää. Se teki avausmaalin, sai palkinnon työstä, mutta Ässät kuittaa viimeisellä minuutilla ja numerot tasan 1-1. Iso maali Porin Ässille. Kiekko tulee keskialueelle. Teemu Aalto. Elmeri Kaksonen ottaa kiekko ja levittää. Paha pomppu tulee vielä siitä. Kiekko keskelle ja siinä on paikka Uusikartanolla. Metsola tulee hyvin vastaan, ottaa patjalla ja rangaistus tulee Tapparalle. Rangaistus tulee Tapparalle vielä 2 sekuntia ennen eräsummeria. Ja tunnetta, fiilistä on Hakametsän perjantai-ilta täynnä niin yleisön puolella kuin kentällä. Tuukka Mäntylä
lähtee boksiin. Näin näyttää Jukka Hakkarainen. Ja 2 sekuntia siis erää jäljellä. Tässä tuo Mäntylän rangaistuksen syyhän tulee. Siinä laitaan kädet pystyssä. Väkivaltaisuus on tuon jäähyn syy ja Tappara kippari. 14 minuuttia nyt kasassa tämän kevään pudotuspeleissä. Mäntylä on yksi niistä 3 pelaajasta, jotka ovat joukkueessa jäljellä tuosta 2003 Tapparan mestariryhmästä. Mäntylän lisäksi Pekka Saravo ja Sami Venäläinen olivat tuolloin Jukka Rautakorven ryhmässä mukana. Ässien ylivoimaprosentti on parantunut huomattavasti tuon keskiviikon ottelun seurauksena. Vielä tulee aloitusvoitto, josta Pilma pääsee kokeilemaan. Metsola kestää ja painaa sitten vielä Jari Litmasmaisesti kiekon potkulla sinne verkkoihin. Ja edelleen viellyksen jälkeenkin, summerin jälkeen vielä käy pieni tökkiminen jäällä. Mutta 20 minuuttia on Hakametsässä pelattu. 3 finaaliottelu, 1. erä takana. Numerot tasan 1-1. 8.31 Jukka Peltola 1-0. Draganumisevic, Elmeri Kaksonen syöttäjinä. 19.13 ylivoimalla Veli-Matti Savinainen 1-1. Sean Heska, Mika Niemi maaliin syöttäjiksi. Näistä numeroista poistutaan erän tauolla ja tässä tilastot. Antti Ranta 10 torjuntaa, Juha Metsola 8 torjuntaa Tappara maalilla. Molemmilla 8 minuuttia jäähyjä. Aloitukset Tapparalle 11.8. Siinä tärkeimmät 1. erästä. Jukka Mäntylä, hieno finaalin avaus erä. Siinä oli tunnetta pelissä ja se näkyy monella tapaa. Miltä näytti kaukalon sisältä? Joo, nyt oli tunnetta vähän enemmän ja vähän rymistelyä. Mitäs sanot tuosta erän aloituksesta? Teillä oli todella vahva alku. Mikä oli sen salaisuus? Ei, mitä oltiin. Tänään vähän valmiimpia, mitä tuossa on oltu. Ja hässät ei ehkä ollut sitten ihan samaan peliin tulossa, mutta peli on 1-1 ja näistä jatketaan. Mitä sanot näistä tilanteista? Tässä oli, säkin pääsit tuossa jäähylle lopussa ja tämmöisiä pieniä nokkapokkia syntyi. Se varmaan kuuluu finaalipelaamiseen. No se kuuluu tähän peliin ja ainoa vaan, että erikoista, että samat luovuripari saa jatkaa edelleen. Kiitoksia Toukka ja ei muuta kuin tsemppiä toiseen erään. Kiitos. Tärkeintä ei ole voitto. Vaan reilu kuorrute. Klassik jäätelö. Arjen yllättävät menot tulevat joskus samassa ryppäässä. Ferratum on luotettava suomalainen pikalainan tarjoaja. Täytä ilmainen hakemus netissä ja hae lainaa ilman ikäviä piilokuluja. Ferratum.fi. Nissanin teknologia luo mahdollisuuksia. Nissan Qashqai Style 360 ja Around View Monitor. Nissan. Innovation that excites. Turvallisesti perille vie. Löydät lähimmältä Rengascenter-kauppialtasi. Rengascenter.fi. Uusi Peugeot 208 Urban Soul-varustelu, 149 euroa. Varuste etusi, 1650 euroa. Pääsee Suomi-poika herkuttelemaan. Puristakaa niin, että tuntuu. Mutta mitä tekee nuori tulokas? Ja lapa käy! Katsokaa sitä, katsokaa sitä! Katsokaa sitä riemua! Suomi maistelee! 100 vuotta suomalaisten suosikkeja.
Kia Ceed Active. Mukavuutta, turvallisuutta ja huippuluokan varustelu. Tule koeajamaan Kia Ceed Active lähimmällä Kia jälleenmyyjällä. Tervetuloa! Lue jääkiekkolehden playoff-numero. Rajuloikka runkosarjasta Kanadan maljan kahvaan. Top 15 ratkaisijat ja paljon muuta. Tsekkaa huipputarjous osoitteesta jääkiekkolehti.fi/tarjous. Tärkeintä ei ole voitto, vaan reilu kuorrute. Classic jäätelö. Tervetuloa takaisin Hakametsään. Tunnelma on kiihkeä ja kolmannessa finaalissa se on alkanut muistuttaa sellaista, miksi sitä sanoisi? Jääkiekkoa. Niin, jääkiekkoa. Ihon alle on menty ja nyt on sellaista taistelua ja taistelupareja, mitä parhaimmillaan pudotuspeleissä näkyy. Masa, mitä sanot ekasta erästä? Loistava erä, että Tappara tuli loistavasti tähän kuitenkin tappio alla ja ehkä hieman jäissä viime pelissä, mutta he hallitsi tätä ensimmäistä erää ihan täysin. Ässät sai pelinsä 15 minuutin jälkeen ja sitten lopuksi maalipeli on tasan, mutta Tappara oli vahvempi tässä. Ässät ei ollut ihan valmiina. Se on Osku hieno katsella, kun kukaan ei anna periksi. Kaikki vie niin kuin tavallaan suoritukset menee loppuun saakka ja yritetään ihan viimeiseen asti. No kyllä, just näin. Ja sitten jos ajatellaan tuota Villeniemistä niin kuin just tähän pohjustaan, niin suhteessa tuohon yrittämiseen, niin veti semmoisia vaihtoja, että mä oon harvoin nähnyt tuolle. Niin kuin taklaa joku 6-7 kertaa vaihdossa ja yleensä huutaa ääneen nimeä. Mä just sanon tästä erästä, mä kirjoitin, niin Villenieminen, provosoinnit ja sitten loistavaa kamppailupelaamista. Niin ja sitten onkin tyhjää se. Sitten onkin kerkkoampu tolppa, mutta se loistavaa. Tämä on ihan ilmeis katsoa tämmöistä mies miestä vastaan kamppailu. Sun pitää rohkea kaverit, sä hyppää tuonne kaukaloon. Tuonne ei voi mennä nyt jänistää. Ei voi mennä. Ei. Nyt ei saa pelätä ja ei pelätä mekään. Lähdetään katsomaan, että miten ottelu lähti käyntiin. Ennen kuin oli yhtään sekuntia pelattu, niin saatiin jo ensimmäinen hämmennysaika. Eli tässä ollaan pudottamassa avauskiekkoa ja Ville Nieminen vaihtaa tässä sitten alkuun paikkaa, kun tässä ei nyt sitten tämä kaksikko ei saa nyt sitten selvää toisistaan. Eli Erkki Juntti ja Savinainen joutuvat vaihtamaan paikkaa. Ville tulee siihen tilalle ja sitten vähän pikkasen siinä naistella. Eli tämä lähti heti käyntiin. Tämä lähti heti, kultakypärät on valmiina. Eli he on maalintekijöitä, mutta he on myös valmiita psyykkaamaan ja tekemään kaikkensa oman joukkueen eteen. Ja tämä kaksikko muutenkin, niin he oli tuossa taisteluparina useamman kerran, että hienoa nähdä. Niin, tässä oli loistava eka vaihto tämän jälkeen, ja seurauksena oli Savinaisen esimerkiksi jäähy siellä Mäntylän kanssa, kun muu jää tästä pääsi Tapparaan loppujen lopuksi ylivoimalle. No, katsotaanpa se tilanne, mihin Osku meidät sujuvasti johdatti, eli se tulee heti tässä näin. Ja ensimmäinen vaihto ja ensimmäinen tilanne, ja saadaan heti aikaa tällainen hässäkkä, josta sitten lähtee tosiaan kaksi miestä Ässiltä rangaistujen aitioon, eli Armia ja Savinainen, ja Tuukka Mäntylä lähtee Tapparalta, eli Tappara sai tästä ylivoiman pelin heti aikaa. Joo, siinä maali edessä itse asiassa ei ole edes mitään tönimistä alkuun, ei mitään virhettä tapahdu, mutta tunteet on kuumana ja molemmat haluaa näyttää, että tässä on miehet asialla, ja Savinainen tulee tavallaan sitten lopuksi Mäntylän kanssa vähän ulkopuolelta ja sen takia hän saa sen ylimääräisen jäähy, että siinä tulee parille jäähy, eli molemmille sama jäähy ja sitten Savinainen saa sen ekstra ja Tappara pääsee ylivoimalle. Sen verran kontrollit pitivät hanskat ja mailat kädessä, että olisi heittänyt, jos molemmat voivat joutua pihalle ja se olisi ollut aika ikävä, jos Mäntylä ja Savinainen olisi ollut ulkona. Ne on tällä kauden liimattu käsi, niitä ei voi pudottaa. Ei, niin. Sitten olihan se vähän enemmän kuitenkin halaamista kuin niin. Mä en tiedä millä sä halat kotona, mutta ei mulla halat tolla tavalla. Okei. Okay. Hei, mutta näitä tiukkoja taistelupareja nähtiin muitakin ja ennen ottelua kuultu Tapio Sammankangas. Hän piti huolta siitä, että Niemisellä ei ollut helppoa siellä, vaikka Villekin taklas monta kertaa, mutta tässä Sammankangas siirtää ensin Villen sivuun aika rajusti tuossa maalin edessä. Ja sitten hetken päästä nähdään tämä taklaus, jossa Sammankangas antaa sitten kyytiä tuolla laidan tuntumassa Niemisellä. Joo, kyllähän tämä kultakypärä on semmoinen targetti tuolla, eli aikanaan kun ulkolaisia pelaajia tuli Suomeen ja kun he ei tiennyt kenestäkään mitään, vähän kyseli ja katteli, että kuka on mitäkin, niin aina sanottiin, että tsekkeillä on kultainen kypärä ja sitä vedetään kahta kauheammin. Kyllä. Se on maalitaulu siellä ja tällä hetkellä Ville Nieminen on maalitaulu. Mutta Ville on kestänyt nämä todella hienosti, ei ole provosoitunut mistään. Vai onko? Ei ole, ja hänhän laittaa itsensä sen tilanteisiin, tossakin se maalikähinä, niin hän vaan on siellä ihan edessä ja vähän niin kuin toivoo, että joku niistäisi niin kuin häntä ja tunkee itse semmoisen paikkaan, että se jäähy tulisi, että eikä Tapparalla varaa, että Ville istuu boksissa, se on paras pelaaja täällä. On, ja mä saan tähän target-ajatteluun vielä se, että kyllä siellä veli-Matti Savinainenkin osasessa. No ihan varmasti, mutta hänkin tykkää siitä. Hänkin tykkää siitä. Kyllä, hyvä, kaikki tykkää. Syttyy tavallaan siitä pelaamisesta, niin. Se näkee. Ja yksi mikä sytyttää jääkiekossa on myöskin tämän lisäksi maalit. Ja katsotaan seuraavaksi
maali, eli 1-0 tilanne ja se tulee tässä näin. No tää on hieno maali. Tappara hallitsi peliä tässä vaiheessa, niin kuin sanoin tuossa alkuun, ja he saa tommosen hieman pidemmän hyökkäyksen, ja Dragan Umisevic loistavasti kiekko hänellä rauhassa, hän lähtee maalin taakse, ja ehkä Ranta lähtee hieman jo haistelemaan tuonne toiselle kulmalle, ja hän paneekin tuosta etukulmalta tuon syötön, ja Peltola tuikkaa siitä, lähteekö vähän ilmastakin, mutta kuitenkin tässä Ranta jo hieman lähtee liikkeelle, ja Peltola tulee ja tökkää kiekon maali. 1-0. Taimi varsinkin lähtee tuonne niin kuin ihan täysin tuohon luulee, että kiertää maali. Mutta Umisevic on juuri tällainen, viime pelissä puhuttiin, hän on nyt 0+7, eli ei oikein halua edes ampua, mutta nuo syötöt on välillä niin juoneja ja tarkkoja ja hyviä, että hän osaa noin homman. Niin se on sellaista taikuutta mukana. Joel Armian, hyvää iltaa, voi aina ennakoida, se ei vaadi hirveätä veikkaajaa vielä eikä ennustajaa, mutta Joel Armialla oli pari hyvää paikkaa ja tässä tulee niistä toinen, eli se syntyy tästä Miko Malkamäen laukauksen seurauksena. No sieltä tulee viivasta jo veto, Armia syöttää Malkamäelle ja Malkamäki ampuu ja parin pompun kautta kiekko tyhjän maalin kulmalle Armialle tässä, mutta en tiedä onko vähän hosumista vai kiekko pyörii tai muuta, mutta tyhjä maali ja ei osu sinne. Mutta parhaat paikat oli kuitenkin Armialla. No, hänellähän oli täällä silloin 1-1 tilanteessa ekapelissäkin, niin oli pari tosi hyvää tonttia. Näki äskenkin vähän kehonkielisesti, että hän harmittaa, etteikö sinne millään mene, että siinä pelissä oli kans hänellä. Ja tähän samaan päätyy. Tämä pääty voi olla Armialle vähän niin kuin kirottu. No mutta yleensä todennäköisyyden mukaan sitten jossain vaiheessa terähtää, kun riittävästi paikkoja saa. Katsotaan, miten nämä kultakypärät joskus on toistensa targetteja myöskin, mistä äsken puhuttiin. Eli tässä ottavat sitten lähituntumaan taas kerran Veli-Matti Savinainen ja Ville Nieminen. Näin tämä homma menee. Joo, ne halailee toisiaan, niin kuin te kotona, että ihan tuommoista rauhallista. Niin, no en tiedä. Tästä on tullut muuten muotia, tästä otetaan pleksistä kiinni. Onko tää ollut aina näin vai? Ei, on tossa vähän tämmöset kriisomiakin, että siellä on tää keltakypäräinen tuomarikin joukossa. Mutta se on tommoset, että siinä halutaan pitää kumminkin se, että on tarkkaan, että sä pidät sen niitä, että saa sitä jäähyä. Sitten sä teet sen yhden liikkeen niistä, niin yhtäkkiä sulla onkin kakkonen. Niin. Mut mun mielestä hyvin Laaksonen ja tuomarit on taas sillä lailla selvinnyt, että se on tämmöset ollut ahistelut. Ei ne on ruvennut viheltämään joka ikisestä niinku kakkostakaan. Ei, tää on mennyt ihan hienosti ja tästä kun kysyy tosta pleksiin tarttumisesta, niin se vaan nykyään on, ennen lyötiin nyrkillä turpaa, mutta nyt sitä ei saa tehdä, niin nyt roikutaan pleksistä kiinni. Mm. Hei, mutta S teki maalin vielä ja tosiaankin ylivoimalla tärähti tähän malliin. Katsotaan mitä tapahtuu. Niemi voittaa aloituksen ja sitten tapahtuu. Erä lopulla S saa ylivoiman ja sieltä Savinainen syöttää. Heska pääsee ampuu suoraan syötöstä ja jälleen kiekko tippuu Savinaisen lapaa kuin tyhjästä ja pienestä kulmasta hyvä laukaus siitä sisään, tuosta moni jätkä olisi ampunut ohi, mutta Savinainen osuu sieltä. On aika pieni kulma, mistä se veto lähtee, mutta sinne se menee. Mutta aloituksen jälkeen se kiekko käy. Armialla. Mutta Savinaisen syöttö tuossa hoitaisella. Jos sanoit, kiekko käy Armialla, Niemellä, Savinaisella ja Heskalla. Sitten kun se noin nopeasti käy noin monella, niin yleensä se on aina maalipaikka, niin kuin se Heskalle. No. Ja sen verran tuohon maaliin vielä, että maalivahti, Tapparan maalivahti tuossa, niin tulee paljon vastaan, kun Heska ampuu. Kyllä. Hänen on pakko tulla vastaan, kun hän on pieni maalivahti, hän ei peitä muuten. Ja sitten kun se kiekko pomppaa sinne kulmaan, niin hän ei enää ehdi takaisin. Eli se maali on ihan tyhjänä, mutta hänen on pakko Metsolan tulla ulos, koska hän ei muuten saa noita suoria vetoja kiinni. Mutta ei se hänen maali saa. Hieno erä, hieno 20 minuuttia jääkiekkoa nähtiin siinä. Toivottavasti jatkuu saman malliin tämä ilta. Ja miksei jatkuu? Pidetään pikku paussi, jotta saa hiki laskea studiossakin ja sitten mennään kohti toista erää. Tärkeintä ei ole voitto, vaan reilu kuorrute. Classic jäätelö. Suomi nousee jaloilleen hyvillä uutisilla. Sauna. Löyly. Lätkä. Suomalainen kiekko on syntynyt saunassa. Harvia.
Uusi Hyundai i30. Innovation. Lue jääkiekkolehden playoff-numero. Rajuloikka runkosarjasta Kanadan maljan kahvaan. Top 15 ratkaisijat ja paljon muuta. Tsekkaa huipputarjous osoitteesta jääkiekkolehti.fi/tarjous. Separa. Uusi Golf. Vuoden auto 2013. Volkswagen. Das Auto. Fiilis. Välineet. Valmennus. Kaikki projektit maaliin. K-Raudan kautta. K-Rauta. Menestynyt ja palkittu Volvo V40 mallisto laajenee. Nyt ennakkomyynnissä D2 diesel-automaatti sekä T2 bensiinimoottori. Volvo V40. Sinulle suunniteltu. Ei ole voitto, vaan reilu kuorrute. Klassik jäätelö. Kohti kakkoserää mennään Hakametsässä ja otetaan suoraan puukoppi käytävälle. Karri Kivi on siellä luurit päässä ja ei sen kummempaa analyysiä Karri tässä vaiheessa, mutta ensimmäinen erä oli hienoa jääkiekkoa. Miltä se näytti valmentaja Aittio? No kyllä se ihan siltä näytti, että finaalit on menossa. Teillä on ylivoima tähän ja nämä erän alun ylivoimat on aina vaikeita. Mitäs nyt ylivoimaa lähti ohjetta? No kyllä me ollaan ohjeet jo käyty tuo areenia aikana, eli nyt vaan pelataan ja toteutetaan. Näillä mennään, kiitos. Kiitos. Näin Karri Kivi, joka viime lähetyksessä sanoi, että hänellä on vaikea keskittyä näihin erätaukohaastatteluihin, mutta Maltto olla loppuasti. Mutta mitäs ohjeita me annetaan tähän ylivoimaan? Tämä on aina niin todella vaikeaa meidän siis esittää ruman sana, mutta mitä tämä nyt pitäisi tehdä ässien? Ei muuta kuin paljon laukauksia miestä maalille, koska yleensä erän alun ylivoimat, niin nämä kaikki ylimääräiset hienoudet, niin ne ei vaan onnistu. Veikkaus Niemi, jos se asetettua sinne, niin Niemi hakee poikittaissyöttöä armialle. Armia ampuu suoraan ja siellä on mies maali edessä. Tämä kuvio nähtiin Porissakin pari kertaa. Niin. No niin, tässä ohjeet, yksinkertaiset sellaiset. Jani Alkio vetää meidät kakkoserään mukana, joten peli on valmiina alkamaan. Toiseen erään Hakametsässä 1-1 numeroista Jukka Peltola, Veli-Matti Savinainen avauserän maalin tekijöinä Tuukka Mäntylällä. Minuutti 57 sekuntia rangaistusta istuttavana. Maalivahtien torjunnat, Juha Metsola 8 torjuntaa, Antti Raata 10 torjuntaa ensimmäisessä erässä ja tuohon vielä tasan 20 minuuttiin avauserän loppuun vielä. Markus Kankaanperä, Tuomas Piilman saivat väkivaltaisuudesta 2 minuuttia sitten, joten he istuvat myöskin jäähypenkillä sitten tästä toisen erän alusta lähtien. Tapparan alku oli vahva. Ässien kannalta Savinaisen ylivoimamaali, erittäin iso asia. Ja tasanumeroista päästään lähtemään siis ottelu toiseen erään. Sean Heska ottaa kiekon omalla alueella ja lähtee rakentamaan S ylivoimaa. Siirto Savinaiselle laitaan. Savinainen tulee vauhdilla sinisen yli, sen jälkeen kiekko keskelle, jossa Mika Niemi sitä ei kunnolla saa haltuun. Sitten Niemi viivaan. Marttinen laukoo, pomppiva kiekko ohi maalista. Sean Heska viivalla vastassa. Tökkää päätyyn, Joel Armia menettää kiekon Pekka Saravolle. Saravo levittää toiselle puolelle, Antti Erkinjuntti. Hienosti sivuun ja Tappara alivoima purkaa kiekon tuonne S päätyyn. Antti Raata pysäyttää. Ja näin lähtee ässät. Sean Heska. Kanadalaispuolustaja tulee keskialueelle. Ville Nieminen seisoo edessä. Metsola ohjaa kiekon kulmaan. Dale Clark purkaa. Mutta Savinainen liukuu hyvin vastaan. Mika Niemi. Kääntö maalin taustalta. Joel Armia. Armia siirtää Mika Niemelle. Niemi rauhoittaa. Ja nyt on ässien ylivoima kunnossa. Heska laukoo. Hienosti Peltola peittää.
Peltola peitti tuossa 1-1 maalissa myöskin Heskan laukausta, mutta irtokiekosta Savinainen pääsi tälläämään. Ja numerot sillä 1-1. Marttinen virittää pitkällä ajalla, sen jälkeen syöttö lähtee. Marttinen uudestaan, nyt lähtee kuti, paukkuu seinille ja kiekko pomppii sinne Tappara maalin katolle. Ja varmuuden vuoksi Metsola lyö vielä hanskan päälle. Aika pienestä kiinni, kun voit kuvitella, jos tuo kiekko olisi poukannut tuohon maaliin eteen, niin siinä olisi ollut maali aika lähellä. Armia pelasi tuossa taas sillä ovelasti, että hän näyttää ikään kuin hän menettäisi kiekkoa ja Villekin lähtee siihen, niin vetääkin pitkällä veivillä ja puuduttaa. Pelaa hyvin Marttisen kanssa 2-1 siihen ja siitä nähdään, kun se kiekko tuossa pyörii, niin tuon maaliin, että olisi tullut, niin kyllä Sabinan aika hyvin hollilla oli. Aloitus on Metsolasta katsottuna vasemmalta puolelta. Vielä on 39 sekuntia Tuukka Mäntylän rangaistusta jäljellä. Tapparalle aloitusvoitto. Aalto heittää kädellä kiekkoa eteenpäin ja Tappara purkaa. Ville Uusitalo lähtee päädystä hakemaan vauhtia. S-kapteeni jättää kiekon ja näin lähtee Tommi Taimi. Siirtää Aki Uusikartanolle, joka tulee alueelle vauhdilla sisään. Pekka Saramo on päädyssä, Aalto ottaa Uusikartanolta vauhdin tylysti pois. Sitten on keskikaistalla Koskiranta menossa, mutta hän ei tätä syöttöä saa vastaan. Tommi Taimi, molemmissa finaaliotteluissa siis maali. Hänen uransa pudotuspelien ensimmäiset maalit isoon saumaan. Dale Clark ja Tappara on täysilukuinen. Tuukka Mäntylä tulee takaisin laatikkoon, joten Tappara tämän alivoimansa kestää. Taimi, Uusitalo, ja siellä on vaikeuksia pysyä sitten Elmeri kaksosella karvaustilanteessa pystyssä. Hän on menettänyt mailansakin ja toteaa, että tämä riittää tältä erää. Hän lähtee vaihdon puolelle. Dale Clark ottaa kiekon. Olli Palola. Sammalkangas on keskialueella vastassa tällä kiekon päätyyn. Clark. Dale Clark, joka on SM-liigassa edustanut Tapparan lisäksi Espoon Bluesia ja Helsingin IFK:ta. Keskialueella on tilaa. Sieltä lähtee Jarkko Malinen. 3S-pelaaja on samassa sumpussa, Palola laukoo, mutta siinä on vielä Miko Malkamäki vastassa. Tappara levittää viivan kautta Mäntylä. Mäntylä laukoo ranteella, hyvä ohjaus maalin edustalta. Palola tekee siinä jälleen hyvää työtä, mutta loppujen lopuksi kiekko ohi maalista. Tappara tulee jälleen vahvalla otteella, kunnes S-t ohjailee kiekon keskialueelle. Peltola. Peltolan pudotuspelikevät on ollut huimat. Siihen voidaan kohta palata hieman statistiikkojen valossa, kun S pistää painetta Tappara päätyyn. Jyri Marttinen laukoo, Metsola pystyy pitämään kiekon. Palataan vielä Jukka Peltolaan. Nyt pudotuspeleissä 12 ottelu, tehot 6+2, eli 8 pistettä runkosarjaan. Reilu 50 otteluun, 6 maalia, 4 syöttöä, eli vain 2 pistettä enemmän ja saman verran maaleja. Siinä on osoitus tuosta heräämisestä, mitä Peltola on tehnyt. Tässä tuo Olli Palolan paikka. Se oli Malisen hieno syöttö itse asiassa. Malinen oivallinen syöttö. Kolme miestä on jo samaan miinaan. Joo, hieno syöttö. Malkamäki pelasi siinä hyvin. Otti hyvän blokin siinä, mutta sitten tässä tulee vielä jatkotilanne. Niin tässä Malkamäki ei sitten enää pysty pelaamaan maalinnosta Palolla, kun liukkuu tuosta kiekosta ohi. Ja Palolla pääsee itse asiassa aika hyvin törkkäämään. Hyvä vaihto Palolta ja itse asiassa Maliselta ja Peltola siinä. 3 minuuttia pelattu ja risat päälle ottelun toista erää. Tappara voittaa aloituksen omalla alueella ja lähtee rakentamaan. Roikkukiekko katsomon puolelle ja nyt katsotaan, meneekö suoraan vai tuleeko siitä rangaistus pelin viivyttämisestä. Kyllä tulee. Luukku auki. Kiekko suoraan katsomon puolelle ja siitä tulee rangaistus. Tästä se lähtee korkeana tuo Pekka Saravon avauskiekko ja mies laatikkoon Ässille ylivoimaa tarjolla toistamiseen toiseen erään. Paine päälle. Tällaisia sattuu. No just näin. Severi Sillanpää antoi siinä paineet. Sen takia sun kannattaa välillä luistella sinne, vaikka et sä välttämättä kiekkoa saiskaan, niin joskus voi tulla tommonen. Valmennet on varmaan näistä eri mieltä, mutta mä oon sitä mieltä, että ei joskus noit voi tulla vahingossa, kun tuossa aika huono tuuri käy, että se just sit menee yli tuolta. Tappara voittaa aloituksen ja pystyy purkamaan tämän ensimmäisen tilanteen S päätyyn. Ranta pysäyttää ja Sean Heska lähtee hakemaan vauhtia. Heska tulee kohti keskialuetta, jättää sinne taustalle. Näin tulee Mika Niemi, tulee hienosti alueelle. Savinainen lähettää laukauksen ja se menee suoraan yli laidan. Aloitus tuodaan keskialueen puolelle. Niin naurattaa. Kysin kilpaa hymyilläkin. Kun Savinainen on varmasti sitä mieltä, että se meni Tappara mailoista yli. Joku voi sanoa, että ei kannata hymyillä, kun ei ole leikoisuussa, mutta Savinasta ei se haittaa.
Hoki hyvin kuuluu olla juuri tuon näköinen. Kyllä, mutta tämä ylivoima on se mun mielestä Ässillä, mikä äsken sai hyvää jälkeä. Oikeasti toinen ylivoima, kun tuli, niin ei saanut kiekkoa alueellekaan, että sinne mielessä, että nyt on ykkösmiehet jäällä. Sean Heska. Niemi tulee laidalta. Kankaan perään vastassa ottamassa Niemeä kiinni. Ja Tappara purkaa rännin kautta. Jälleen tuonne S-alueelle nyt ei. Vierasjoukkuessa on ylivoimaa saanut toivotulla tavalla rullaamaan. Tämä ensimmäinen minuutti on ollut Tapparalta hyvä alivoima pelaamista. Heska laitaan. Savinainen. Savinainen tulee siinä viiva tuntumassa. Levittää Sean Heskalle. Heska keskelle nyt aukeaa, mutta Marttiselta kiekko karkaa. Sitten roiskaisu maalille ja siinä on Jukka Peltola vastassa ja pystyy purkamaan. Tuossa sisäkentässä oli ihan loistava toi Savinaisen, kun se sai kiekon, niin ei mennytkään niin kuin tavallisesti laitaa pitkin, kun lähti rohkeasti hyvällä maalitekniikalla itseluottamuksella keskelle. Se sai sen ongelmat aikaiseksi tuohon Ässille ja meinasi tulla hyvä paikka Marttiselle. Saravon rangaistusta alle 50 sekuntia jäljellä. Ässä ottaa rauhallisesti oman päädyn kautta. Ja näin lähtee uusi ylivoimayritys. Uusitalo laitaa. Nyt on Brudin hyvässä vauhdissa. Ohittaa Teemu Aallon. Tulee päätyyn asti. Sen jälkeen kiekko jää pyörimään. Eero Elo ottaa sen. Sitten Brudin. Brudin levittää rännin kautta. Uusitalo on viivalla. Lakaisee takaisin sinne maalin taustalle. Brudin antaa ovelasti mennä Uusikartanolle. Uusikartano pystyy rauhoittamaan. Nyt on Ässien ylivoima ensimmäistä kertaa tämän kakkosen aikana kasassa. Uusikartano siirtää ja Elo on maalilla siihen syöttöä myöskin Daniel Brudin hakee, mutta ei osu kohdilleen. Tappara purkaa ja saa vaihdettua vielä alivoimamiehityksen viimeiselle 10 sekunnille. Ja näin lähtee sitten Uusitalo Jätöllä liikenteeseen. Uusikartano, Uusitalo. Uusikartano ajaa siihen keskelle ja näin tulee myöskin Saramo takaisin laatikkoon. Tappara kestää toisen alivoima tähän toiseen erään. Sitten paikka Tuomas Pilmanille. Metsola torjuu helposti eteen. Eikä ole yhtään näissä pelaajaa jatkoilla. Saravo kuskaa kiekon ylös. Erkin Juntti menee maalille ja Ranta ottaa helposti tämän syötön hanskaansa. 5,5 minuuttia on täynnä toista. Aika laihoiksi jäi kyllä Ässien ylivoimaa. Ei tullut vetoja oikeastaan ollenkaan. Mutta toisaalta siinä korjuu kääntöpuolessa se Tappara hyvä alivoima. Tappara pelastutaan itse asiassa. Aika usein joutuu S tulemaan alivoimaisena tuota viivaa ylitystä, että aina se pitäisi pyrkiä pelaamaan niin, että siltä puolta sä tulet sisälle, niin siellä on sulla mies ylivoima eikä alivoimajoukkueella, mutta tossa oli välisiä tilanteita, Uusikartan yritti viivaa yli 3 Tapparaa vastaan, että tavallaan Tappara pakotti S syöttämään sinne puolelle, missä heillä oli vain yksi mies. Leimu hakee itselleen tekopaikkaa keskelle, hyvin seuraa kuitenkin Daniel Brudin tilanteen. Ei ole Brudin, vaan Mikko Malkamäki, joka tuo tilanteen seuraa S-puolustuksesta erinomaisesti. Sitten kiekko päätyy. Juha Metsola pysäyttää ja Tappara lähtee rauhallisesti. Ässillä on vaihto kesken. 3 miehen rintama on porilaisia miehittynyt keskialueelle. Tappara pelaa päädyn kautta Ranta. Nieminen ei pääse katkomaan. Mutanen ei saa alueelta pois. Sen jälkeen Malkamäki levittää Sammalkangas hänen pakkiparinaan ja painetta tulee. Erkin Juntti iskee päälle. Mäntylä irtoaa viivalta. Sitten Nieminen levittää viivan tuntumaan. Nyt on Aallolla paikkaa. Siihen pääsee kuitenkin S-pelaajista. Brudin sitten Niemisen paikka rannalta. Loistava torjunta ja Nieminen ottaa jälkitilanteesta. Hän kampittaa rannan ja ottaa rangaistuksen tuosta maalin edustalta. Joo, Ville tuli ensin ihan loistava syöttö tuohon Teemu Aallolle. Sitten nousi hienosti omaan paikkaan, katto hyvin veti. Sitten meni ehkä vähän käpynuri siihen, ettei saanut hyvästä paikasta maalia. Ja kyllä nyt on jäänyt ihan perusteltuun, että kyllähän sinne rantaan niin monta kertaa sinne tökki. Mutta ihan loistava paikan Tappara, hyvä vaihto taas. Tässä nähdään, Ville tulee siihen hyvin kattoon, pää ylhäällä. Mutta Ranta torjuu hienosti, hyvä torjunta. Ja sitten tämän jälkeen tässä nähdään, niin pidetään nyt ihan tarkoituksenhakusta jo, ettei kiekkoa lähelläkään. Ja sun tuonne jalkojen väli tarvii mennä pelin aikana ainakaan. Ehkä ei kannata mennä pelin jälkeenkään sinne. Sovitaan näin. Nieminen ottaa rangaistuksen ja ei tee kyllä helpoksi Tapparaan tätä ottelun toisen erän ensimmäistä kymppiä. Se on 3/2, kun otetaan se Mäntylän. Kyllähän siinä Ranta tietysti katuukin. Kyllä, ihan totta se on näin. Ja anteeksi keskeytti sun, mutta olisi vähän ehkä Rannaltakin sit se, että kun huomasit mailaa sen jalkojen välissä, niin sit ollaan selällään. Hyvä aloitusvoitto. Marttinen toimittaa maalille. Kiekko pomppii päätylaudasta Ässille. Joel Armia. Ja kuvio on saman tien kunnossa. Armia kiepsauttaa maalin takaa. Hakee Uvelaa laukausta. Kiekko jää pelattavaksi, mutta Savinainen otetaan tilanteesta pois. Tappara purkaa keskialueelle. Marttinen. Hyvä peli jälleen keskialueella. Ja Tappara saa kiekon päätyyn. Ranta pysäyttää. Sean Heska lähtee vauhtiin. Heska siirtää Armialle laita.
Vastaan Armia yrittää sinisen, kääntää keskelle Savinainen ja Metsola ottaa ryöstön. Niin oli selkeitä hienoja pitkiä perussyöttöjä ja sitten vielä hyvä rannari ja hieno torjunta. Että siinä nähtiin paljon, paljon hyvää. Että hyvin Savinainen ja Armia pelaa yhteen kyllä, mutta hienosti, hienosti luki peliä. Metsola itse asiassa tuossa noin, että kiekko on tuossa, niin hän tulossa jo ja vie tavallaan ne kulmat pois siitä. Ja aika helppo torjunta loppujen lopuksi sitten. Oli oikein sijoittunut. Aloitus Tappara-alueelta, vielä on minuutti 20 ja risat tuota Niemisen rangaistusta jäljellä. Tappara-aloitus, voittokiekko jää kuitenkin pyörimään sinne Mika Niemen luistimiin. Niemi siirtää sivuun ja näin lähtee Armia jälleen rakentamaan. Virittää ranteen, hyvä matala laukaus, mutta Metsola patja heilahtaa ja Tappara purkaa sitten irtokiekon. Mä oon samaa mieltä, niin kuin, että hyvä laukaus, että kun hänelläkin on tommonen kutti, niin vaikka se näyttää vähän, mitä se siitä ammut eikä pyöritelty, niin kyllä mun mielestä kannattaa ampua, kun se useammin ammut, niin joskus se menee tai tulee se ripari. Hänellä on niin painava se ranneveto Armialle, että harvoin Vesterit pystyy kontrolloimaan sitä riparia. Ja aina niin noin matalat laukaukset, ne tulee patjoihin, niistä tulee väkisin irtokiekkoja. Kyllä. Mä ihmettelen tässä pelannut tuolta puolelta kukaan ylivoimaa, että Armia on siellä niin tavallaan pyörittäjänä. Että olisi tietysti hyvä hakea Armiallekin se suora syötöstä se yksi kuti. Heska ottaa kiekon haltuunsa. 36 sekuntia Ville Niemisen rangaistusta jäljellä. Huono syöttö keskialueella. Siihen pääsee Antti Erkinjutti iskemään. Erkinjutti tulee hieman pienestä kulmasta. Laukauskin epäonnistuu ja Ranta pystyy tämän torjumaan. Hyvä haasto kuitenkin Erkinjuntilta sitten keskialueella. Niemi ja Peltola törmäilevät. Ja Tappara ottaa kiekon hallintaan, saa Peltola keskialueelta, se tulee Elmeri Kaksoselle, Kaksonen vetää ranteella, Ranta torjuu ja joutuu pitämään vielä kiekon hallussa, joten Tappara saa alivoimalla hyökkäysalueelle aloituksen. No siinä oli sinne vaihe, että oli vähän vaihtoa kesken Sillä ja muutenkin, että oli aika keskialue, että tässä pelissä aika tukossa ollut, niin tuossa vaiheessa oli kyllä ihan auki, että siinä päästiin olemaan pitkällä syötöllä, koko alue ja pakit oli laskenut, että siinä olisi ehkä voinut Tappara yrittää kovemmalla vauhdilla ja saada haastettua pakkeja, että tuo veto olisi aika helppo Raanalle torjuttavaksi. Uusi kartano Peltola aloituksessa vastakkain. S ottaa aloituksen itselleen ja lähtee vielä rakentamaan viimeisiä sekunteja tästä ylivoimasta. Kolmas ylivoima toiseen erään. Aalto on Hanskoinen vastassa, Kaksonen pistää keskialueelle ja Tappara selvittää tämän alivoimapelin. Uusi talo. Rännin kautta kiertää kiekko, Metsola törmäilee ja pystyy kiekonkin siinä samalla pysäyttämään. S tulee kovalla karvilla päälle. Daniel Brodin iskee päätyyn ja Nieminen on takaisin laatikossa. Taimi. Taimi levittää hienon poikkikentän syötön. Kankaan perä taklaa uusi kartanoa. Aalto ottaa kiekon maalin takana. Jälleen rohkeasti tulee sieltä Teemu Aalto, mutta saa lopulta kiekon liikenteeseen. Elmeri Kaksonen. Kaksonen kääntää ristikulmaan. Nieminen. Nieminen sutaisee, leimu ehtii tilanteeseen, mutta hyvin tulee Aki Juusela taustalta ja nostaa oikeaoppisesti mailan pois. Järvinen. Sammalkangas ajaa miestä laitaan. 8 väkivaltaisuus kakkosta jaettiin ottelun avauserästä. Se kertoo siitä tunteesta, millä näihin tilanteisiin ja jälkitilanteisiin mentiin. Metsola. Esa pysäytettyä maalin taustalla Saravo. Piilman tulee taklaamaan. Leimu ottaa kiekon ja Piilman jatkaa hyvää liikettä. Leimu kuitenkin hallitsee tilanteen, rauhoittaa ja kohta on vähitellen toinen erä puoli välissään ja myöskin ottelu puoli välissä numerot 1-1. Jukka Peltola, Veli-Matti Savinainen avauserässä maalintekijöinä. Jussi Makkonen päädyssä, Sean Heska tulee päälle. Makkonen suojaa ja pitää kiekkoa, mutta ahdasta on. Heska kiilää itsensä siihen linjalle, niin sen jälkeen tulee molemmista joukkueista pelaaja tavustamaan. Sami Venäläinen keskialueella saa Niko Aaltosen päälleen. Pilma tulee myöskin taklaamaan Tappara kiekon kanssa. Hienot syötöt keskialueella. Tuukka Mäntylä. Mäntylän syöttö epäonnistuu. Ensimmäinen yritys Sean Heska ottaa syöttölinjaa pois. Sitten kaataa S-pelaaja sieltä Jussi Makkosen. Ja tästä avautuu Daniel Brodinille paikka. Yleisö vaatii rangaistuksia, mutta tuomarit ovat eri mieltä. Ville Uusitalo. Metsola pysäyttää. Kiekko kimpoilee. Brodin virittää. Metsola torjuu tämän. Aalto ensimmäisenä kulmassa. Sitten Tuukka Mäntylä. Kova taklaus Sami Mutaselta, hän tulee sinne ahteri pystyssä ja niittaa Mäntylän laitaan. Kiekon ottaa Uusitalo. Uusitalo kohti keskialoita pystyy Mutaselle. Mäntylä on vastassa, Mutasen laukaus on suupala Juha Metsolalle ja kiekko jää hanskaan. 9.22 pelaamatta ottelun toista erää ja tähän väliin SM-liigan mainoskatko. Syksyllä.
koko SM-liigakausi yksin oikeudella nelonen paketissa ja ruudussa. Lue lisää osoitteessa nelonenpro.fi/SM-liiga2013. Toinen erä ei ole tarjonnut maaleja. Ässät on päässyt pyörittämään kolmesti ylivoimaa ilman tulosta. Ja tunnelma on tällä hetkellä odottava. Tämä peli on täysin auki. Siinä oli äsken semmoinen vaihe, että ei ollut enää kyllä pelijärjestelmä kummallakaan kasassa, että siinä mentiin niin päästä päähän. Keskialueelle aika avonainen. Ja tavallaan kamppailta aika paljon mies miestä vastaan. Tuli muutamia vetoja, että oli semmoinen, että siinä roikkuu, että kohta tulee joku kardinaalimpi merkkausvirhe tai joku. Nyt tuli kyllä niin kova pommi lähtemältä Niemisen Ville. Nieminen pomppaa pystyyn tilanteen jälkeen ja lähtee jatkamaan peliä. Tappara ottaa kiekon, Kankaanperä pystyyn, Koskiranta jatkaa alueelle, Nieminen Koskiranta. Koskiranta pienessä kulmassa lähtee ja hieman menee takatolpilta ohi. Hyvä ratkaisuyritys Jarno Koskirannalta, joka on tämän kevään pudotuspeleissä tehnyt 7 maalia, mutta finaalisarjassa maalitili on vielä avaamatta. Mikko Malkamäki. Tommi Taimi hänen pakkiparinaan, Taimi siirtää Malkamäelle. Malkamäellä on Tappara taustaa. Hän on ollut muun muassa bronssimitalia voittamassa Tapparassa kaudella 2007-08 ja pelannut urallaan yhteensä 53 runkosarjaottelua Tampereen Tapparan riveissä. Dale Clark pysäyttää pelin maalin taustalla. Dale Clarkin paras saavutus SM-liigasta on 2008 keväältä Espoon Bluesin riveissä saavutettu hopeinen mitali. Clark on siis toista kertaa urallaan SM-liigan finaalisarjassa mukana. Karri Kivi, 43 vuotta ikää, omalla pelaajauralla 429 ottelua SM-liigassa, Ilves, TPS, Ässät ja Kärpät. Karri Kivellä pelaajauralta hopea Ilveksestä 90 ja pronssi Ässistä 95. Elmeri Katsonen saa aloituksesta kiekon, Jyri Marttinen vastassaan, pieni syöttö, se katkeaa ja näin lähtee Sami Mutanen kohti keskialuetta. Mutanen hieman kiekko karkaa, hän työtää kiekon päätyyn, sen jälkeen Brudin katkaisee Elmeri Katsosen syötön. Tappara saa lopulta kiekon ja siirtää sen keskialueelle, Sean Heska levittää, Marttinen lataa kiekon rännin kautta toiselle puolelle. Severi Sillanpää, maalin taustalta löytyy Brudin, ruotsalainen pelaa siihen Mutaselle, Mutanen hyvin ottaa Saravo kuitenkin toista etutolpalta kiinni, ei päästä Mutasta kiepsauttamaan maalille, Sean Heska. Marttinen, Draganumisevic katsoo, kun kiekko hieman elää, iskee saman tien kiinni. Martin levittää Heskalle, Heskan pitkä syöttö velimatti Savinaiselle. Savinainen jakaa Armialle, joka tulee siitä välistä. Laukaus ei kuitenkaan lähde kunnolla, Aalto ottaa oman miehensä pois. Savinainen saa puolestaan kiekon. Päädyn kautta, Ässät lähtee hakemaan pitkää hyökkäystä, Sammo Kangas, hyvä laukaus, maskia on, mutta Juha Metsola kestää. Nyt on viimeiset 3-4 minuuttia, niin ottelu on ollut kääntymässä vähän Ässille, että Ässät saa koko ajan enemmän tavallaan palautettua kiekkoa sinne ja saa freesejä jätkiä sinne karvaamaan. Näistä kuvista mennään SM-liigan mainoskatkolle ja kohta Hakametsän tunnelmaan takaisin. The game is on. Maailman kovin kiekkoliiga on käynnissä. Nelonen Proolla. Granlund, Selänne, Koivu. Ja sinä, älä jää paitsioon. Metsässä edelleen numerot siis 1-1. Jukka Peltola ja pelimatti Saminainen maalin tekijöinä ensi yönä. Boston Bruins, Pittsburgh Penguins. Antti Mäkisen selostamana kanavalla kello 2. Bostonissa on taannoisten tapahtumien vuoksi varmasti harras tunnelma, joten mielenkiintoinen ottelu kaikin puolin, kun NHL-runkosarja lähestyy myöskin päätöstään. Ensi viikonloppuna pelataan viikon päästä siis runkosarjan viimeiset ottelut ja taistelu myöskin pudotuspelipaikoista Pohjois-Amerikassa käy kiivaana. Nelonen Pro seuraa luonnollisesti kauden loppuun asti, Stanley Cup-kannun nostoon asti, NHL myöskin kanavalla.
Ville Nieminen. Hänen saa kiekkoa kunnolla haltuunsa. Joel Armia katsoo, Metsola lukee tilannetta, ehtii kulmaan ensin ja pystyy selvittämään tilanteen. Tappara pistää rännin kautta kohti keskialuetta, Nieminen siirtää keskelle. Jarno Koskiranta, Antti Erkinjuntti, kiekko maalille, sieltä ei kuitenkaan yhtään omia löydy. Joel Armia tulee keskialueelta. Levitys laitaan, Niemi, hänen laukaus lähtee kuitenkin Neil Clarkin lavasta yläilmoihin ja tästä pelikatkoja. Näitä torikokouksia osku ei ihan niin paljon tässä toisessa erässä on nähty kuin ensimmäisessä. Onko löysät otettu niin sanotusti pois? No siinä on sitäkin, mutta sitten tullaan siihen tilanteeseen, että se on 1-1 peli ja peliaika totta vähenee koko ajan. Ja sitten jäähyäkin, tuossa on nyt kumminkin tullut niistä muutamista, ei nyt suoranaisista noista kahakoista, mutta erilaisista tilanteista, niin nyt et sä haluu olla se kaveri, kun istuu tuolla penkillä ja muistelee pääkyydessä vaihtoaitio, kun oma joukko on ottanut yhden maalin nokkaan, niin ei se ei ole kiva. Tapparalle oman puolustusalueen aloitusvoitto, sen ottaa Jussi Makkonen. Ja näin sitten vauhdilla kohti keskialuetta tulee Dale Clark, nostaa kiekon päätyyn. Se tulee myöskin omien haltuun. Sami Venäläinen vastaa Miko Malkamäki. Venäläinen suojaa ja Malkamäki pyrkii estelemään. Kovaa vääntöä laidassa, sitten tulee Jan-Mikael Järvinen, hänen syöttönsä kilpistyy S-puolustukseen, taustalta Makkonen, Järvinen. Nyt olisi venäläinen maalin edustalla, Järvinen pitää kiekon takaisin Makkoselle. Makkonen kääntää laitaan. Kiekko edelleen pelattavissa, sinne tulee venäläinen, Järvinen, kiekko pomppii siitä S-maalin edustalta ja sen ottaa lopulta vierasjoukkue haltuunsa. Keskialueella Kankaanperä pitää huolen siitä, että ei ole yhtään Sami Lähteenmäellä ilmaista tilaa. Juha Leimu ohittaa taklauksen ja pitää kiekon itsellään, nousee hyökkäyksen kärkeen. Lusenius. Lusenius lähtee haastamaan, mutta S-pakka on kyllä tiiviinä tuossa omalla puolustusalueella, eikä siellä ole tilaa, mutta Lusenius tulee väkisin. Sen jälkeen Jarkko Malinen, kiekko Olli Palolalle. Palola, Aki Uusikartalo pääsee väliin. Nostaa kiekon, mutta se pysähtyy Juha Leimuun viivalla. Palola ja käsisyöttö sieltä mielletään pois. 5 minuuttia 5 sekuntia toista erää pelaamatta. No painostus taas Tapparalta, mutta hienosti siinä Aki Uusikartana lukee peliä tavallaan, niin menee siihen irtokiekkoon jo lukee aikaisemmin, että tosta kohta tulee. Tässä nähdään Kankaanperä, hyvä työtä Lähteenmäelle, hyvä taklaus siinä, mutta tosiaan Uusikartana luki taas hyvin peliä, se purettui tuon tilanteen. Ja tässä pelissähän nämä on ollut nämä erä loput aina, että vaikka se on 5 minuuttia, niin yleensä voi kannattaa kyllä katsoa ihan loppuun asti nämä erät, että yleensä tapahtuu erä lopussa. Niin studio on se, jonka aikana kannattaa mennä jääkaapille hoitamaan muitakin asioita. Kiitti. Sean Heska. Kiekko kiertää lopulta aina Tappara puolustusalueelle, jossa on Niklas Lusenius paikalla ensimmäisenä. Lusenius ottaa vauhdin, syöttää Jarkko Maliselle. Malinen tulee keskialueelta ja pitää kiekon itsellään. Sitten tulee eteen Niko Aaltonen. Sean Heska käynnistää S-hyökkäyksen nopeasti keskialueelta, painaa Mutanen. Nyt olisi Pilma keskellä, Mutasen oma laukaus jää sinne Tappara puolustukseen ja on maalin edustalla. Mutta Tappara puolustus selvittää väljemmille vesille. Dragan Umisevic on keskialueen yksinäisenä sutena. Sammalkangas ottaa kiekon. Ja näin tulee S hyvällä vauhdilla jälleen keskialueelta kohti. Nyt ei ole Tappara ehtinyt miehittää tuota keskikaistaa omalla keskialueen trappipelaamisella, joten S saa kiekon alueelle. Severi Sillanpää. Hän menettää ja näin lähtee Elmeri Kaksonen. Kaksonen syöttää eteenpäin. Dragan Umisevic, häntä ahdistaa Ville Uusitalo. Kiekko pyörii päähän ja Umisevic hieman turhautuu, menettää mailansa tilanteessa ja elkeet kertovat, että näin ei ole kiva jäällä olla. Elmeri Kaksonen pudottaa alakertaan ja tuomari Pilli soittaa paitsi on merkiksi. Edellisessä tilanteessa niin Mutanen ei kyllä nähnyt, olisi 2 kertaa pystynyt syöttämään Pilmanille. Pilman olisi ehkä jopa läpi ja sen jälkeisessä tilanteessakin, mutta Mutanen lähti hakemaan omaa ratkaisua, että oli jo naulannut sen mitä tekee. Keskialueelta jatketaan. Dale Clark käy keskustelut tuomariston kanssa. Ja tästä jatketaan. 3.50 on erää pelaamatta ja toinen erä ei ole tarjonnut maaleja. Ville Nieminen saa kiekon. Stanley Cup -voittaja Colorado Avalanche 2001. Joel Armia puolestaan keskialueelta lähtee vastaiskuun. Savinainen vastaan Nieminen. Kultakypärät vastakkain. Savinainen jää jääpintaan tästä parista. Kiekko on edelleen siellä laidassa, kunnes Nieminen pistää sen toiselle puolelle Tappara puolustusaluetta.
Koskiranta häviää kaksinkamppailun, kiekko kimpoilee edelleen tuolla Tapparan puolustuksessa. Armia suojaa kiekkoa, Dale Clark puolustaa, Armia pelaa viivaan, Jyri Marttinen vetää ranteella, mutta hienosti peittää Antti Erkinjuntti. Ville Nieminen menee yksinäisenä Tapparan hyökkääjänä keskialueella, kaksi S-puolustajaa vastassa ja siinä loppuu eväät. Armia nappaa taklauksella kiekon ja sitten on S-läpiajo, sieltä Rystölle ja kiekko maaliin! Näin se lähtee, keskialueen katko, S kääntää ja komeasti Rystyltä kiekko maaliin! 2-1, S iskee kun 2.58 on pelaamatta ottelun toista erää. Kyllä, Aki Juusela painaa Rystyltä kiekon maaliin. Joo, jos puhuttiin Elosta ja Rannasta ja Juusela oli lisää näitä traumamiehiä kun ratkoi Sille. Mutta se täytyy sanoa, että siinä oli aikaisemmin jo Armia ja Savinainen pelasi hyviä vaihtoja ja oli niinku tavallaan lähellä siinä Tappara jäähyki jo. Ja sitten loppujen lopuksi Erki otti hienosti peittää siinä Marttisen vedon. Niemisen Ville saa keskialueelle kiekko ja yrittää puuduttaa, pitää ja ottaa sillä kautta niin Erkiutti ja muut mukaan hyökkäykseen. Ja sitten yrittää syöttää, saa paineja syöttää pikkusen sokkona siitä ja tavallaan siinä oli ihan vaihtoon menossa jo jätkät ja kaikki, niin sitten se kääntyi ja oli helppo työ syöttää Juusella läpi. Mutta se maalin tekeminen tämmöiseen paikkaan, niin se ei ole mikään ihan yksilitteinen juttu, että siitä kaikki propsit Juuselalle, hienosti pisti kiekon pesään. Se on uran 6. pudotuspeliottelu Aki Juuselalle. Ensimmäinen maali, ensimmäinen tehopiste pudotuspeleissä. Ja kun se tulee finaali kolmosessa ja vie S johtoon, niin se on todella merkittävä ja iso maali. Tiukkaan paikkaan Juusela pistää ja S johtaa 2-1 tähän peliin. Jälleen roppakaupalla lisää mielenkiintoa. Kotijoukkue Tappara on takaajan asemassa. Heidän loput on ollut näissä peleissä kyllä aina semmoisia, missä tapahtuu. Venäläinen pistää paineen saman tien S-aloituksen. S päätyy. Uusi kartano edessä. Venäläinen. Makkonen tulee avittamaan. Heittää lättyä maalille. Ei aivan osu kohdilleen. Tappara hakee kuitenkin lisää painetta. Ja tämä tamperelaisten neloskenttä on pelannut varsin hyvin ja pirteästi. Se on luonut painetta kyllä Sien alueelle moneen kertaan. Viivaan. Venäläinen laukoo. Pahasti tulee sieltä maskin takaa, mutta Ranta reagoi. Paine jatkuu edelleen. Poikkikentä syöttää Luseni. Luseniltä menettää jalat alta. Ja siitä tulee rangaistus. Hienosti Lusenius vispaa vielä tuossa jäässäkin. Ja saa kudin aikaa. Ja Tappara pääsee nyt erään loppuun ylivoimalla. No, erinomaisen hieno syöttö Tuukka Mäntylä. Tähän lähti tuonne ylös. Haki riippari. Tässä nähdään Tuukka Mäntylä syöttö tänne. Hakee Lusenius. Lusenius hienosti jalalla haltuun. Hänestä pääsi tuohon ihan päiväselvän maalintekopaikkaan. Ja Elolle ei ollut muuta vaihtoehtoa kuin kampata tuossa noin, että olisi ollut kyllä ihan tuossa päästä rystyn nostamaan vielä. Niin. Hienosti Lusenius pelaa tilanteen täysin loppuun asti. Saa vielä jonkinlaisen laukauksen, joka kimpoilee luistimista. Kyllä, ja nyt on hyvä sauma paukauttaa Tappara se peli 2-2 ja taas jatketaan tahtomista. 2-0-8 erää pelaamatta, joten Tappara nyt erä lopun ylivoima. Tästä saumasta avaus edessä S-tiski erän loppuun maalin. Katsotaan mitä tekee Tappara. Toinen ylivoima tamperelaisille tähän ja saman tien on ylivoima kunnossa. Koskiranta on tuossa neliö keskellä. Hyvä puolenvaihto. Draganovicevic kääntää maalille. Siellä on Järvinen, siellä on Koskiranta, mutta kumpikaan ei osu kiekkoon. Erkinjuntti Järviselle. Järvinen takaisin Erkinjuntille. Sitten viivan kautta Mäntylä jakaa, Umisevic laukoo, hieman vuotaa takakulmasta ohi ja kiekko kiertää saman tien keskialueen puolelle. Tuukka Mäntylä, Mäntylä Koskirannalle. Koskiranta irtoaa nopeasti sinisen yli ja Tappara saa ylivoimansa jälleen kuntoon. Hieman vaikea syöttö ja sitä ei Tuukka Mäntylä saa haltuun. Tappara vaihtaa ylivoiman miehitystä, Elmeri Kaksonen tulee jäälle. Sinne tulee myöskin viimapommittaja Teemu Aalto ja minuutti on vielä tuota Eero Elon kakkosta jäljellä. Siirto päätyy. Elmeri Kaksonen, Jyri Marttinen häntä vastassa. Ja kuka kiekon kaivaa? Olli Palola tulee myöskin sinne. Kaksonen kiekon ottaa. Levittää viivaa kohti, jossa on Lusenius. Lusenius siirtää takaisin syvään, mutta se menee pomppujen kautta yli laidan. Ja tästä peli katko. 52 sekuntia erää jäljellä. Niklas Lusenius. Tuto kasvatti Atlantan 4. kerroksen varaus aikoinaan kesällä 2007. Varsinainen läpimurtokausi oli Tapparassa. Läpimurtokauden 2009-2011, kaksi kautta Tapparassa 46 ja 32 tehopistettä.
Sen jälkeen tie vei KHL:ään viime kaudeksi ja Dynamo Riikaan, jossa 53 otteluun ei maalia viime kaudella KHL Kaukaloissa. Jussi Makkonen vastaa Ville Uusitalo, hyvä siirto viivaa, nyt on aallolla tila, Aalto laukoo, ei näin raanta yhtään mistä kiekko tulee, mutta ohi menee Palola. Paine pysyy edelleen Tappara ylivoimassa kasassa, Alusenius laukoo, kiekko jää pyörimään siihen S-pelaajien blokkaamana ja hieno purku porilaisilta, aina Tappara päätyy viimeiset sekunnit. Eroilla on 2 minuuttista ja Ässät näyttää selviävän tästä alivoimastaan. 10 sekuntia erää jäljellä. Aalto tällä puolesta kentästä. Ranta torjuu kiekon. Ja näin on Elo kyttäämässä jäähypenkiltä, mutta Aalto pääsee väliin. Savinainen kiekossa kääntö maalille. Siinä on Elo, mutta hyvin pitää myöskin Tappara puolustus tuon oman maalin edustan aivan erään loppuun, joten 40 minuuttia on Tampereella 3. finaalia takana. Ässät johtaa 2-1, 37-02, erän ainoa maali. Maalitekijänä Aki Juuselan pudotuspeliuran ensimmäinen maali 6. ottelussa, Mika Niemelle syöttöpiste. Juha Metsola 10 torjuntaa, Antti Raanta 5 torjuntaa. Aloitukset. Tappara oli melko roimasti 23-14 tänään siinä statistiikat ja kohti 3. erää mennään. Antti Savinainen, jos avauserässä Tappara pääsi vähän alussa niskan päälle, niin kakkoserässä pääsitte loistavasti peliin mukaan. Miltä näytti Kaukalo sisällä kakkoserä? No, oltiin siinä ensimmäisessä erässä niin vähän hävitti noita kaksin kappaloa, mutta mun mielestä taisteltiin kumminkin ihan hyvin, että oli helvetin hienoa katsoa, kun Tappara ja SS laittoi oikeastaan kaikki likoa siellä. Tuli taklauksia, kiekon riistoi, puhetta, kaiken näköisiä sattuja tapahtui kentällä ja kakkoserässä oli vähän en tiedä, loppuko Tappara vähän energiaa vai mikä loppu, mutta päästiin peliin mukaan hyvin ja saatiin toi 2-1 maali tuohon erän loppuun, niin tuosta on hyvä jatkaa 3. erää. No teille ei ainakaan energiaa tuntunut loppuun vaan? No ei, että kyllä näitä on hieno pelaa tämmöisiä otteluja, että tuosta on enemmän voimaa vaan noista kähinöistä ja tuommoisista pientä suukoppuu tuolla kentällä, niin ainakin itselleni tuo energiaa tosi paljon. Hei, miten sä näet tuon teidän johtomaali siinä? Juusela mäkin pääsi läpi, mutta jotain tapahtui sitä ennenkin. Miten se meni? No, siellä kulmassa oli pieni kähinä ja mulle edes kypärä pois päästä. Sitten mä menin vaihtoon ja Juusela hyppäsi tilalle ja yksi läpi. Ja hyvä, että Juusela sai onnistumisen tuohon. Joo, se oli hyvä sillä kertaa hypätä sinne vaihtoon. Ei muuta kuin kohti 3. erää ja samanlaista taistelua. Kiitoksia. Kiitoksia. Tärkeintä ei ole voitto, vaan reilu kuorrute. Classic Jäätelö. Suomi nousee jaloilleen hyvillä uutisilla. Sauna. Löyly. Lätkä. Suomalainen kiekko on syntynyt saunassa. Harvia. Uusi Hyundai i30 Innovation. Lue jääkiekkolehden playoff-numero. Rajuloikka runkosarjasta Kanadan maljan kahvaan. Top 15 ratkaisijat ja paljon muuta. Tsekkaa huipputarjous osoitteesta jääkiekkolehti.fi/. People are people, so why should it be? You and I should get along so awfully. Uusi Golf. Vuoden auto 2013.
Volkswagen. Das Auto. Fiilis. Välineet. Valmennus. Kaikki projektit maaliin. K-Raudan kautta. K-Rauta. Menestynyt ja palkittu Volvo V40 -mallisto laajenee. Nyt ennakkomyynnissä D2 diesel-automaatti sekä T2 bensiinimoottori. Volvo V40. Sinulle suunniteltu. Kaikki Veikkauksen urheilupelit helposti pelattavissa. m.veikkaus.fi. Tärkeintä ei ole voitto, vaan reilu kuorrute. Classic Jäätelö. Jääkiekon SM-liigan kolmas finaali, Hakametsässä kaksi erää pelattu, kiihkeää vääntöä. Ja tällä hetkellä tilanne on se, että vierasjoukkue Porin Ässät johtaa ottelua 2-1. Matti Virmanen katsoi studiossa, Tuomas Kreman selostamossa. Miltä näytti kakkoserä teidän silmiin? Edelleen hyvää jääkiekkoa ja pikkuhiljaa peli kääntyi Ässille enemmän ja he rupesivat pelastamaan omaa peliään. Alkuun he ei karvannut niin aktiivisesti ja he oli tuossa keskialueella tukki sitä aluetta, mutta nyt sitten mennään yhdellä ja jos on paikka, niin kahdella päälle ja se sai taas paineen Tapparan päätyyn. Sieltä tuli semmoisia ihmeellisiä heittoja ja sen myötä Ässä sai lisää painetta. Osku, minkä vuoksi peli kääntyi Ässille? No mä tiedän, että Tappara yritti oikeastaan hyökätä vähän enemmän ja sitten kun ne heitti siihen keskustaan tässä Ässien puolustusalueella, niin siitä tuli kääntöjä ja heillä ei ollutkaan sitä miehitystä siinä vastassa ja Ässät pääsi silloin lyömään syvälle semmoisia kiekkoja, mihin pääsi myös heidän laiturit. Epärässähän Tappara otti hyvin sen keskialueen ja ne mitä Ässät sai, niin ei päässyt ollenkaan sinne päälle, että se oli yksi syy. Ja sitten sit tuli enemmän semmoista, niin kuin tuli semmoista mies-mies kamppailupelaamisessa, missä Ässät on ollut vahva koko tämän kauden oikeastaan alukautta lukuun ottamatta. Ja en mä tiedä, sit Savinainen sanoi tossa, niin väsymystä joku, mutta kyllä se siltä näytti, että nyt rupesi niin kuin Ässät oli eka erässä vähän perässä, mutta nyt se oli toisinpäin. Savinainen epäili haastattelussa, että Tappara alkoi väsyä. Väsyykö Tappara? Mut se on, mä usko sitä, mutta Savinainen on pakko miettiä niin, koska siitä tulee itselle lisää voimaa. Tapparahan se joukkue, mikä on fyysisesti yleensä todella hyvässä kunnossa. Mm. Sehän Rautavuoren spesialiteetti on tämä hänen koulutustaustakin, hän tietää fysiologiasta aika paljon ja treenauttamisesta. Ja sillä että Tappara on kyllä fyysisesti kovassa kunnossa oleva joukkue, mutta no toki se näytti kyllä siltä. Okei, no ei sitten väsynyt. Mutta se on 2-1 kato ja sieltä tullaan kolmas erä ja uskotaan, että Tappara tulee vielä ja näyttää, että väsymystä ei tunneta. Ja Ässien ei kannata siihen tuudittautua, ei, se on väsynyt joukkueessa, se voi olla yllätys. Otetaan hei tästä alkuun tilanne, jossa Tappara rakentaa hyvä paikan, mutta puolustus pelaa hyvin tässä. Ja Osku ainakin osaa arvostaa vanhana puolustajana näitä tällaisia kiekon eteen mennään. Siinä Malkamäki. Malkamäki. Siinä oli hieno malisen syöttö siis Palolalle se tämmönen avaston tilanteen. Ja tosta tietysti onhan antaa hyvin mukana, mutta ei koskaan tiedä, voi olla pelasti maaliksi. No, mitäs Matti sanoo, onko tässä menty kiekkoja syömään kiitettävästi molempien toimista vai kaipaatko vielä lisää tämmöistä uhrautumista? No ei, kyllä siellä uhrautetaan tällä hetkellä. Että itse asiassa hirveästi ei ole tullut viivavetoja, että hyökkäjien olisi tarvinnut paljon siihen laittaa kroppaa liikoon, mutta silloin kun paikka on, niin kyllä sinne mennään. Koripelistä muuten jäi mieleen se, kun Armia siinä 5-1 tilanteessa vielä hyppäsi kiekkoa eteen, että kyllä siinä kroppaa laitetaan peliin. Tässä tulee sitten seuraava tilanne, jossa Ville Nieminen pääsee loistavaan tekopaikkaan ja sitten ehkä vähän saattaa pientä turhautumistakin olla siinä jälkitilanteessa. Joo, tässä on yksi tämän ottelun avaintorjuntoja, siis Nieminen saa aivan loistavan paikan, josta hän ampuu, saa vielä ribarin, ranta ottaa senkin kiinni ja sen jälkeen sinne tulee maila. Sinne jalkoväliin ja kaksi kertaa kopauttaa, mutta maalivahdeilla on tunnetusti isot vehkeet, eli alasuojat ovat isot, eli sinne se on. Älä innosti. Ja se vanha, että kunhan kipu lähti, niin turvotus saa jäädä. Joo, ja Ville sai siitä jäähyn, mutta ei ollut kuitenkaan kohtalokas jäähy tämä, vaikka hyvän ylivoimatilanteen siinä jäähyllä S pystyykin rakentamaan. Katsotaan, että millainen on tämä kultakypärän
tai kultakypärä tässä pääsee viimeiseksi paikkaan, mutta täältä tulee Armia. Joo, Armia antaa loisto syötön Savinaiselle ja Savinainen vetää suoraan syötöstä siitä, mutta taas nähdään mitä Metsola tekee. Hän on ulkona maalista. Täällä maalialueen tai maalivahdin alueen ulkopuolella peittää kaikki kulmat ja ottaa erittäin hienon kopin siihen. Tässä kun se on pari välillä toisin päin, että olisi Savinainen heittänyt sen tuohon Armialle, niin se olisi voinut reppu heilattaa. Mutta et kuitenkaan väitä, että siellä kukaan oli näkymätön kentällä. Pelaajista. Mitä? Esimerkiksi, et väitä kuitenkaan, että Armia olisi ollut näkymätön tässä kakkoserässä. En missään nimessä. Se on kyllä, ihailen kyllä, mikä kosketus on kiekkoon ja millainen niin pelisilmä. Ja sitten on toi runko vielä, kun on tuon kokoinen, niin miten pystyy välillä ihan sillä, että seisoo vaan ja suojaa niin kuin hyökkäyspäässä. Että on kyllä vaarallinen. Pitäisi laukoa vielä enemmän. Hän on niin hyvä veto. Selvä. Se oli hyvä kommentti siihen. Hei, Ässien karvaus nousee ja näin sanoi Virmanen tuossa jossain vaiheessa. Tässä tapahtuu sitten, mitäs tässä tapahtuu? Tässä tapahtuu iso virhe Ville Niemiselle. Hän tulee keskialueelle punaviiva yli. Ei ole kavereita mukana. Mitä pitää tehdä? Lyödä kiekko päätyy, mutta Ville yrittää tuommoista bulgarialaista selän takaa ja Armia vie kiekkon ja siitä Niemelle ja Niemi heittää Juusella yksin läpi ja peli on 2-1. Armia on tästä ansainnut vielä syöttöpisteen itselleen, mutta Aki Juusela hoitelee maalinteon ja hoitelee sen kyllä erittäin tyylikkäästi. Rauma mies, mutta nykyään porilainen. Joo, että siinä tietysti, että hän vie sen tarpeeksi pitkälle rystylle ja sitten kun on lyhyt maalivahti, niin se jalka loppuu jossain vaiheessa ja sitten pääsee sieltä niin kuin nostamaan. Että tämmöisen paikkaan läpi jo maali, niin se on kyllä, ei joka poika tee. Ei, hieno maali. Silloin tosiaan oli vaihto kesken kanssa, että sitten tulisi aika helppo läpi jo loppujen lopussa. Aika tärkeä maali välttämättä. Juusela ei kentällä olisi, jos ei Rajan olisi sivussa. No joo, hän pääsi tuohon ja nämä on niitä kavereita juuri näissä playoff-peleissä, jotka tulee vähän puskista, pääsee jostain syystä kentälle ja heittää kiekkoa reppuun. Hakametsä pitää tauon ja palaa sitten kohti kolmatta erää ja kenties ratkaisevaa erää. Se ei välttämättä vielä sellainen ole, mutta katsotaan miten käy. Tärkeintä ei ole voitto, vaan reilu kuorrute. Classic Jäätelö. Arjen yllättävät menot tulevat joskus samassa ryppäässä. Ferratum on luotettava suomalainen pikalainan tarjoaja. Täytä ilmainen hakemus netissä ja hae lainaa ilman ikäviä piilokuluja. Ferratum.fi. Nissanin teknologia luo mahdollisuuksia. Nissan Qashqai Style 360 ja Around View Monitor. Nissan. Innovation that excites. Turvallisesti perille vie. Löydät lähimmältä Rengascenter-kauppiaaltasi. Rengascenter.fi. Uusi Peugeot 208 Urban Soul-varustelu, 149 euroa. Varuste etusi, 1650 euroa. Pääsee Suomi-poikaa herkuttelemaan. Puristakaa niin, että tuntuu. Mutta mitä tekee nuori tulokas? Ja lapa käy! Katsokaa tätä, katsokaa tätä! Katsokaa tätä hiemua! Suomi väittelee! 100 vuotta suomalaisten suosikkeja. HK. Kia Ceed Active. Mukavuutta, turvallisuutta ja huippuluokan varustelu. Tule koeajamaan Kia Ceed Active lähimmällä Kia jälleenmyyjällä. Tervetuloa! Lue jääkiekkolehden playoff-numero. Rajuloikka runkosarjasta Kanadan maljan kahmaan. Top 15 ratkaisijat ja paljon muuta. Tsekkaa huipputarjous osoitteesta jääkiekkolehti.fi kautta tarjous. Tärkeintä ei ole voitto, vaan reilu kuorrute. Classic Jäätelö. Enemmän.
ottelun parien iltaa vietetään kolmannessa finaalissa Tampereen Hakametsässä. Ja kolmas erä on hetken kuluttua alkamassa. Tällä hetkellä vierasjohto, 1-2 tilanne, ja Tapparan pitää keksiä lääkkeet nyt tähän ottelun kolmanteen erään. Mitä sanot, Matti, mitä lääkettä tarjotaan? No, samaa peliä kuin he pelasivat ensimmäisessä erässä. Aktiivista peliä ja kiekkoja maalille ja miehiä maalille. He pystyvät siihen, heillä on vahva joukkue, mutta sinne on mentävä. Onko sun mielestä, Osku, Tapparan ykkösketjun nämä muutokset tavallaan onnistunut se, että Ville nostettiin siihen? No joo, kyllä mun mielestä, jos ajattelee ekaa erääkin, miten peli lähti, niin se kenttähän näytti heti suunnan pelille ja taisteli, ja Tappara hallitsi koko erää. Lopussa tuli maali ja sitten Ville noita pientä virhettä tai isokin virhettä lukottamatta, niin on ollut hyvä ja peli on ollut hyvä, ja kyllä se kenttä on semmoinen, mikä se maali voi nyt tehdä. Entä sitten Ässien kopissa, mitä uskotte, että siellä on terotettu kolmanteen erään? Tuskin tässä nyt ei tarvitse puhua mistään pelin jäädyttelystä. Ei todellakaan, samalla raivolla eteenpäin. He sai pikkusen otetta tässä toisen erän lopussa ja jatkaa samaa malli. Mitä Osku sanoo? No joo, kyllähän se nyt niin on, mutta sitten tämä yhden maalin peli, niin se on, että tuolla nyt yksi kaveri voittaa yhden kaksikamppailun oikeassa paikassa, on se Tappara vai SM-pelaaja, niin se voi sitten konkretisoitua tietysti maalina, että täytyy ajatuksen pysyä kasassa, pelata sitä hetkeä, mennä kertaakaan yhtään vaihtoa eteenpäin, miettiä mielessä, voittaa jokainen kaksikamppailu, lähtee taistelemaan, se on siinä, ja Sillähän on se vaara nyt, että ne ajattelee jotenkin jostain syystä, että he on tässä jotenkin mukaan pelin päällä, mutta et ei se ole kääntynyt hetkessä, että Tappara ehkä suuremman osan tätä peliä jopa hallinnut. Mitäs Matti sanoi, sä sanoit tuossa erän aikana, että maalivahdit edelleen pelaa, jatkaa sitä loistavaa tasoa, ja niinhän se on, vaikka tilanne on nyt 1-2, niin ei tässä kummankaan maalivahdin piikkiin voi isoja laittaa. Tässä ottelusarjassa pelaa kaksi aivan supermaalivahtia, niiden piikkiin tässä ei voi panna yhtään mitään. Vähän se kiinni huomioon siihen Metsolan torjuntatyyliin, joka tietysti vähän johtuu hänen koostaan, mutta toisaalta tekee hänestä myöskin hyvä pelaaja. Tekee loistavan maalivahdin. Metsola lähtee joka kerta ampaseen ulos sieltä, kun kiekko tulee, ja hän vielä napsii ne kiinni, eli kyllä hän on peittävä maalivahti, kun hän tulee ulos. Mitä se olisi mieltä? No joo, ei kyllä se ole semmoista saivartelua, mitä yritetään löytää jotain virheitä niin näistä maalivahdeista, että ei ole yhtään mitään, molemmat pelaa hyvin. Ei sellaisia olemassa kanssa. Tunnetaso on ollut vahva läpi ottelua, ja välillä se tietysti tavallaan tuntuu, että se ratkookin jotakin tilanteita, mutta... No se on tietysti, kun sä varsinkin jos tulee vähänkin väsymystä ja sä pelaat paljon, niin sitten se voi tulla se semmoinen ajatus jotenkin, että sä et pysty enää niin paljon pitää hermokontrollia, tai sä teet jonkun semmoisen ratkaisun pelissä, mitä sä et muuten tekisi. Että se on just tämän urheilun niin kuin hienous, että siellä pelataan tiukassa paineessa, fyysisessä paineessa, henkisessä paineessa, sit vaan suoriudutaan, ja kuka suoriutuu parhaiten ja ne voittaa, niin sehän tässä on vähän suola, että se on tiukassa paikassa, miehet on siellä. Mites Masa sanoo hermokontrollin pitämisestä? Kuinka tärkeä osa se nyt on tässä kolmannessa ääressä? No totta kai se on tyhmiä jäähyjä, ei voi ottaa, mutta nämä tuomarit varmaan lukee peliä, ja tää on finaalipeli, tässä pelataan lätkä. Hei, otetaan yhteys sinne pukukoppikäytävälle. Jukka Rautakorpi on siellä ohjannut omansa kolmanteen erään. Jukka, millaisin ohjeen ajatuksiin kohti kolmatta erää? No ei, pitää saada nuo jäähyt pois, tuommoinen. Me istuttiin 8 minuuttia jäähyllä tuossa äskeisessä erässä. Se syö paljon sitä itse peliä, se peli ei silloin pääse jauhomaan, koska ei pääse rytmittämään 4 ketjulla sitä peliä. Se vei paljon erää, vei tavallaan pois tuosta äsken. Ja sitten tosiaan tämä maalihalli vähän lapsus totta kai, mutta semmoinen tietynlainen tavallaan niin kuin kovemmin ja viisaammin ja taas vähän kovemmin. Et se on se rytmitys siinä. Kiitos Jukka. Kiitos. Kolmas erä Hakametsässä on valmis alkamaan. Kevään 2013 kolmas finaaliottelu. Otteluvoitot ennen iltaa 1-1. Ässät johtaa vieraskentällä 2-1. Jukka Peltola, Tapparan maalintekijä avauserässä. Veli-Matti Savinainen tasoitti ylivoimalla avauserässä ja toisen erän ainoan. Uransa ensimmäisen pudotuspelimaalin iski Aki Juusela 37 minuutin kohdalla läpiajoista komeasti rystyltä kiekko pömpeliin. Ja näistä lähdetään kolmanteen erään. Juha Metsolalla 10 torjuntaa toisessa erässä, vastapäätä Antti Ranta 6 torjuntaa, yhteensä Metsolalla 18 koppia, Rannalla 16 tähän iltaan. Mika Niemi on ahtaalla omalla alueella, Jarno Koskiranta ei kunnolla kiekkoon pääse. Se tulee keskialueelle, jossa on Joel Armia vastassaan Teemu Aalto. Kiekko pomppii edelleen Niemi. Tämän syötön koppaa hanskaansa Tuukka Mäntylä. Ja näin Mäntylän avaus laitaa pitkin, Nieminen ei osu kiekkoon ja tästä vihelletään pitkä. 40 sekuntia ehtii kulua. Ville Nieminen on tehnyt jokaisessa finaalisarjassaan uralla jossain ottelussa maalin. Stanley Cup-finaalit 2001, Colorado New Jersey Devils.
Kuudennessa ottelussa Nieminen iski maalin ja 2004 Calgary Tampa Bay Lightning-sarjassa sarjan toisessa ottelussa myöskin maali. Ja tämän finaalisarjan avausmaali oli Ville Niemisen käsialaa. Aalto ottaa kiekon aloituksesta. Nieminen keskialueella pomppiva kiekko tulee S-puolustukseen. Nieminen kääntö keskelle tyhjään tilaan. Tapio Sammalkangas jatkaa keskialueelle. Markus Kankaanperä on vastassa. Dale Clark nosto keskialueelle. Malinen ei kunnolla kiekkoon pääse. Aki Uusikartano. Jälleen kiekko tulee Tappara puolustukseen. Dale Clark, Markus Kankaanperä. Kankaanperä pelaa neljättä kertaa urallaan SM-liigan finaaleissa. Kaksi hopeaa Jokereista. Yksi Suomen mestaruus Helsingin IFK:sta. Kankaanperän saldo. Rännin kautta kiekkoon. Dale Clark lukee tilanteen. S ottaa kuitenkin kiekon. Eero Elo. Elo puolustukseen. Sammalkangas. Sammalkangas nostaa keskialueelle. Katkeaa. Severi Sillanpää jatkaa päätyyn. Hyvin tulee Daniel Brodin tilanteeseen vauhdilla. Sitten kiekko Jukka Peltolalle. Peltola jatkaa keskialueelle, jossa on Mikko Malkamäki vastassa. Metsola pysäyttää maali takaa. Kiekko pyörii edelleen siellä. Daniel Brodin taistelee sen itselleen. Yrittää pienen kulman laukausta. Metsola torjuu. Kiekko pysyy Sillä hyvin. Pelataan siihen maalin kulmalle. Ja loppujen lopuksi Dragan Umisevic vastaa Sillanpää. Sitten nopea kääntö vielä Brodinia haetaan. Viivalta lähtee Tommi Taimi laukomaan. Lepattava kiekko ohi maalin. Sillanpää siirtää maalin taustalle. Ja Sillä on vahva paine Tapparan alueella. Siihen keskelle pelataan. Juusela hakee jo sitten uransa toista pudotuspelimaalia, mutta tällä kertaa kuti pysähtyy Tappara puolustukseen. Dale Clark. Tuomas Pilman hyvä karvaus jälleen Juuselalle paikkaa ja siitä laukaus Metsola kestää. Nyt on hyvällä syönnillä kyllä Aki Juusela. Pari metriä tuli pituutta varteen lisää, kun tuli avausmaali. Kyllä, hyvä laukaus siitä, mutta Peltola, täytyy sanoa, että Peltolalta hieno blokki siihen ja tässä me varmaan nähdään se. Ei tästä tule jälkimmäinen tilanne, mutta toikin tuossa lähti Dale Clarkki, niin hänellä on kiekko. Pilmani lähtee karvaamaan, niin hiukan tulee säikky ja pelko vetää suoraksi, sitten menettää kiekon siihen Pilmanille, mistä saa loppujen lopuksi Juusilla paikan. Että Pilmanilta oikea-aikainen reagointi tilanteeseen, luki hyvin peli. Kyllä, nimenomaan. Äsille aloitusvoitto, Niko Aaltonen siirtää maalin taustalle, Tappara puolustus paikalla ensimmäisenä. Kiekko jää edelleen kuitenkin Tappara alueelle. Sitten Jukka Peltola. Peltola saa pomppuja kautta kiekon ja pystyy hieman helpottamaan Tapparan tilannetta. Sean Heska. Peltola ohjaa Heskan laitaan. Aalto ottaa kiekon, levittää Tuukka Mäntylälle. 3 minuuttia, 3 erää pelattu. Nyt on Dragan Umisevicillä tilaa. Ruotsalainen tulee virittää hyvän laukauksen, mutta kilpikäden torjunta rannalta. Jälleen matala hyvä kuti. Se on erinomainen kuti, että se vaikka näyttää, että se ei kaukana ollut maalista loppuun. Se torjunta ei ollut ihan hallittu. Että se oli paha veto. Sean Heska nauhoittaa maali taustalle. Ässät lähtee viiveellä omasta päästä. Tappara miehittää tuon keskialueen. Heskan syöttölaidan kautta se tulee. Se tulee Niemelle. Niemi hakee Savinaista. Saa oman laukauksen vielä jälkitilanteesta. Savinainen hassuttaa Mäntylän ulos tilanteesta. Vie kiekon maalin taustalle. Ja nyt tulee Ässien ykköseltä sitten hyvä paine. Savinainen menee viivaan. Virittää laukauksen. Se menee reilusti yli maalin. Sammalkangas. Joel Armia. Mika Niemi samassa kulmassa, Armia ei saa syöttöä perille, nyt lähtee Tappara. Jan Mikael Järvinen tulee laidaltaan, haastaa Sammalkangas puolustuksessa. Edelleen kiekko Järvisellä ja Järvinen suojailee laidassa, yrittää pelata viivaa. Sitten lähtee Ässien vastaisku 2-2 vastaan, Joel Armia. Savinainen mukana, Armia tulee veivaa, mutta ei onnistu. Ei onnistu huiputtamaan Tappara pelureita venäläinen vastaiskuun. Venäläinen tulee keskeltä, mutta 4 miestä on vastassa liikaa. Kiekko Malkamäelle. Malkamäki levittää. Ja keskialueella on nyt Ässillä tilaa. Sieltä tullaan sinisen yli. Uusikartanon tulinen laukaus, mutta sihti. Se ei ole kohdillaan. Malkamäki. Jälleen on tyhjää tilaa Ässillä ja koko ajan avautuu vetopaikkoja. Tällä kertaa Tappara puolustus edessä, mutta lisää. Malkamäki nyt ei pääse tilanteeseen. Ville Nieminen nopeasti reagoi tilanteeseen. Tulee pieni jättö siihen. Koskiranta Erkin Jutti hieman tulee väärälle puolelle syöttö. Sitten kiekko edelleen tuossa Ässien puolustuksen keskellä. Sen ottaa Koskiranta keskialueelle ja siitä Ässät vasta iskuun. Mutta hyvin lukee tilanteen. Tappara puolustajista Tuukka Mäntylä. Mutanen taklaa loppuun asti. Mäntylä luopuu ajoissa kiekosta Erkin Juntti. Rovaniemen kiekon kasvatti eteenpäin. Koskiranta vastaa Sean Heska.
Heska kiilaa kiekon ja miehen väliin. Nieminen karvaa, mutta ei ehdi tähän peliin. Sen jälkeen Mutasen syöttö keskialueelta ja sieltä tulee seuraava rangaistus ja se tulee Tapparalle, joten tämä Jukka Rautakorven toive ei nyt toteudu, että jäähyboksista pitää pysyä poissa. Nimittäin S pääsee ylivoimalle, kun Dale Clark nappaa kakkosen. Joo, siinä pitäisi niin sanotusti puolustaa jalalla, että pysy siinä Brudinin luistelussa mukana, mutta se ei ole helppo. Hän jää jälkeen ja lyö tuolta sivusta niin kuin mailan pois käsistä, että ei tosiaan vaihtoehto tuomari seisoo 30 sentin päässä. Brudin hyvällä luistelulla laidan kautta löi Clarkin siinä tilanteessa. 34-vuotias kanadalaispuolustaja pelannut urallaan 3 NHL-otteluakin St. Louis Bluesin paidassa kaudella 2000-2001. Hän ottaa aloituksesta kiekon. Sean Heska maalin kulmalle, Mika Niemi. 2 syöttöpistettä tänään tilillä, Heska viivalla takaisin Niemelle. Sitten keskelle, jossa on Jyri Marttinen, hän hieman epäonnistuu, mutta kiekon ottaa Armia, levittää toiselle puolelle, Marttinen, Savinainen tuossa maalin edustalla, Heskan kautta viivaan, vielä Niemelle levitys, Niemi vaihtaa puolta, hakee sieltä Joel Armiaa, mutta Koskiranta pääsee väliin, nyt tulee Tappara kahdella yhtä vastaan alivoimalaan, Tierkin Jutti painaa ja sieltä tulee Ässille rannaistus. Hyvä vastaisku, hyvä peliluku Tapparalta, koukkaaminen ja puntit jäällä tasan. Kyllä, nyt ne haki sitä, Niemi haki Armiaa ja se on todennäköisesti skautattu pois ja pääsi katkaisemaan tässä näin, Koskiranta katkaisi loistavasti sen poikittaisyötön ja sitten jalat liikkuu iloisesti Koskiranalla, ei tossa kyllä väsymyksistä tietoakaan, että tulkki kulkee ja loppuasti pelaaminen ja ei sille jäänyt muuta vaihtoehtoa kuin kakkonen. Nähdään 4-4 peliä sitten, sitä tässä täytyy paljon nähdäkään. Minuutti 26 on Dale Clarkin kakkosta jäljellä, joten se avaa sitten Tapparalle vähän ylivoimaa mahdollisesti. Reilu 14 minuuttia, 3 erää pelaamatta. Niklas Lusenius on valmiina aloitukseen tuolta S-puolustusalueelta. Häntä vastassa Severi Sillanpää, joka aloituksen nappaa Sille. Uusi talo pudottaa alakertaan ja S lähtee rauhallisesti oman päädyn kautta. 4-4 vastaan mennään siis laatikossa tällä hetkellä. Uusi talo. Puolen vaihto. Tapio Sammalkangas. Sammalkangas veti liigauransa ensimmäiset piirrot jäähän tässä hallissa Ilves-paidassa. Ja kuten alkuhaastattelussa kuultiin, niin sukulaissuhteita laatikosta löytyy nimittäin serkuksia Tapio Sammalkangas ja Markus Kankaan perä. Mielenkiintoiset sukujuhlat sitten kesällä tulossa. Parta kasvaa ainakin siinä sukusmiehille. Porissahan on buumi nyt tässä viime päivinä ollut, että Jukka Tukkia on siellä leikattu. Heitä on ilmeisesti täälläkin hallissa, mutta en ole bongannut. En tiedä, onko sitten tamperelaisfanien vastaveto, kun tuosta Karri Kiven playoff-parrasta on puhuttu, niin Karri Parrat. Olisiko tämä sitten valttia lauantaina Porissa tamperelaisfanien suunnasta? Mukavaa nokittelua myöskin molempien joukkueiden fanileirissä. Kiekko huumaa parhaimmillaan Daniel Brodin. Ruotsalainen vetää, hyvä matala laukaus, Metsola potkii patjalla eteensä, Tappara lähtee vastaiskuun. Nieminen tulee alueelle sisään, Niklas Lusenius on mukana, Nieminen ajautuu pieneen tilaan, Brudin tulee eteen, Sammalkangas on myöskin paikalla. Ja kiekko tulee Pekka Sanavolle keskialueelle. Tuukka Mäntylä hakee vauhdin omalta alueelta ja parikymmentä sekuntia Dale Clarkin kakkosta jäljellä, sen jälkeen Tapparalla 5 kenttäpelaajaa. Ässät jatkaa sitten alivoimaisena. Mäntylä. Uusi kartano karvaa. Aalto siirtää keskialueelle sivuun ja Tappara tulee verkkaisesti. Aalto hakee katsella viivaan, hieman osuu eteen syöttö ja Mäntylä joutuu hakemaan vauhdin. Samaa tulee myöskin Niko Aaltonen päälle vahvasti. Karvaa myöskin kiekkoa pois, näin tulee Dale Clark laatikkoon, joten Tappara 5 ja 30 sekuntia on sitten ylivoimaa tamperelaisilla. Jarno Koskiranta. Koskiranta tulee vauhdilla alueelle, tulee päätyyn asti, Sean Heska vastassa. Koskiranta kaatuu tilanteessa, Jan-Mikael Järvinen tarjoaa apua kaverille, ottaa kiekon, pelaa sen Erkin Juntille. Erkin Juntti rauhoittaa ja nyt lähtee Tappara ylivoima, 10 sekuntia, Tuukka Mäntylä. Aalto olisi viivalla, puolen vaihto ja siitä Erkin Juntti yrittää pesäpallotyyliin vetää. Olisiko tuollainen varsinäpy kyseessä, mutta ei lähde tällä kertaa kutipiipusta ja näin tulee myöskin sitten S täysilukuiseksi ja 12 minuuttia 3 erää pelaamatta. Numero Tässille 2-1 vierasjohto. Sammalkangas. Mika Niemi. Niemi nostaa keskialueelle, mutta Tappara katkoo tuossa siniviivalla ja saa pysäytettyä hyökkäysalueelle jälleen pelin. Järvinen, Peltola.
Peltola, kiekko tulee viivaan, Dale Clark. Pääseekö laukomaan, Savinainen peittää hienosti. Clark pitää kiekon edelleen, nyt olisi toisella puolella viivassa tilaa, sinne syöttö tulee, Clark saa takaisin. Ässät on tiiviisti puolustuksessa ja loppujen lopuksi ennen Draganumisevicia. Kiekko siivotaan oman maalin edustalla, Ville Uusitalo hoitaa tonttinsa mallikkaasti. Nyt lähtee ässät. Koko tilanne Niemeltä, yksi vähän huolimaton purku. Sen jälkeen semmoinen 40 sekunnin pyöritys, missä on vielä maalipaikka omia. Kuin tärkeitä ne pienet asiat, että saat sen kiekon pois. Ihan pienestä virheestä lähti toi Tappara pyöritys. Antti Raanta on päästänyt tämän kevään finaalisarjassa vasta 4 maalia, kun kolmatta ottelua mennään. On varmasti mielenkiintoinen kortti myöskin päävalmentaja Jukka Jalosen konseptissa, kun ruvetaan miettimään, ketkä pelaavat sitten MM-kisoissa tuossa aivan hetken kuluttua. Totta kai, ja kuumat pelaajat on aina tärkeää saada sinne, ja tässä on ainakin osoitus siitä. Petri Vehanen lukkomaalivahti kieltäytyy, sitten tulee seuraava rangaistus. Se tulee Tapparalle tästä kaksin kamppailusta. Niklas Lusenius ja Tuomas Pilman siellä taitaa vetää käsikynkkää ja se tietää Tapparalle sitten alivoimaa. Brudin jatkaa ja näin rangaistus laitetaan täytäntöön. Kaksin kamppailu ja näin siitä lähtee sitten Lusenius penkille. Näytti ainakin nopeasti katsottuna hyvin turhalta jäähyltä, että tässä menee Pilman, niin katsotaan nyt Pilman ja Lusenius. Ihan normaali kaksi kamppailu, ei olla lähelläkään maalintekotilannetta. No jaa, vetikö sitten tuossa Lusenius paidasta tuolta olkapäästä nurin, tai täytyy sanoa, että mä en sitä huomannut. Näistä kuvista S-liigan mainoskatko ja sitten S-ylivoimaan. Koko SM-liigakausi yksin oikeudella, nelonen paketissa ja ruudussa. Lue lisää osoitteessa nelonenpro.fi kautta SM-liiga 2013. Kuten kuultiin, SM-liiga-televisiointi siis ensi kaudesta alkaen kokonaisuudessaan nelonen medialla ja lähetykset nähdään syksystä alkaen netti-tv-ruudussa ja nelonen paketissa. Tuo nelonen paketti uudistuu ja sen myötä myös nelonen median urheilukanavan tarjota ja SM-liiga voi tilata ja katsoa ensi kaudesta siis myös ruudussa ja sekin tulee syksyllä kokemaan uudistuksen. Katsokaa lisää netistä nelonenpro.fi kautta SM-liiga 2013, sieltä infoa tarkemmin vielä. Nyt tässä tylivoimalla Lusenioksen jäähysyy kiinni pitäminen. Ja tässä on jälleen Ässien sauma. Yksi ylivoimamaali tänään. Porilaisilta on nähty, se tasoitti ottelun. Avauserä viimeisellä minuutilla yhteen yhteen. Veli-Matti Savinainen maalitekijä. Ja ensimmäinen yritys menee seinille. Se lähtee Kankaanperän mailasta yli ja aloitus jää tuonne Tappara-alueelle. 10 minuuttia, 10 sekuntia. Kolmatta erää pelaamatta. Nopeasti Kari Kivi vaihtui tämän takas taas tuon Savinaisen kentän tuon ylivoimaan, että ei kerennyt tosiaan vanhenemaan 23 sekuntia tuon aloitus tuonne, niin heti. Mika Niemi aloituksessa, Koskiranta voittaa tämän Tapparalle ja purkukiekko tulee keskialueen puolelle, vaikka Sean Häskaan viivalla. Mika Niemi kiekkoon. Joel Armia. Tappara tukkii keskialueen hyvin ja ST ei pääse käynnistämään ylivoimaansa, kiekko Antti Raanalle asti. Ja näin lähtee Sean Heska hakemaan vauhtia. Savinainen nyt tulee vauhdilla keskialuetta kohti. Savinainen vetää pikku kärkiveivin siinä, mutta Clark ei päästä miestä ohi ja Metsola pitää kiekon hanskansa alla. Minuutti 4 sekuntia Niklas Luseniuksen rangaistusta jäljellä. Meni vähän yksin yrittämisessä. Ensin yritti Armia yksin ja sitten yritti Savinainen yksin, mutta on tuo kova sotunen tuo Savinainen silti, että sinne se menee ja ottaa noin Mäntyläkin aika parru, niin kovin taklauksiin vastaan tota. Tosi voinut vähän ottaa saada, jos olisi saanut jollain tavalla laukauksen aikaiseksi tai sitten pyörähdettyä ja saanut tota, niin yhteispelillä yksi enemmän on. Tulosveto kerroin. Tämän hetken tuloksella palauttaisi rahat 19,82 kertaisena. Ja jännitettävää riittää. Tiedän, että tuolla on meidän studiopuolellakin laput vetämässä, kun Heska pommittaa. Metsola torjuu. Kiekko päädyn kautta. Sen ottaa Mika Niemi. Niemi revittää toiselle puolelle. Heska on pitämässä paineen edelleen alueella.
päätypainissa Kankaan perä vastaan. Niemi kiekon ottaa Tappara ja varma purkukiekko pois alueelta. 40 sekuntia Mulusaniuksen rangaistusta jäljellä. Tuossa oli paras tilanne, tuli tuossa, kun Armia vaihdettiin Savinainen olotuksessa pois ja Armia voitti 100-0 niin kuin periaatteessa syötönomaisesti tuonne Heskalle ja Heska pääsi laukomaan. Kiekko jälleen päätyy, laitapainiksi menee, Joel Armia paikalla ensimmäisenä, Savinainen kaatuu tilanteessa ja Tappara iskee alivoimalla keskialuetta kohti. Mäntylä jakaa laitaan, Tappara hakee jopa vetopaikkaa alivoimalla, ei kuitenkaan pääse laukomaan, Armia tulee, vetää pitkää vaihtoa tässä ylivoimalla. Peltola ahdistaa, Uusitalo on viivalla. Uusitalo levittää hienosti toiselle puolelle, se avaa tilaa, siitä lähtee napakkarannen laukaus, sama Kangas vetää, mutta tämä kevään pudotuspeli ja toinen maali jää tekemättä. Armia, hyvä maltti, ei pääse laukomaan ja näin tulee Roselius laatikkoon, paine jatkuu. Uusitalo vetää ranteella, vetää ohi maalista ja Tappara lähtee sitten jälleen viidelle ja sieltä tulee sitten Ässille puolestaan tästä tilanteesta 2 minuutin rangaistus. Lusenius on nyt pelaaja, jota rikotaan ja Daniel Brudin lähtee jäähypenkille. Joo, Brudin oli niin kova vauhti tossa, että ei olisi tarvinnut koukata ollenkaan. Sehän olisi vaan luistellut ja ottanut se kiekko. No nosti mailaa kyllä, että kyllä toi on nyt... Nyt täytyy sanoa, että se Luseniuksen jäähy ja tämä Brudinin jäähy, niin on nyt sitten päittäin kuitettu, että ei kummastakaan välttämättä olisi tarvinnut viheltää jäähy. Tämä on mun mielipiteeni. Saat sen toki kertoa, sitä vartenhan sinä täällä kopissa olet. Kari Kivi. Nyt on aikamoiset säästöt 8.22 pelikellossa ja 1.2 peli, niin ylivoima. Nyt on paikka, nyt katsotaan mistä löytyy kyllä sankari sieltä Tapparasta. Aloitusvoitto tulee, mutta aloitus myös uusitaan, joten se siitä Rudinir jäähysyy. Siis koukkaaminen ajassa 51.38 Koskiranta. Vaihdetaan Tapparaa jo aloittajista sivuun. Jan Mikael Järvinen tulee tilalle Severi Sillanpäätä vastaan. Tasainen aloitus. Kiekko viivaan. Mäntylän laukaus epäonnistuu. Järvinen kulmassa. Sammalkangas ajaa miehen sinne laitaan. Kiekko tulee ränniin. Ja Mäntylä ehtii tilanteeseen ensimmäisenä. Koskiranta hänen lavastaan. Kiekko pomppaa yli. Koskiranta saa uuden mahdollisuuden ja pääsee nyt rauhoittamaan. Tappara ylivoima lähtee käyntiin. Koskiranta siirtää Järviselle, Järvinen Erkinjuntille. Erkinjuntti katselee, Järvinen ajaa tuohon maalille ja Koskiranta tuttuu tyyliin tuossa neljän keskellä hakee paikkaa. Aalto haetaan tuolta suoraan syötöstä laukauksia. Aalto on mailla pystys valmiina. Sieltä. Sinne se tulee aivan kuten Grönman sanoo ja Aalto tällä hänellä on todella kova laukaus, mutta tämä kypsyttää Antti Raanta. Hyvä veto, mutta erinomainen torjunta. Tuolta kumminkin kova vastaliikkeeseen, mihin päin maalivahti liikkuu. Sama kulmaa, vielä ylösveto. Niin katsotaan vielä, ne puhuu läpi päähän. Niin, siitä vastaliikkeestä takanolta. Nyt tuli nyt keskelle, myös vähän enemmän nurkkaa. Niin, joka tapauksessa ihan hyvin Raanta mukana. Kertaalleen urallaan. Aalto on voittanut pakkien pistepörssin Tappara paidassa kaudella 2007-08 40 pistettä. Ja hän oli siis puolustajien pistepörssin voittaja tuolloin. Hyvin viivaan Tuukka Mäntylälle. Mäntylä levittää Aalto laukoon! Maali! Sieltä se pamahtaa! Ei ehkä lähde tällä kertaa sellainen hevosen potku, mutta taitaa jostain kimpoilla. Yhtä kaikki numerot tasan 2-2 ja jännitys Hakametsässä, se kuin tiivistyy ja sehän kelpaa tähän kiekkoiltaan. 5. maali pudotuspeleissä, 10 paunaa kasassa ja numerot 2-2. Kyllä, se on nopeasti 3 syöttöä, Tuukka Mäntylä nopea siirto ja tästä tällä Aalto on uran tehnyt ylivoimamaaleilla, lämäreillä. Ei mun mielestä ole tässäkään finansiarissa kauhean hyvä ollut muuten, mutta sitten kun tämä paikka tulee, niin voiko tärkeämpää olla, se piiska lähtee ja se kiekko on verkossa, se on 2-2, eli siinä on sankari, ei tarvitse muuta tehdä kuin näitä maaleja tekee. Siellä onko joku ohjaus siellä, meneekö jonkun kautta maaliin vielä, mutta tai tapuuko tässä S-pakista. Näin sen ainakin itse näin, että jostain se vähän muutti suuntaa. Tuukka Mäntylä, Draganomi Seevits saavat syöttöpisteet 2-2 tasoitukseen. Ja Daniel Brudinin rangaistus kostautuu, se on Tapparalle tämän finaalisarjan ensimmäinen ylivoimamaali. Voiko olla enää kutkuttavampaa? Tässä on hei, hieno seurata tätä peliä. Metsola pysäyttää maalin taustalta. Teemu Aalto on Tapparan tehokkain pistemies tämä kevään pudotuspeleissä. 5+5, 10 tehopistettä kasassa.
erinomainen ylivoiman pelaaja. Se on ylivoimalla kuitenkin Aallolle vasta toinen maali tämän kevään pudotuspeleissä. Siinä mielessä hieman yllättävää, viiden maalin saldosta vain kaksi ylivoimalla. Kun Nieminen on maalin takana ja nyt katsotaan, nyt punnitaan, mistä löytyy sitten seuraava mies, jolla virtaa suonissa Tartsanin veri, Daniel Brodin. Mutanen kääntö maalille, tämän syötä peittää Dale Clark. Ja näin sitten lähtee Jarno Koskiranta. Antti Erkinjuntti jatkaa kiekon alueelle, Uusitalo paikalainen Koskiranta, Sean Heska jatkaa. Nieminen ei vie taklaustaan loppuun asti, nyt tulee Mäntylältä virhe, kiekko pomppaa lavasta. Siitä tulee saman tien vastaisku, mutta laukaus hieman epäonnistuu. Edelleen maalin eduspainissa. Kova vääntö ja Tappara saa kiekon keskialueelle. Sitten tulee puolestaan vastaiskuun Palola. Hän ei pääse kuitenkaan S-puolustuksen ohi. Ja näin puolen vaihdolla mennään. 6 minuuttia kellossa, kolmatta erää aikaa. Ja korkeamailla vihelletään pois. Huomattavaa oli, että intensiteetti nousi heti maalin jälkeen. On ihan eri vauhti nyt taas. Tästä SM-liigan mainoskatko ja sitten kiikeä tunnelmaa takaisin. MotoGP-kausi. Suorana. Nelonen Prolta. Kuusi minuuttia, 4 sekuntia varsinaista peliaikaa kolmannesta finaalista jäljellä. Numerot kutkuttavan jännittävästi 2-2. 52-34 ylivoimalla Teemu Aalto. 2-2. Tuukka Mäntylä, Dragan Umisevic syöttäjinä. Umisevicillä tänään 2 syöttöpistettä ja ruotsalaisen tehot näissä pudotuspeleissä 0+8. Kerroin 11,57 tulosvedossa ja jos en aivan väärin muista, niin sehän taisi olla Osku Grönmanin veikkaus tuossa alkustudiossa, kun Aalto kiertää Hakametsän hallia. Enkä nyt puhu Teemu Aallosta, vaan yleisö siellä virittelee perjantai-illan tunnelmaa hyvällä fiiliksellä. Olli Palola. Palola kääntää Jarkko Maliselle. Malinen tulee, kääntää keskelle. Palola lyö kiekosta ohi. Ilmasta, ilmatilan herruudesta taistelee puolestaan Malinen ja Savinainen. Malinen tuo tilanteen voittaa, sitten Savinainen kääntää S-hyökkäyksen. Pomppiva kiekko toiselle puolelle, Armia. Keskialueella Palola kiekkoon. Palolan kiekko pomppii puolestaan, syöttö pomppii yli laidan. Nyt maalin jälkeen niin tämä Tappara on nyt ollut niskan päällä. Nyt tavallaan niin S seisoo ja Tappara sai maalista virtaa ja uuden vaihteen. Ja nyt on selvästi pelipainopiste tuolla ja Sien päädyssä. Ja Tappara pelaajat on 2 kamppailussa, luistelee irtokiekoissa vähän nopeampi. Lauantaina kello 22 myöskin huippukiekkoa tarjolla. Tuon 4. finaaliottelun lisäksi siis NHL:ssä tarjolla täyttä taistelua ja tohinaa, kun S painaa paikan ja onpa tilanne Eero Elolla. Puolimaalia tyhjänä ja mies pistää, tussauttaa kiekon Juha Metsolan patjaan. Nyt tulee Tappara vastaiskuun, ohjaus maalin edustalta menee ohi. Dale Clark laukoo, sieltä kiekko pomppii ja Peltola lyö ohi, nyt on molemmissa päissä paikkoja niin, että hammaslääkärikin olisi kateellinen. Tyhjää maalia tarjolla. Nyt ei pompi kummallekaan. Kaksi aivan loistavaa paikkaa. Jukka Peltolalla ja Eero Elolla täydet avaimet kädessä, mutta nyt ei sovi lukkoon. Joo, Elolla oli ensimmäinen, ettei tarvinnut muuta kuin nostaa. Tässä nähdään Elon paikka nyt. Uskartano heittää sieltä poukkiin Luistinen kautta Lähtemäki hyvin maalillessa. Tässä ei tarvitsisi kuin nostaa. Sitten ei osuma kunnon kiekko. Tulee sellainen kantaveto, jää sinne rystipuolen kannalle ja sitten Jukka Peltola puolestaan paikassa. Peltola on vielä parempi paikka, josta Umisevic taas siellä hyvin kiekossa. Clarkin hyvä laukaus Clarkilta ja ei olisi aina siihen kerennyt enää. Hyvä laukaus Clarkilta, nyt painava hyvä veto, mitä ei pystynyt raata hallitsemaan. Jännää. Vajaa 5 minuuttia. Selostamossakin on ihan suhteellisen lämmin tällä hetkellä, kun 2 isoa miestä istuu tässä pienessä kopissa vierekkäin.
perjantai-illan tunnelmassa. Jean Heska puolustaa, Järvinen tuo kiekon päätyy, sitten Jussi Makkonen samaa soffaa työtää lusikkaansa. Ottaa kiekon vielä tuosta taistelusta, pelaa viivan kautta. Nopeasti kankaa perään, painaa päätyyn. Tappara raastaa, mutta ei saa kiekkoa. S pistää sen keskialueelle, Dale Clark on vastassa. Niko Aaltonen tulee sieltä, mutta ei pääse Clarkin ohi. Venäläinen ei osu kiekkoon ja tästä tulee pitkä. Reilu 4 minuuttia. No, nyt on se turbovaihe painettu päälle ja tässä mennään 4 minuuttia vielä. Nyt on yksittäiset kaksinkamppailut korostuu vielä enemmän kuin pelissä yleensäkään. Täällä tulee erilaisia tilanteita, tulee irtokiekkoja, tulee laitojen lähelle, tulee roikkukiekkoja. Millain niihin isketään kiinni ja sitten se tulee varmasti molempien maali eteenkin tässä 4 minuuttia kerran, niin itse siellä päästään lyömään. MotoGP viikonloppu myöskin, muistakaa tämän sunnuntaina itse kilpailu. Matti Kiiveri, Pepe Jürgensen, Nelonen Pro. MotoGP selostamossa äänessä ja myöskin tuo Moto2 ja Moto3 luokat, joissa suomalaisittain mielenkiintoa löytyy myöskin koko viikonlopun. Vauhdikasta moottoriurheilua luvassa. Ässät lähtee omalta alueelta. Uusitalo. Mäntylä katkaisee syötön. Nieminen on siinä laitaväännössä vahvin. Tappara ottaa kiekon nopeasti. Pelataan pystyyn. Ranta puuttuu peliin. Koskiranta viivaan, Nieminen virittää laukauksen ja Ranta, hieno torjunta, ei ole maskia, Ranta poimii kyllä nämä varmasti. Joo, Bergi otti sinne hyvin hiipi maali eteen, että se Ville Betoni ihan hyvä laukaus, sieltä olisi voinut päästä Bergi otti ohjaamaan. Ja Tappara on tässä nyt, jos täytyy niin tämä peli jännästi aaltoilee, nyt näyttää vähän samalliset kuin eka erä, että jos Tappara pelasi hyvin. Että tässä ehkä siinä 2-1-kohdassa vähän, niin vähän otti kaasua jalalta. Jalkaa kaasulta pois ja sitten tulee 2-2, jos on vaikea nostaa siihen, kun toinen saa sen tunnetilan päälle vielä. Tasainen aloitus, Armia ottaa kiekon, se tulee keskialueelle, Erkin Juntti, sitten Koskiranta ja tilanne on paitsio. Jarno Koskiranta ensimmäisen kerran urallaan 40 tehopisteen rajapyykille runkosarjassa. 22 maalia, 40 pistettä ja se on siis Koskirannan paras noteeraus. Jukka Rautakorpin uran 100. ottelu päävalmentajana pudotuspeleissä. Vain yksi mies on SM-liigassa ollut useammin vielä päävalmentajana pudotuspeleissä. Hän on Hannu Aravirta, 127 ottelua Aralla pudotuspeleissä päävalmentajana. Rautakorpi tuo tilaston 2. Erkin Jutti tulee, kääntää keskelle, hyvin on Koskiranta pidetty maalin edustalla, ei ole asiaa. Savinainen vastaa Koskiranta päädyssä, Savinainen suojaa hienosti ja ottaa kiekon haltuunsa. Lähtee rakentamaan tässä hyökkäystä Mika Niemi. Niemi painaa päätyyn asti, hakee sellaista pomppukiekkoa maalille. Tappara puolustus on hyvin tilanteessa. Ja näin tulee sitten puolestaan laidalta Jarkko Malinen. Miko Malkamäki vastassa, Malinen kääntää maalille, sinne menee Nieminen ja kiekko tulee Ässille. Juha Leimu vastaan Sami Lähteenmäki. Lähteenmäki Leimu kulmapainiksi menee. Tapparalta myöskin Sarava iskee kulmaa. Lusenius kyttää kiekkoa, se pomppii. Nyt on Elon paikka. Pääseekö laukomaan? Ei pääse. On jääpinnassa ja tuomarit pitävät pillin pois suusta. Malinen. Näin tulee Niklas Lusenius. Lusenius kaatuu omia aikojaan. Malkamäki ei saa kunnolla kiekkoa. Sitten S ottaa tilanteen haltuunsa. Purkaa Tapparalla vaihto kesken. Keskialueelle Teemu Aalto, 2-2 tasoitusmaalin tekijä. Lusenius. Elo tulee hyvään takakarvaukseen, nostelee mailaa kiekko Aallolle. Vajaa 2 minuuttia kolmatta erää pelaamatta. Aalto levittää Tuukka Mäntylälle. Juusela tekee töitä hartiavoimin keskialueella. Jalka kikkaa, jalkasyöttöä hakee Draganumisevic. Jukka Peltola. Peltola, hyvä levitys viivaan, Mäntylä ei lähde vielä laukomaan, vaan pelaa syvän kautta, Umisevic laukoo ja kupoliin tärähtää. Antti Raana kupoliin tämä Umisevicin hyvä laukaus ja Raanta käyttää päätään, torjuu kiekon. Ja sen jälkeen ässät purkaa. Tässä vielä Umisevicin ratkaisu, hakee pudotuspelien ensimmäistä maaliaan, hyvin lähtee, mutta katsokaa miten on. Antti Raanta tuossa etukulmalla peittämässä, perostyylin asennossa peittää paljon, ei ole etukulmassa tilaa ja siihen kopsahtaa myöskin Umisevicin laukaus.
aloitusvoitto Mäntylä viivalla, levittää toiseen puoleen, Aalto tällä liikaa miestä edessä. Koskiranta taistelee kiekon Tapparalle, Erkin Jutti maalin taustalla, Uusitalo vastassa, Erkin Jutti hakee paikkaa itselleen ja hienosti on Koskiranta pidetty. Ja sitten tuomarin pilli soittaa. Se on S-puolustajista. Onko Miko Malkamäki on se, joka siitä ottaa 2-minuuttisen vai kuka on tuo peluri? Vai onko se Niko Aaltonen, joka siinä on kaksinkamppailussa Koskirannan kanssa? Tässä hyvä teko, hyvä työ Antti Erkinjuntilta, uhrautuvaa pelaamista ja tästä tilanteesta tuo rangaistus tulee Niko Aaltoselle 2 minuuttia. Minuutti 13, kolmatta erää jäljellä. Tomo Laaksonen on puhunut, näytöt on annettu. Aaltonen boksiin ja nyt on Tapparan sauma. 2-2 tasoitus, syntyy ajassa 52-34. Teemu Aalto maalin tekijänä. Erkin Jutti saa aloituksesta kiekon ja kohta viimeinen minuutti käyntiin. Nyt on Tappara paikka sauma ratkoa tämä ottelu varsinaisella peliajalla. Erkin Jutti rauhallisesti katsoo. Tuukka Mäntylä on viivalla valmiina. Myöskin Aalto virittelee jo laukaustaan. Siitä se lähtee, epäonnistuu, mutta tulee vaarallisesti kohti takakulmaa. Silti menee ohi ja ässät purkaa. Viimeinen minuutti käynnissä, 40 sekuntia aikaa. Jos mennään jatkoeriin, niin Tappara aloittaa tuon ensimmäisen jatkoerän ylivoimalla. Aaltosen rangaistusta jää sinne, mutta vielä on saumaa, tästä tulee paitsio. Kiihkeä, hieno, jännittävä kiekkoilta, nelonen Prolla, kolmas finaaliottelu. On tarjonnut kaikkea, mitä finaaliottelu pitää tarjota. Tunnetta, ryminää, maaleja, taistelua ja tasaista vääntämistä. Sarja, finaalisarja tasan 1-1 voitot. Kumpi lähtee lauantaiksi Poriin? Sarjassa johtoasemasta se selviää tässä tämän perjantai-ehtoon aikana. Ja niin pitkään pelataan jatkoeriä, kunnes voittaja on selvillä. Se on pelihenki. Parikymmentä sekuntia. Ville Nieminen. Nieminen ajaa. Reilu 350 NHL-ottelua vyöllään. Ajaa alueelle sisään. Numisevic viivaa. Mäntylä levittää. Aalto lähettää kiekon kohti maalia. Sen blokkaa kuitenkin Ville Uusitalo ja pistää purkukiekon keskialueelle. Viimeinen 10 sekuntia. Nyt Tappara tulee vielä kerran nopeasti. Umisevic, pikku lätty ja siinä on ratkaisu! Sekunti aikaa kellossa! Ja Niklas Luselius kuuntelee! Kuuntelee, että kuuluuko sitä ääntä? Voi herranen aika, mikä ratkaisu! Jukka Peltola iski 5 sekuntia ennen loppua ensimmäisessä finaalissa Hakametsässä! Ja tämän parempaa on viidettä urheilu ja jääkiekon SM-liiga ei enää voi tarjota. Niklas Luselius, tämän finaalisarjan toinen maali. Hän on käsi korvalla kuin Hulk Hogan aikoinaan. Hän kuuntelee sieltä, että antakaa nyt tulla. Ja yleisöhän antaa. Viimeinen sekunti, summeri soittaa, Tappara ottaa tärkeän kotivoiton. Loppunumero tänään Hakametsässä 3-2. Ratkaisija Niklas Luselius ylivoimalla sekunti ennen loppua. Dragan Umisevic, Teemu Aalto syöttäjiksi. Ja onpa asetelmat, kun lähdetään tästä. Alle vuorokausi tämän ottelun päätöksestä ja mennään Porin Isomäelle. Isomäessä varmasti kiihkeä tunnelma, kun Tappara johtaa sarjaa otteluvoitoin 2-1. Tässä vielä statistiikat.
Juha Metsola 25 torjuntaa, Antti Raanta 22. Jäähyt tasan ja aloitukset vie Tappara. Isot numerot 3-2. Tappara voittaa ja johtaa siis sarjaa 2-1. Jukka Rautakorpi, onnittelut toisesta kiilityksestä ja tämän ottelun voitosta. Mihin jälleen tällainen ratkaisu nähdään Hakametsässä. Aika mielenkiintoinen loppu taas. No joo, ei nyt ollut pomppu kuitenkaan, että oli ihan tehty maali, että ei tarvitse selitellä niitä pomppuja siellä. Mutta edelleen jäähyt. Meidän täytyy pystyä tavallaan maksaa enemmän hintaa noista jäähyistä, että tämmöisiä vähän turhia jäähyjä tulee. Okei, vastustaja otti myös pari tyhmää jäähyä, niin kuin oikeastaan nämä kaksi viimeistä siinä, että siinä mielessä niin kuin vähän alkoi tasoittua ne asiat siellä, mutta parantaa pitää. Matka jatkuu ja lyhyt aika, kun pelataan seuraavan kerran, aika iso juttu, mitä tapahtuu nyt kello 21 jälkeen tänään. Hirvittävästi ei ole aikaa siihen huomiseen. Mitäs tässä, millaisia asioita pitää läpikäydä ennen sitä? No, aika paljonkin, mutta en nyt aloita TV-ssä puheleen niitä asioita. Kiitoksia. No niin, kiitoksia. Ei paljasta ole jostain. Ei paljasteta ihan kaikki. Mutta onhan tää suuri voitto, hei. Hyvät herrat, ensimmäinen finaali ratkesi täällä 5 sekuntia ennen loppua. Silloin pomppumaaliin, niin kuin Jukka mainitsi äsken, ja nyt 1,2 sekuntia, jos ihan tarkkoja olla. Ennen loppusummeri soittaa. Ihan uskomaton juttuhan. Tää taisi olla itse asiassa nyt taas tehtiin uusi ennätys. Taisi olla finaalihistorian, tai varmaan olikin. Niin kuin viimeisimmällä hetkellä tullut maali. Niin kauan kun summeri soi, että se voi olla. Tässäkin vähän odotti sitä, että hienohan se Drakan Umisevic, se syöttö oli aivan uskomaton rystylätty. Hän sai 3 syöttöpistettä tänään, että upea maali. Itse asiassa sen verran ohjaaja kertoo, että se on koko SM-liigan pudotuspelihistorian viimeisin maali. Niin sanotusti viimeisimmällä hetkellä tehty maali. Sen jälkeen paljon voi maaleja tulla, kun ei ole aikaa jäljellä. Mutta niin kuin sanoit, niin tämä oli erittäin iso voitto Tapparalle. Niin kuin kaikki tietää, puhuttiin ennen peliä, että tämä on tämän ottelusarjan tärkein peli. Ja nyt he voittaa tämän ja tällä tyylillä, vaikka tässä ei lasketa maalieroja eikä mitään muutakaan. Mutta kun maali tulee viimeisellä sekunnilla, niin kyllä nuo kaverit muistaa sen vielä huomenakin, kun peli alkaa. Niin se on. Tosiasiaan, että jos tässä asiat olisi voittanut ja huomenna heti sinne Isomäkeen, niin tämä olisi todella todella iso voitto. Ja mietitään tästä, mikä oli iso maali. Ja olihan tämä viimeinen tietysti, mutta se Aallon ylivoimamaali. Koska sitä ennen mun mielestä oli vähän jo sillä, että ässät painoi päälle ja tämä näyttää, että tämä liukuu siihen 2-1 voittoon. Mutta sitten kun tuli se maali, niin sen jälkeenhän Tappara oli koko sen loppupelin täysin taas niin kuin samalla lailla kuin eka erässä, hyvä alku niskan päällä. Ja tavallaan ansaitsi tämä voittos kyllä sitä kautta. Joo, tämä jääkiekko on ihmeellinen peli. Eli yksi maali voi kääntää niin kuin koko tämän tilanteen pelissä. Ja just tämän Aallon maalin jälkeen, 2-2 jälkeen, niin yhtäkkiä Tappara hallitsi peliä. Sitä ennen peli oli täysin ässien käsissä. Ässillä 2 ylivoimaa, 2-1 tilanteessa. Lyödä naula sinne arkkuun, mutta se jäi tekemättä. Tappara tuli rinnalle ja taas tämmöisellä viime hetken maalilla sitten niin voitto ja ottelu kiinnitystä. Osku, ne voidaan nähdä 7 peliä. Osku, ei sun tarvi olla murheellinen, vaikka vetolappusi. Ei, en mä murheellinen. Vetolappusi sun viimeisellä hetkellä. Osku oli nimittäin 2-2 tulos, mutta peli päättyi siis 3-2 ja kerroin sille 20-14. Ei muuta kuin soittaa kotiin ja perheelläpäin pakkaamaan pikkuhiljaa, ja talo lähti alta. Näin tää on. Katsotaan maaleja seuraavaksi, eli niitä nähtiin kaiken kaikkiaan 5 kappaletta tänä iltana Hakametsässä ja lähdetään liikkeelle tästä avausmaalista. Se tulee tähän tyyliin. Umisevic jälleen panee sieltä maalin takaa, niin kuin puhuttiin, hieno syöttö ja Peltola maali edestä 1-0. Dragan herra on ollut aika hienossa vireessä, sitten S tulee tasoihin Savinaisen osumalla. No tässä oli hienosti pelattu tilanne tuohon Heskalle ja siitä se tilanne lähti tavallaan, että joutui tähän Heskan pääsee ampumaan, niin joutui tulemaan niin paljon vastaan. Ja sitten puukkaa vielä tuolta pakilta suoraan tuohon Savinaisille ja sitten ei ehtinyt enää. Joo, hieno maali. Kyllä. Ja Sille lisää, hyvä, Aki Juusela iskee läpi ajosta näin. Joo, siitä tuli se virhe siniviivapinnassa Tapparalle ja ässät nopea vastahyökkäys Juuselalla läpi ja hyvä harhautus ja sinne rystypuolelta sisään.
Ja sitten iskee Teemu Aalto tämän tärkeän maalin, mitä Osku äsken ehti. Joo, tässä oli S-ylivoima tätä ennen ja sitten tuli Tappara ylivoima. Kyllä Tappara ylivoima oli jotenkin semmoista harmonisempaa. Siinä oli Drakkan Umisevic, Mäntylä, nopea käyttö Mäntylä. Siitä lähtee heti Aallon veto ja maali ja tämän jälkeen hallitsi peli Tappara. Arvittaa muuten herrat, kuka on S ja paras. No, katsotaan sitä vielä, tämä upea maali. Sieltä tulee tämä taas. Ja nimenomaan Nikos Lusenius siinä, että antaa kuulua nyt. No ja viime ottelussa vähän hölmöili ehkä, mutta nyt sitten ratkaisee peli tässä. Joo, ja tässä vaiheessa peli, ja tämä on hänelle iso maali, kauden tärkein maali tähän mennessä, ja varmasti antaa potkua seuraavaan peliin. Kyllä, Viiksiniekko iski tuolla maalilla. Niin, mutta niin. Vielä haluan sanoa tuon syötön, toi oli ihan uskomaton rystysyöttö, ja luki peli hienosti. Tässä voi tietysti katsoa videolta, että oliko vähän jo selkä suorana, että ei tuolta enää sekunti tuolta kukaan rystyllä enää pysty syöttämään. No itse asiassa, jos tässä ihan reellisi oli, niin oltiin, niin kyllä mäkin olin niin jatkoerällä lähdössä tässä, ja laput niin. Oli siihen malliin järjestelmä. Ja tästä Tumisevitsistä juttua, kun ollut reastari tuossa halussa, tuli sanottu, kun hän sai eka pisteen, niin yleensä tommoset kaverit, kun ne saa sen yhden pisteen, niin sitten se pelihumori tulee ja voi odottaa niin kuin lisää, ja nyt niitä tuli 3. On ja hän on todellakin semmoinen jopa taikuri parhaimmillaan. Niin kuin ollaan Masankin kanssa katsottu monta kertaa, että miten mies syöttää, millaisia syöttöjä hän hakee, niin siinä on jotain. Koliko kääntöpuolella myös sitten turhautuminen, että jos ei tunnit pistetä, niin hän on helposti turhautunut. Mutta taitava, niin kuin sanoisin. Mutta taitavilla on semmoinen juttu. Playoffissa taitaa olla 0+10 nyt, eli 10 syöttöpistettä, että ei se ihan turha jätkä. Aika huikeeta. Hei, tuli tosta mieleen muuten, en tiedä. Kumpi tällä hetkellä pistepörssiä johtaa? No taitaa, no arvakkaapa kuka on Tapparan pistepörssin johdossa, tai voi olla tietoakin. Aalto. Niin on. No niin, niin. No, mitä mä tähän enää sanon. En mä tiedä, oliko sulla arvaaks vai jonkun muu tähän, kun sä sanot Aalto ja niin on, niin mä veikkaan Kuselius. 5+6, 11. Ei tarvii arvailla sen enempää, mutta Teemu Aalto siis johtaa Tapparan pudotuspeliä ja pistepörssiä. Kari Kivi on puukoppi käytävällä ja jälleen Karri, tällainen loppu Hakametsässä. Viimeksi 5 sekuntia ennen ja nyt sekuntia ennen tämä on. Ei mielenkiintoista historiaa kirjoitetaan täällä. Niin, no en mä sitä kauhean mielenkiintoisena pidä. Että. Ei varmaan. Oli tietysti luulin, että ne olisi jo pohjat se että... Mutta fakta on se, että unohdetaan sen pelin alku, päästiin aika nopeasti siihen sitten mukaan. Niin ihan hyvällä mallilla oli kaikin puolin. Mutta viimeinen kymppi, niin tehtiin kyllä niin paljon erilaisia virheitä, mitkä on tänä vuonna periaatteessa meidän vahvuus, niin ihan niin jäähystä lähtien niin kaivettiin kyllä verta nokasta, eli se oli vähän semmoista odottelua ja siinä käy usein näin, että ei hyvä. No tässä ei ole hirveästi aikaa siihen huomisen Isomäen kamppailuun varmasti, mutta on asioita, on mitä terotat, haluatko jakaa jotain kanssamme niistä? No ei, se on selvä, että peli just päättyy, että nyt on sen verran dramaattinen tämä loppu, että täytyy tämä höyryt on tässä päässä ja tuossa matkalla ruvetaan miettimään huomista taas ja huomenna ladataan sitten uusiksi siihen. Puhalletaan ne höyryt pois ja hyvää matkaa kotiin ja sitten huomenna nähdään Isomäellä. Näin, Karri Kivi. Yllättävän hyvin pystyy olemaan tosiaan, kun meinaan kuin itse olisi tuollaisessa tilanteessa, niin en tiedä kyllä. Mitä sä olisit tehnyt? Jotain itkenyt tai heittänyt jotain tavaroita tai en tiedä mitään, mutta ei, siis hyvin hän vastaili, että pystyy olemaan tosiaan, että ei toi, että kumminkin pakko ottaa niin paljon pannua. Hyvä, mutta tätä seuraava miestä ja lupaan, että ei varmasti ota pannua tänä iltana yhtään, eli Niklas Lusenius taitaa olla meillä siellä luurit päässä valmiina alakerrassa. Onnittelut Viiksiniekka, hieno ratkaisumaali. Kiitos. Mitä siinä tapahtuu? Käydään nyt toi heti ensimmäiseksi läpi, että miten se syntyi. Sekuntia ennen, hei! Joo, mä laskin se sillä lailla, että ei vastustaja pääse sitten kuittaa ilman veskariin. Sehän tulee lopussa ne voittomaalit, niin se ei jätä kaverille mahdollisuuksia tulla tasoja. Kyllä, siinä ruotsalaistaituri Dragan Umisevic teki aika hyvät pohjat tuohon osumaan. No joo, että takatolville sillä lailla tyhjiin. Niin. Ihan ok suoritus. Mitä sanot pelistä tänään kokonaisuutena? Tässä nähdään meillä samaan aikaan ruudulla toi teidän osuma, mutta käydään vähän läpi kokonaisuutta, niin millainen ilta oli kolmas finaali? No, lähdettiin paljon paremmin tähän kotimatsiin, mitä lähdettiin viimeiseen kotimatsiin, niin hässät tuli eka erä paljon paremmin, mutta nyt me oltiin kyllä niskan päällä ekäsäräs ja lähdettiin hyvin tähän. Meillä oli hyvä asenne lähteä tähän matsiin ja tehtiin siihen, kun maalikaveri tuli tasoihin ja ohi, mutta onneksi ei annettu siimaa sitten kolmannes, että tultiin vielä tasoihin ja ohi. Hieno fiilis. No mitäs tässä on vajaa vuorokausi enää aikaa huomiseen kamppailuun, tässä mennään nyt kiihkeällä rytmillä. Mitäs muuta kuin pastaa ja lasillinen, ehkä punaviini ja noitten viiksien kerran sitten mahtuu tähän illanviettoon? Joo, meillä on safkat tuolla kopissa ja ei tiedä mitään, mutta meikkaisin just pastaa ja kana ja jotain laimeta mehua ja sen sellaista. Se joo, ei tässä mitään enää
hirveästi voi maiskutella tätä voittoa. Että alle 24 tuntia ollaan taas pelaamassa tätä. Ei siinä, katseet huomiseen. Tänään syntyi hyviä taistelupareja, tämmöistä oikein finaalikähinää. Uskotko, että huomenna jatketaan, kun ollaan lauantai-illassa? Aivan varmasti. Ja Pori on hieno paikka pelaa siitä, että siellä on kauhean meteliä yleensä möykkää. Sillä on ihan sama, onko se vastaan vai puolesta, niin sillä on aina hyvä fiilis pelaa. Sitä kohti, Niklas, kiitoksia vielä ja onnittelut tästä voitosta. Arvoit, kiitos. Näin, sanoo voittomaalin tekijä, joka viimeksi Porissa lähti suihkun puolelle ja nyt sitten iski voittomaalin. Kyllä, olisiko hura tärkeä maali? No varmasti on. Mitä Matti sanoo? No ei voi sanoa muuta kuin aika kylmä loppu, eli peli on tasa ja sekunti jäljellä ja kaveri kuittaa, niin varmaan aika tyhjä olo S-kotissa. Mä sanon sen, että Niklas Luseniukselle tämän tietyllä tapaa myöskin suo sen valossa, että hän aloitti kauden ja todella vaikea alkukausi, hän aloitti sen KHL:ssä Riigassa ja lähti sieltä sitten keskikauden, tuli Tapparaan vähän niin kuin hylkiönä ja nyt sitten finaaleissa onnistuu, niin onhan tässä semmoista tarinaa, mistä hienot tarinat syntyy. Joo, hän veti lekissäkin vielä siinä välissä. Niin veti, joo. Niin. Se on totta, että kuntoutti siellä itsensä ja Rautakorpi, kun tiedetään, hän on tämmöinen fyysisien pelaajien ja hyvä kuntoisten pelaajien valmentaja, jos kaveri ei ole kunnossa, niin ensin laitetaan mies kuntoon ja sitten laitetaan kentälle. Ja Luseniuksen roolihan on noussut tässä, hän oli neloskentässä tuossa, kun hän tuli sisään ja pikkuhiljaa mennyt eteenpäin ja nyt on kakkoskentässä ja nyt tulee myös ratkaisuja. 7. piste playoffissa, niin ei ollenkaan huonosti. Ei. Toki häneltä odotettiin niitä pisteitä, kun Tappara hänet sainasi. Kyllä, hän oli Enun ja Lehterän kanssa silloin aikana muodosti sen todella hyvän kentän täällä Tapparassa. Ja sitten jostain muista kuulin, että hänellä on jonkunnäköistä mykoplasmaa tai jotain. Tässä oli sairastelu tässä tänä vuonna myös, että se niinku häiritsi hänen harjoitteluun. Kyllä, kyllä. Mutta Niklaskin puhui siinä jo huomisesta vähän ja otti kantaa ei pelkästään sitä, että pastaa ja laimeita mehua, mutta tässä mennään huomenna ja hän sanoi, että on hieno pelata. Tämä oli jotenkin hieno kommentti niin kuin tavallaan vastustajajoukkueen pelaajalta, että se yleisö sytyttää myöskin heidät pelaamaan tietysti sitten niin kuin vieraskentällä. No se on ihan selvä. Porissa on semmoinen yleisö, että mä oon samaa mieltä, se on ihan sama mitä siellä huudetaan, niin sehän on loistavaa, että huudetaan ja pelaajat tykkää niin siitä. Toki on pelaajia jotain, jotka voi sekoa siinä tai peli menee sekaisin, mutta kaiken kaikkiaan niin se tunnelma siellä, niin se nostaa jokaisen pelaajan tasoa ylöspäin. Mitä te veikkaatte, jos ajatellaan niin kuin huomista, niin jos mä ainakin itse mietin, niin on kyllä todella vaikea niin kuin taas sanoa, että mitä... Niin lähtee arvioimaan peliä. Niin, että kumpi tämän niin kuin huomisen peli voittaa. Ei pitäisi enää veikkailla, mutta tietysti veikkailla, koska kyllä me halutaan jotain jännitystä tähän peliin. Mitä mieltä olette? Joo, kyllä tässä parempi olla veikkaamassa, tämä menee niin mettään kaikki, mutta no... Tässä on tasa 20 tuntia siihen aikaan, kun peli alkaa. Totta. Eli ei ole vuorokautta, vaan pikkusen alle. Eli 20 tunnissa kumpi joukkue saa niin kuin putsattua tämän pelin kehostaan pois ja olemaan valmis siellä. Toki tiedetään Porissa tämä yleisö, niin auttaa varmasti Ässiä enemmän kuin Tapparaa ja kotikentällä, niin ei tämä Ässä-porukka siellä tahallaan häviä eikä helpolla nahkaansa myy. Eli saattaa olla, että kun tänne tullaan seuraavan kerran, niin tilanne on 2-2. Kuunnellaan hei yhtä tämän ottelun sankareista, joka ei edelleenkään suostu sulamaan, niin kuin itsekin sanoit Juha, että sitten vasta kun rannalle mennään. Mutta onnittelut hienoista voitosta tänäkin iltana. Joo, kiitos paljon. Miltä homma näytti maalivahdin tontilta katseltuna tänään kolmannessa finaalissa? No ihan hyvältä. Paljon pystyttiin parantamaan porireissusta ja pysyttiin tänään vähän tiiviimpänä mitä siellä. Tässä Masakin otti kantaa siihen, että lyhyt on aika huomiseen, miten herra Metsola nollaa tässä tämän illan tapahtumat ja lataa kohti huomista. Ei mitään sirkustemppuja voi tehdä, että ihan tuosta vähän ruokaa naamariin, vähän sitten vähän venytetään takareisiä ja sitten untapalloa ja huomenna taas uusi päivä. Kyllä se näin on. Kiitoksia Juha tästä ja ei muuta kuin kohti huomista mennään mekin ja nähdään sitten huomenna Porissa. No niin, kiitos. Kiitoksia. Näin sanoi Metsolan Juha ja todella hieno maalivahti ja hänellä pysyy niin kuin pää kylmänä jokaisessa tilanteessa ja tollanen reippaan tuntunen nuori mies, ihan pikkupoja oloinen ja niin. Varsinkin tuolla käytävällä kun näkee ilman varusteita, niin tuntuu, että kiekot vie miehen mukana maaliin, on sen verran kevyt kaveri, mutta aivan loistavaa peliä. Molemmat maalivahdit oli tänään hyviä ja tästä on kyllä todella vaikea kaivaa sitä, että kumpi maalivahti näistä on parempi. Molemmat pelaa aivan loistavasti. Niin just 5 maalia meni Porissa ja
jossain puhuttiin, että olisi ollut jotenkin Metsolamaaleja. Mä en nähnyt yhtään, että mun mielestä ne olisi silloinkaan ollut Metsolamaaleja. Ja sitten mitä hän tuli tähän peliin, niin vaikka ne maali oli mennyt, niin ei missään näkynyt hänen suorituksissaan. Mun mielestä tässä on mennyt yhtään semmoista todella helppoa maalia kumpaakaan päähän. Mm. Maalivahdin maalia. Ei. Huomenna ei maalivahdia ilta, eikä homma helpotu yhtään, sillä mennään koko ajan lähemmäs ratkaisua, ja se tarkoittaa sitä, että paineet kasvaa ja joka suunnassa. Ja tänään nähtiin jo, että kun sä ennakoit, että pientä provosointia saattaa olla, niin katsotaan mitä huomenna lauantailta tuo tullessaan. Toivottavasti hieno ottelu ja kiihkeän sellaisen. Me voitaisiin oikeastaan tässä vaiheessa katsella vähän, toki tämä huomenna aloitetaan tietysti siis, koska on lauantai, niin 16.45 studion kanssa ja 17 alkaa itse ottelu suorana Pro 2 Porin Isomäeltä Oskulle rakkaasta paikasta. 02 nähdään sitten jo, voi vähän lämmitellä tänä yönä Boston Bruins Pittsburgh Penguins -ottelulla, ja siellä tietysti hieno seurata suomalaisia Tuukka Raskia ja Jussi Jokista täydessä actionissa. Ja tämä tässä, kiekko on luvassa, hienoa kiekkoa, katsotaan vähän yöllä hokia ja sitten lähdetään Poriin. Näin on. Näin. Kyllä, siellä on varmaan aika valmiina porilainen yleisö, kun nyt on kattonut siellä raviradalla ja tämmöinen loppu siihen ja pikkuinen turhautumisen purkautuminen siihen ja uusi lataus huomenna, niin kyllä mä luulen, että siellä on aikamoinen kattila. Ja kiitoksia tässä ja maalivahtiosastolle punaisesta solmiosta, mutta koska meillä on tällainen sisäoppilaitosmainen koulupuku tässä päällä, niin ei laiteta sitä vielä, pysytään koodissa mukana ja katsotaan sitten, jos siihen on aihetta, mutta nyt sanotaan kiitoksia, hyvää illanjatkoa ja huomenna nähdään Porissa hienoissa neljännen finaalin tunnelmissa. You can run the mile, you can walk straight through hell with a smile. You could be the hero, you get the gold, breaking all the records they thought never could be broke. Yeah, do it for your people, do it for your pride. You're never gonna know if you never even try. Do it for your country, do it for your name, cause there's gonna be a day when you're standing in the hall of fame. Yeah. And the world's gonna know your name. Tärkeintä ei ole voitto, vaan reilu kuorrute. Klassik jäätelö.